FIFAn ystäville on ollut viime aikoina tarjoana varsinaista herkkua, kun ollaan päässyt seuraamaan Suomen maajoukkueen otteita FIFA E-Nations Cupin alkukarsinnoissa. Mutta tänään meillä on tiedossa jotain aivan erityistä, nimittäin E-Futiksen viralliset SM-kilpailut. Ja vieläpä paikan päällä pelattuna, ja sehän on ihan fakta, että näissä lajin tapahtumissa, niin näissä on aina jotain erityistä. No hyvin sanottu kieltämättä, että nyt ollaan taas maajoukkueen pelistä päästy tänne niin kuin yksilöpelaamiseen. Kaikki tulee edustaa omaa itteensä ja nyt on enää top 4, Suomen top 4 parasta pelaa jäljellä ja tänään tullaan kruunumaan tosiaan Suomen mestari. Ja onhan täällä samoin pelaajipaikalla, mitä maajoukkueestakin ollaan nähty, mutta nyt he on paikan päällä ja he pääsee pelaamaan toisia vastaan, niin se kyllä näkyy tunnelmassa ja varmasti myöskin ihan pelaajiesityksissäkin. No kyllä ehdottomasti, varsinkin nämä maajoukkueen miehet on sellaisia kavereita, ketkä on jo niin monta kertaa täällä ollut jo live-tapahtumassa, niin tietää tasan tarkkaa vastusta, että tietää miten täällä pelataan, miten täällä käyttäydytään, niin heille ei minkäännäköisesti. Oikeastaan itse jokainen heistä on kyllä pelannut niin tapahtumissa aikaisemmin urallaan, että yksikään ei ole semmoinen niin sanottu musta hevonen tänään. Tutut kasvot ja pelityyli, tai oikeastaan turnaustyyli, miten tämä on pelattu, eli tänne on ollut aivan vapaat ilmoittautumiset. Ajat sitten on pelattu onlineissa, 2 alkulohkot, karsinnat, näin päin pois. Niistä on karsittu 4 parasta, jotka siis on Ansinho, Krompe, Kossu sekä Valdo. Ja nämä samat hessut on tänään aikaisemmin pelannut vielä niin kuin ranking-matsit, josta on sitten valittu nämä parit tälle päivälle. Eli juurikin kyseiset kaverit tässä ruudulla vasemmalla, Kossu, Ansinho, Krompe sekä Valdoboy. Ja päivä alkaa Kossun ja Valdon kamppailulla. Kossuhan voitti tämän alkukarsinnat tänään aikaisemmin. Ja aika monen herkkupala kyllä heti alkuun. No joo, tosiaan tuossa Kossu pitkälle voitosta voittoon alkukarsinnoista. Eli tehtiin käden siidaus. Kaikki pelis kertaalleen vastakkaan tuossa. Ja sitten tosiaan tässä semifinaalivaiheessa niin ykkönen sekä nelonen, eli Kossu sekä Valdoboy kohtaa. Sitten on tosiaan toinen pari on Krompe vastaan Ansinho. Eli Krompe oli tosiaan kakkonen ja Ansinho jäi sitten kolmanneksi tuossa alkulohkossa. Mutta yhtä kaikki jatkopelit pitää kaikki pelit voittaa mieliin myös mestaruuteen asti. Niin periaatteessa antoi ehkä vähän osviittaa toi alkuneppailut tuossa, mut mitä tuossakin vähän jutellut Valdopoikikkaa, niin siellä ehkä kaikki kikko ei välttämättä vielä näytetty alkulohkossa. No ei varmasti näytetty. Ja toki tuossa siidauksessa ehkä se oli pieni hauiksen näyttö kavereille, että kuka on tänään vireessä. Mutta eiköhän ne niin vastakkainasettelut tavallaan voimatasoerot, niin eiköhän nekin ole jo tiedossa. Että ehkä kyllä niin kuin Krompe ja Kossua molempi voidaan pitää ehdottomasti niin ennakkosuosikkina. Jätket on kuitenkin niin pitkään ollut tuo Suomen maajoukkue paidat yllä, mutta nämä pelataan BO2-sina, niin, ja kyseessä on FIFA, niin kyllä me tiedetään, että mitä vaan voi yksittäispeleissä tapahtua. On, se on kyllä just tämän, että BO2, jokainen maali merkitsee tuossa, eli maalierollahan mennään jatkoon sitten, että jos ekas pelissä sulat, niin sitten on jo, sit voi olla aika vaikea nousta siellä, mutta toki siinä on aina chanssi sitten, että jos ekas pelissä pomppii kaverille, niin voi olla toisessa pelissä pomppii sitten taas vastaavasti sulle, että mutta hieno päivä tulossa, tänään tullaan näkemään Suomen parhaat pelaajat pelaa FIFAa, niin nyt kannattaa ehdottomasti pysyä mestolla nimittäin. Ehkä voi oppia joku siellä kotikatsomassakin myöskin jotain. Eikä voi turhaan korostaa siis sitä, että paikan päällä pelattuna se tuo tähän ihan erityistä fiilistä. Ja fiilistä totta kai luo myöskin se, että täällä on ihan palkintorahojakin tarjolla voittajille. Eli jätket ei ainoastaan pelaa kunniasta, vaan myöskin ihan siitä, että et saa vähän pätäkkää tästä omasta harrastuksesta, FIFAn pelaamisesta, että kokonaisuudessaan taisi olla yli 2000 euron palkintopuuli ja voittaja ottaa siitä tonnin itselleen touhutonnin mukaan, eli se on iso raha kyllä näille pelaajille. Kyllähän se on semmoinen, minkä voi tänään illalla laittaa sitten tonne suoraan sitten kurkosta alas. No, tai ihan miten tykkää sitten. Mutta tosiaan tullaan näkemään tiimit. Eli tänäänhän normistihan maajoukkuepeleissä ollaan tehty toi draftina no joukkueet, että on vuorotelle varattu sitten maajoukkueet vuorotelle. Mutta tosiaan nyt tässä SM-kilpailussa niin kaikki pystyy ottaa ihan kenet tahansa. Siellä löytyy uudet Team of the Year-kortit, Team of the Year-iconit sun muut. Et kaikki pelin parhaat kortit tällä hetkellä on saatavissa ja kaikki pystyy rakentamaan just ultimaattisen joukkueen itselleen ja omaan pelityyliin. Esimerkiksi mä kävin katsomaan noita joukkueita. Siellä oli esimerkiksi Kossu, tykkää pelaa paljon puskupalloa. Siellä oli esimerkiksi Ibra Centurions-kortti. Nice. Ja sitten taas Valdoboylle ei missään nimessä ole Ibraa, koska heidän pelityyli on kuitenkin sen verran erilainen. Että et kuitenkin hienoa nähdä, että on vähän eri variaatioita. Jollain saattaa olla esimerkiksi käsittääkseni, oliko Kossulla Sergio Ramos pakkinen, mutta esimerkiksi Valdoboy oli sitä mieltä, että ei missään nimessä tule joukkueeseen. Ja sieltä me nähdään heti valkoisessa paidassa tosiaan Kossu. He yrittää saman tien alkuvilppiä tuossa. Kick-off glitchit. Kossun seuraa varsinkin tietää tuonne, että monesti Al-Ovairan on tuossa Kossu omassa joukkueessa, koska se on painaa tuosta heti alkuun maali, mutta ei tällä kertaa onnistu. Elikkä, kuten tuossa mainitsin, BO2, 2 ottelua pelataan maalierolla, siitä ratkaistohan ja ensimmäinen tilanne saman tien
voiko sanoa altavastaja Valdeboille? Ehkä voi, mutta mitä siitä? Koska kuten me tiedetään, niin yhdessä ottelussa voi tapahtua mitä tahansa. Ja valkopaidassa Kossu lähtee rakentamaan hyökkäystä ja Valdebo sinisissä puolustaa hyökkäystä. Ja saman tien yrittää Kossu sieltä vasemman laitapakin kautta. Mutta siellä on saman tien myös ylhäällä Valdeboilla pelaajia. Saman tien boksiin muutama kaveri menee. Tuleeko ensimmäinen kunnollinen maalinteko paikka? Kyllä vaan! Ja Valdebo heti häkin. Kun saadaan sanottua. Pihvitanssi. Toi on mielistä. Toi on paha. Mä luulen, että toi ei lupaa hyvää kyllä. Onks Kossu nyt vihane? Mä luulen, että kyllä jos Kossu tekee, sieltä tulee jotain gridiä tai vastaavaa kyllä seuraavaksi heti comebackiin. Et toi on vähän tollanen, että kannattaako live-tapahtumassa varsinkaan, kun kaveri on tuossa pari metrin päässä, niin kannattaako laittaa tollaiset toksik-tuuletuksia vai ei? Ja etenkin kun vastaus on Kossu, sieltä voi lentää kapula tai mitä tahansa. Mut hieno maali, upea maali. Todella hieno maali. Ja Valdeboi pääsee saman tien yllättämään kaikki tekemällä avausmaalin Kossua vastaan. Ja onko Kossu vihainen, se nähdään kohta. Kossu saman tien lähtee rakentamaan hyökkäystä ja syyhittää. Upea maali. Nyt tuleeko gridi? Tuolla on tehoinen. Välitön palaute. Niin perinteinen Kossu. Jos Kossulla ollaan toksisiin, niin se tulee välittömästi takaisin sitten. Että tuota. Ja jos ihmettelee, niin totta kai ammattipelaajat, niin paikalla on myöskin sitten tsemppareita. Ja Kossulla Eku Apina, Erno Parkkonen tuossa taustalla hieman sitten antamassa vinkkiä siitä, miten peliä kannattaa pelata ulkopuolisen silmin näkee sitten ehkä juttuja, mitä ei itse tuolla kentällä näe. Ja samaa on nähty myöskin maajoukkueessa, että siellä oli muun muassa Itaskua maajoukkuepelaajien mukana valmentajana. Eli täysin normaali käytäntö auttaa etenkin tiettyjä pelaajia. Samantien kun Valdeboi lähtee rakentamaan seuraavaa takatolpalla. Dinho Vapan sinne ei pallo pelata, mutta Kaunista. On upeeta. Vartti pelattu ja kolme maali nähty. Juu. Nyt ei niinku kumminkaan lähtenyt puolustaja ainakaan hirveästi. Että se on jotenkin jännä, että miten nämä huippupelat saa näyttää tämän niin helpolla. Me otettiin tuossa vastakkain tässä selostajan kanssa yksi matsi, niin jaha, sellaista tuuletusta taas kerran. Nyt mennään niinku toisen ihon alle niinku isosti. Saa nähdä, että tuleeko tappeluita tänään, sillä sen verran toksisia tuuletuksia, jos näin voisi sanoa. Ja totta kai siis kyseessä on EA:n nämä, voiko sanoa, jumalatilit. Eli pääsee myös jätket pelaa ihan competitive moodilla näitä pelejä. Eli pingiä ei käytännössä ole. Eli peli on suht helppoa tai vaikeaa ja sieltä saman tien! Siis tää on aivan näytön. Päästä päähän! Tää on coast to coast jalkapalloa ja sieltä tulee jälleen kerran gridille. Ai. Mä laittaisin melkein näiden pois päältä tossa vaiheessa, niin, kun kaveri laittaa gridin. Niin. Mut siis parasta, se mikä ei näy nyt katsojalle, jätkäthän siis pelaa vastakkain näitä otteluja. Periaatteessa voit tuulettaa gridin silleen, että sun kaveri näkee myöskin. Käytännössä, niinku, kyllä. Niinku IRL. Se on kyllä, se on. Kyllä mä vähän niinku halusin jopa nähdä sen. No ehkä tässä niinku näkyy. Tossa mä nähdään, että siinä on 2 metrin päästä toi vastustaja. Niin, jännä nähdä, että kumpi uskaltautuu ekana. Sanotaan, että jos 5-2 tilanne olisi vaikka, niin voidaan siitä ehkä uskaltaa. Mutta ehkä tälleen kun yhden maalin johdossa, niin ei välttämättä vietti vielä. Että. Se voi kostautua. Ja totta kai siis Fivasta on otettu kaikista toksisimmat tuuletukset, hyssyttelu ja dabi pois. Että niitäkin voi sitten. Joo, tässä on kai. Mä maksaisin siitä, että mä näkisin Kossun tekevän kyseiset tuuletukset tässä lähetyksessä, mutta Valdo voi rakentaa jälleen hyökkäystä laidan kautta. Hakimi otettu sinne hyökkäykseen mukaan. Kyllä tässä niin kun, ensi silmäyksellä niin molemmat pelaa käytännössä tällä metatyylillä, mitä maajoukkuessakin pelasivat, eli laitapakit hyökkää aika aktiivisesti näissä tilanteissa. Eli laitapakkien rooli varmasti tänäänkin korostuu. Joko toinen puoli hyökkää tai sitten molemmat. Ainakin yleensä se on näin mennyt. Joo, kyllä se on 4-3-2-1 formation ilmeisesti, mikä vähän niin kuin molemmilla on pitkään ollut käytössä. Mutta totta kai kun tiedetään se, että siellä on se taktiikka käytössä, niin olisiko ehkä esimerkiksi Valdeboi lähtenyt koittaa jotain muuta. Mutta hyvännäköinen longshotti sieltä. Haettiin Messi vasemmalle ja longshot finessään tosta, mutta ei saatu ilmeisesti greentaimattua tuolta aukausta. Kyllä, ja sitten totta kai siis nyt kun näitä pelejä on päästy maajoukkuepaidassa seuraamaan, niin totta kai siis siellähän on kyseessä 2v2, eli nyt on ihan yksin ton kapulan edessä, eli ehkä vähän samaistuttavampaa kasuaalipelaajille. Mutta taktiikat suhko samat ja myöskin se, että aika lailla samoista tilanteista näitä maaleja tulee, eli kyllä nyky-FIFA niin pystyy näkemään maaleja ihan longshoteista, puskuista, vastahyökkäyksistä, että todella viihdyttää peli varmasti luvassa, kuten ollaan tässä jo ensimmäiset 30 FIFA-minuuttia nähty. Peräti 4 maalia heti tuohon ekaan, oli 20 minuuttia IEN kellossa silloin. Eli siinä oli ehkä jo hyvät tällaiset ensilupaukset siitä, että miten viihdyttävää. Jälleen kerran Valdeboi tulee Hakimin kautta oikealta. Aika paha harha syöttö R9.
Zlatan tekee siellä juoksua ylhäällä. Sinne myöskin pallo pelataan, hyvin lokattu tähän pelaajaan. Saako Zlatan pidettyä? Ei saa. Ja myöskin se, että kun päästiin äsken testaamaan näitä kortteja, niin onhan se vähän erilaista, kun käytössä on käytännössä pelin parhaat, etenkin on se, puolustajat. On se kyllä se on jollain tollasella. Totti Van Dijkillä puolustaminen on vähän helpompaa, kun taas jollain ihan perus Eder Militaalle jollain kultakortilla, niin hyvät, niin on eroja tasoja. Hyvät kikat tulee, Valdo Pojuta ja Kossu pikkusen riskillä blokkaa kyseisen vedon liukkutaklauksella, mutta riski kannattaa tällä kertaa ja taas kerran pääsee Kossu rakentamaan tuota hyökkäystä ja sieltä taas vasen laita pakki, Tio Hernandez tekee juoksua ylöspäin keskustaan, tuleeko nopea syöttö taskuun, ei tällä kertaa, siitä se tulee, pallo Messillä takaisin, hyvin leikuttelee tällä hetkellä Kossu palloa boksin rajalla, tiloja ei löydy, hyvin myöskin maltilla Valdo Boy puolustaa. Tämä kun tästä formationista saman tien nähdään, että hyvä, kauniisti pelaa, sieltä upea tulee. Maali. Sieltä tulee jälleen kerran ja sieltä tulee Conor McGregor. No nyt tuli Conor McGregor. En tiedä kuinka paljon Kossu on käyttänyt aikaa näiden tuuletusten opettelemiseen tätä turnausta varten. Siis musta tuntuu, että Kossu osaa niinku kaiken tästä pelistä. Kaikki vilpit, kaikki mikä on metaa, niin Kossu osaa sen. Sitten vielä kaikki tuuletukset siihen päälle. Niin kyllä siellä on muutama tunti ilmeisesti peliä takaisin. Eli metatuuletukset. Metatuuletukset, kyllä. Just ne, millä pääsee pahiten vihun pään sisään. Niin. Mutta se on mentaalipelihän tämän loppupeleissä. Tasoerothan näilläkin kyseillä herroilla on aika pienet. Että kyllä. Molemmat on todella taitavia herrasmiehiä, mutta sitten se mentaalipuoli on se, mikä näissä yleensä ratkaisee. Ja tuosta minikartas näkee kyllä hienosti, että molemmat käytännössä Valdo Boylla hyökkää toi oikea laitapakki ja Kossulla vasen laitapakki, eli se on vasemmassa laidassa varmaan. Nyt on upea herra, jestas! Kesken selitysten! Ensimmäinen puoli aika pelattu ja ottelu 3-3. Ja gridillä. Tämä on kyllä toxic festivaali tänään. Että No mut hei, Valdo Boy piti näyttää, että hänkin osaa gridit. No joo, totta. Se on kyllä totta. Mutta kuten mitä oli tuossa höpöttelemässä, niin kannattaa seurata kauemmasta laitaa kamerasta katsottuna, niin seuraavassa sitten kun kamerat kääntyy, niin ruudun puolesta laitaa, että molemmilla käytännössä saman puolen laitopakit siellä tekee hyökkäystä, eli ehkä myöskin siellä Erno saattaa tällaisen pelin huomata, että en tiedä sitten, että varmasti myös pelaajat kesken kaiken, mutta mielenkiintoista nähdä, että vaihtuuko taktiikat. Niin, se on silleen toisaalta kiva tehdä eka puolella, eka kolme maalia, mutta toisaalta sä myöskin pääset kolme maaliin, niin että sä puolustuksellisesti ei ole kovin hyvä ollut taas vastaavasti. Että kyllä tässä niinku nähdään ilmeisesti Kossun kuva kolmasta, oliko toi, että 4-3-2-1 on se formation, millä ainakin toistaiseksi vielä jatketaan, mutta ihan varmasti jossain vaiheessa tulla jonkunnäköisiä muutoksia tuohon. Että kiva on tehdä maaleja kyllä, mutta sitten jos sä pääset koko ajan jokaisesta hyökkäyksestä myöskin itse obiin. Se on vähän niin hermostuttavaa. No on, kyllä ehdottomasti, että vaikka sä teet hienoja maaleja ja pystyt käytännössä niin voittimaan niitä paikkoja, niin jos sä pääset joka kerran, kun kaveri pääsee vastaan ja tekee maalin, niin kyllä se vähän turhauttaa. Kyllä mä ehkä itse kuitenkin puhutaan rahapeleistä tässä vaiheessa jo ja isosta kunniasta, että Suomen mestaruus on palkintona tässä, niin kyllä ehkä se puolustuksen kautta kuitenkin. Nyt on aika hyökkäysvoitto sitten mennyt tämä eka puoli aika. Se on ihan totta, mutta meillä ei ole mitään valittamista. Ei siis todella viihdyttävä. Kiva katsoa, kun tulee paljon maaleja. Se perus nollana lysvääminen, niin sitä on koopissa välillä nähty vähän enemmänkin ja liikaakin, mutta tämä on kyllä viihdyttävä 6 maalia ekaa puoleen aikaa, niin mikäs tässä kelpaa? Tää on nähdä, tuleeko seuraava puoleen aikaan taas 6 maalia. Se ainakin meille kelpaisi. 6-6 lopputulos olisi ihan hauska. Ja totta kai pitää muistaa, että 2 otteluahan nämä jätkät pelaavat ja maaliero ratkaisee. Eli vaikka tässä ekan ottelun toisessa puolella, jos kävisi nyt mitä tahansa, niin panoksia jää myöskin siihen toiseen otteluun. Sehän pelataan välittömästi tämän ensimmäisen pelin jälkeen. Ja siinä Valdo Boy pääsee jälleen kerran tumman sinisessä rakentamaan hyökkäystä. Hyvin pyörii pallo, jonka taas Veto tilanne yrittää siinä vielä syöttää viereen. Ei onnistu. Ja Kossu pääsee yrittämään vasta hyökkäys laitaa pitkin, lähteekin siellä onko Mbappé, sinne ei palloa kuitenkaan hienosti pelata, ja Hakimi vastaan Thio, Hakimi voittaa, Valdo Boylla jälleen kerran hyvä vasta hyökkäys keskitys lähtee, mutta VVD, totuutta, mitä tapahtuu? Oi, sieltä sai kyllä aikamoisen lahjan Valdo Boy tossa, mutta ei onnistu Ronaldinho viimeistelemään. Ja vielä tapin shotilla, kyllä näistä tilanteista sanoisin, että useammin nähdään maali kuin torjunta, mutta siitä selviää Kossu säikähdyksellä. Ja saa nähdä, mikä on Kossun ratkaisu tähän. Hyvin pyörii pallo keskialueella.
Ture Jaja ja Hulit, niillä kelpaa palloa pyöritellä. Ja kuten nähdään, siellä vasemmalla on laitapakki noussut jälleen kerran tilanteeseen. Nopea syöttö. Zlatan Ibrahimovic, hyvä syöttö siihen keskelle. Hei, ja ularilla painaa Messi peli 4-3. Ja kyllä niinku maaleja nähdään. Sieltä soitettiin yläkertaa, että hei, näetkö niinkö maali? Kaunis maali, siis kaunis upea maali siellä kerran. Että hieno ulari Messiltä tosta ja pääsi aika vapaan näköisestikin jopa. Vallikin vähän naurahti tossa noin, että olipas huonosti puolustettua tätä. Ja ehkä mitä kannattaa painaa huomioon, niin vaikka on näin hyvät yhteydet, niin siinä on Kossulla periaatteessa nämä molemmat, tai kaksi viimeisintä maalia, niin molemmat on ollut yellow timeri. Ei ole kriinaukset onnistunut tällä kertaa. Joo, se on kyllä hyvä pointti tossa. Mutta pallo voi nopeasti rakentaakin hyökkäystä. Eli Kossu tällä hetkellä johtaa peliä 4-3. Hyvä puolustus nyt Kossulta. Ja pitää myös jälleen kerran muistaa se, että puolustamaan ei kannata ainakaan tässä vaiheessa ryhtyä, vaikka pelikello 60 näyttääkin toinen ottelu. Siis välittömästi siellä tiedossa, ja Kossu lähtee rakentamaan, hyvä syöttö laidan kautta. Jo Hernandez yrittää se keskustaan, ei onnistu. Syötellä Valdo voi pääsee katkumaan. Ja nyt jälleen kerran oikealla tilaa on, koska laitapakki on tuohon hyökkäykseen noussut. Nopeasti ei lähde Valdo voi hakemaan tilannetta ylöspäin. Ottaa rauhassa. Mbappé jälleen kerran laitaan Hakimille keskustaan. Kossun maalintekijä Messi, ja nyt yrittää Valdo voi Messillä jälleen kerran vasurin finessejä. Tällä kertaa se ei tuota tulosta. Kahden pelaajan välistä onnistuu syöttö Mbappélle. Puolittain on Mbappé läpi ajossa. Kossun kapula ohjauksessa. Hyvä syöttö, mutta taas kerran yellow timed. Yellow timed, kyllä. Ibrahimovic pääsi ihan hyvän näköistä painaa, mutta nyt tulee paussi. En tiedä kumpi. Ja tosiaan Ansinho Valdeboin apurina tuossa vähän kertoa, mitä kannattaisi tehdä ja näin poispäin. Mutta ennen nähdään. Varmaan viikat vaihdot tullaan. Nyt tullaan näkemään tässä ekassa pelissä kuitenkin tuoretta. Alkaa tuossa 5 vaihtoa, mitä pystyy tekemään. Siellä on kuitenkin penkillä löytyy vaikka ketä, että tuoretta jalkaa ja mahdollisesti. En tiedä, ehkä liikaa nyt Valdokaa ei kannata vielä tässä vaiheessa lähteä yliryntäille tilanteita, koska yksi maali perässä, toinen kokonainen matti vielä edessä, niin totta kai varmasti hakee sitä tasotusta, mutta mikään kiirittäisi se ei ainakaan vielä ole. Katoa, tuleeko sieltä jonkunnäköisiä muutoksia kentälle vai jatketaanko tismalleen samoilla? Itse asiassa pelenäkään on Pele ainakin Valvoilla, kyllä. Ja hyvin tulee keskustasta, en tiedä kummalle yrittää Valvoa. Ja onnistuukin Pele vaihdosta suoraan saamaan pallon jalkaan, mutta hyvin puolustaa Ramosilla Kossu tilanteen. Kulma potku vielä ei mitään hienoja kulma potku tilanteita olla nähty. Kyllä nämäkin jätkät niihin omat vilppinsä osaavat. Ja pitää huomioida siis, että Kossulla siis mukana tuolla Eko Apina valmentamassa kaverit. Kaverukset on paljon pelejä yhdessäkin pelanneet maajoukkuessa. Sekä totta kai Valdeboilla sitten Ansinhoa. Ja heidät nähtiin E-futisliigassa SIK:n paidassa. Eli varmasti sielläkin yhteispelejä paljon alla. Nyt Valdeboi saman tien pallon boksi yrittää helppoa syöttöä viereen. Ei siinä onnistu. Ja Kossu välittömästi vasta hyökkäykseen vielä ainuttakaan läpi. Kunnollista läpisyöttöä ei olla nähty, paitsi sitten niissä kick-off glitchiä yrittäessä. Boksissa on tilaa, sinne pallo myöskin pelataan. Mikä on ratkaisuja, Kossu? Kossu painaa pelin 5-3. 75 minuuttia peliä pelattu. Ja aika kyllä tämä niinku, siis todella viihdyttävää. On 8 maali ekaa peli tullut jo nyt vastaavasti. Kiva nähdä, että oikeasti molemmat niin kuin yrittää hyökätä ja näin, mutta kyllä tuossa vähän niin kuin turhautumista näkyy Valdepoilla tuossa, että vähän, tai itse asiassa aika isokin miesmerkkaus, mun mielestä vähän liian helposti pääsi Inho tuossa keskeltä painamaan maalin, että Valdo lähti puskin sinne laitakaverille, Kossu näki myöskin tuonne tila aukes, saman tien crossi sinne, crossuna tunnettu Kossu laittaa hyvän crossin keskelle ja siitä oli aika helppo tila laittaa peli 5-3. Kyllä, Valpo on käytännössä identtisen pelityylillä koko ottelun pelannut, eli rushannut sieltä oikeata laita pakin kautta, ja kyllähän tuossakin tämäkin maali nähtiin sieltä Valdeboin oikealta puolelta. Erittäin hyvä pointti, ja myöskin sitä, että aiheuttaa varmasti päävaivaa sitten, kun lähtee ylimiettimään sitä seuraavaa ottelua. Kyllä, juurikin näin, ja tuossa ilmeisesti nähtiin myöskin se, että Kossu oli vaihtanut tuon in-game-taktiikan 4-2-3-1, joka on sitä paljon puolustavampi, että siellä on oikeasti kaksi keskus niin näitä keskenttä pelaaja, niin puolustavassa oikeasti sitten siitä pakista oli ne edessä, että on 4-3-2-1 aika tosi hyökkävä, ja se on toiminut tällä hetkellä hyvin Kossulle, että alkuun vedettiin siinä normiformalla, ja nyt vedetään sitten vähän puolustusvoittoisemmalla taktiikalla, ja tällä hetkellä kahden maalin johto Kossulla. Mitä keksii, Valdeboi? Kahden maalin takaa ajo asemassa, toki pitää muistaa jälleen kerran, että sitten BO2:na pelataan, eli toinen ottelu sieltä edelleen tulossa, ei näytä nyt Valdeboillakaan mikään kiire tässä vaiheessa olevan.
ja Kossukin ajautunut aika syvälle tuonne puolustuslinjaan. Valdeboy pääsee kuitenkin peippailemaan, hyvä katko Toty VVD:ltä. Jälleen kerran Kossua näyttää, että siellä olisi pelaajia juoksemassa, mutta sinne ei vielä pääse läpi syöttöä Kossu laittamaan. Eikä näytä myöskään Kossulla mikään kiire olevan. Ja miksi olisi johtoasema tässä ensimmäisen ottelun loppuhetkillä. Ja pääsee syöttelemään käytännössä pakistolla ihan vapaasti. Hieman riskialttiimpi syöttö tässä, mutta vaiheessa tulee Bellinghamille se kuitenkin onnistuu. Ei kauta Kossu mitään riskejä, vaan syöttelee erittäin rauhassa, niin kuin ehkä pitäisi sanoa, että näin pitääkin tehdä. Kyllä todella kypsää. Kyllä tässä huomaa sen, että kun Kossu on pitkään maajoukkuepelejä pelannut ja ollut mukana näissä karkeloissa, niin osaa pelaa kypsästi ja nimenomaan voittavaa jalkapalloa tällä hetkellä. Että ei enää oikeastaan Valdolle mitään saamassa saada palloa lähtee pois. Sieltä, että just kun päästään sanomasta, niin laittaa aika tuon toivotan kovan passin sinne ja sitten Valdolle annetaan vielä viimeinen hyökkäys mahdollisuus tähän ensimmäiseen otteluun. Mutta kyllä se näki siitä, että Mbappé oli kulmalipulla, eikä lähtenyt siitä viivaa pitkin, laitaa pitkin lähestymään maaliin, mitä ehkä normaalissa tilanteessa olisi nähty, vaan tyytyi siihen takapasseen. Valdebolla enemmän jätkiä, sinne ylös on viety, hyvä tiputus ja Mbappé onnistu. Lähellä. Hyvä veto. Hyvä yritys, ehkä olisi voinut vähän vielä malttaa koittaa päästä lähemmäs. Toki, no se olisi voinut mennä maaliin, mutta ei se ole kriinnäpätty tuota laukasta, mutta siis hienosti rakennettu aika nopeasti ja varkaan toi. Mutta vielä tässä nyt annettiin Kossulle yksi maalintekopaikka ja vielä viimeinen hyökkäys. Tai sitten pitää vaan palloa loppuasta. Ja mä luulen, että ihan sit, no, kun mennään lisäajalle, niin sitten varmaan lähdetään vielä ylöspäin, koska se ei niin kuin periaatteessa Valdeboylle enää mahdollisuutta enää tehdä maaliin. Mutta katsotaan, mitä Kossu loihti. Kyllä se on hyvin. Okei, antaa vielä kertaalle. Kyllä siis Kossukin tekee virheitä, vaikka siis onkin ihan robotti. Todistusti, mutta tässä sitten saa kuitenkin sen viimeisen hyökkäyksen itselleen Valdeboyn kämmäyksen takia. Siellä lähtee saman tien kaksi pelaajaa lähestymään kohti boksia, mutta siinä ei onnistu. Ensimmäinen ottelu 5-3 Kossulle. Ja siis se, mitä nyt tässä toistelu monta kertaa, niin on muuten viihdyttävä. On, 8 maaliin tuli näkee eka ottelu tänään. Niin hieno ottelu. Siis todella kypsää pelaamista Kossulta tällä hetkellä. Vähän ehkä jopa semmoista. Kyllä ehkä tässä vähän näkee just se, että Valdeboy, että ei ole ehkä niin kokenut näistä isoista peleistä. Alkuun pelasi tosi hienosti, johti 1-0, 2-1. Ja sen jälkeen Kossu meni vähän omia menoja tossa. Ja Valdo ehkä lähti vähän liikaa rushaamaan tilanteet. Että Pahkut on edelleen molemmillaan yhtä lailla, että kyllä Valdo kun yhden nopean maalin tuohon jos saa, niin chanssit on vaikka minkälaista, mutta kyllä, mutta ei toi kaksi maalia merkkaa mitään, että jos ottelussa voidaan 8 maalia yhteensä nähdä. Tässä parhaita paloja ekasta ottelusta ja ei kannata vielä karata tosiaan mihinkään, eli toinen osa-ottelu näiden kahden herrasmiehen välillä tullaan näkemään välittömästi tämän ottelun jälkeen. Ja ehkä siis viihdyttävän pelin näiden hienojen maalien lisäksi nähtiin toksisia tuuletuksia. On, se on kyllä. Kuuluu asiaan. Pipaa pelaa, niin. Kyllä, ja lanitapahtumassa just etenkin. Näin. Kuuluu asiaan. Mutta myöskin se, että oikeastaan mikään yhtä ainutta greentaimet vetoa ei nähty. Joka ikinen maali, mitkä jätket yritti taimata, niin kaikki osui keltaisella. En tiedä, onko liiankin nopeat yhteydet, ettei ne... Voi olla jo, että on totuttu siihen jokin 25 pingiä kotona haukiputtalla vai missä pojat asukaan. Ja sitten kun tullaan tänne isolle kirkolle, täällä on joku 3 pingityyliin. Niin se voi olla, että se on liian nopea. Sormenhermotukset ei ole ihan perillä tässä. Että sinne pitää antaa tämä mahdollisuus tälle nopealle yhteydelle. Mutta ehkä niitä tullaan seuraavissa otteluissa näkemään. Ja tosiaan muut pelaajat, ketä tänään tullaan tuolla kapulat kädessä näkemään, niin totta kai Krompe sekä Ansinho. Ansinho nähdään tässä vasemmalla antamassa vinkkejä Valdeboylle. Ja kyseessä on siis ensin välieräottelut, eli ensin Valdeboy ja Kossu pelaa kaksi osaottelua, ja siitä päätetään sitten jatkoon menijät, ja sen jälkeen sitten Krompehan siinä on sama homma, sen jälkeen on Best of 1 pronssipeli, ja päivän sitten kruunaa voittajien finaaliottelu, joka sitten pelataan ihan BO3, eli siinä ottelussa merkkaa täysin voitot. Ja toivotaan, että näin saman verran maaleja tullaan näkemään, yhtä viihdyttävää peliä, sillä todella avointa FIFAa nähtiin, ja ei ollut sellaista nyhväästä toki loppua kohti, mutta se nyt totta kai kuuluukin asiaan, mutta siis erittäin viihdyttävää. Oli kyllä tuossa niin nähtiin hienoja maaleja. Ei ollut sellaista, niin kuin, ja sitten kuitenkin kun molemmat on niin hyviä, niin ei lähdetä hakemaan sellaisia niin toivotaan maaleja, vaan sitten kun nuo kaikki maalit oli kuitenkin taitomaaleja, ei ollut sellaisia räkäisiä pomppumaaleja, mitä viikinleikossa normaalisti näkee koska mutta tuossa niin nähtiin, taidolla tehtiin ja pelattiin oikeastaan niitä varmoja maalintekopaikkoja ja 100% lähestulkoon. Siellä kuitenkin
oliko Kossun 7 vetoa 5 maalia, että et, niinku, tosi, tosi hyvällä prosentilla tehtiin maaleja näistä paikoista. Että tota, mutta kato, jännä nähdä, miten tässä tulee tekemään, koska tuossa nähtiin lopussa tosiaan, että Kossu pelasi sen loppupelin semmoinen viikat parikymmentä minuuttia about erallaan, niin 4-2-3-1 formalla, joka tosiaan on vähän puolustavampi. Että ei niinku missään tapauksessa enää hakenutkaan sitä kolmatta tai niinku lisämaalia tuossa, vaan pää niinku rupesi varmistelemaan jo. Ja ehkä täytyy sanoa myöskin, että se peli hiukan rauhoittui siinä ekojen vaihtojen jälkeen. En tiedä, vaikuttiko siihen sitten se, että Kossunkin pelistä niin tuli sitten vähän hallitsevampaa, koska sen jälkeen ei nähty tosiaan saman vertaa maaleja. Ainakaan Valdeboille. Kossuhan silloin pari maalia teki niiden vaihtojen jälkeen. Mutta se nähdään pian. Kuten tässä näkyy, samat paidat pysyy. Kossu pelaa valkoisissa ja Valdeboi sinisissä. Ja eikö hetkinen... Kyllä joo, on se näin. On se näin, koska Valdeboilla tosiaan toi Cap de Villa tuolla avauksessa mukana ja Kossulla on sitten Theo Hernandez vaan sen panna laitapakkina, niin siitä ainakin itse tunnistin kyseisten herrojen. Kyllä kyllä, ja samahan näkyy myöskin vasemmalla ylhäällä ja saman tien Valdeboi yrittää vasemmalta ottelun ja päivän ensimmäinen vapaa potku hyvin taulua. Olisi kiva nähdä joku semmoinen kunnon... Hirveä bangeri yläkulma. Hirveä bangeri, mutta pelataan ilmeisesti lyhyenä jo. Kyllä vaan, kyllä vaan. Varmempi ehkä näin. Johtoasemassa voisi lähteä kokeilemaan. Messi. Hyvät kikat, ei kuitenkaan onnistu siitä rakentamaan itselle yhtään mitään. Keskustassa siellä lähtee Messi hakemaan, kärkkymään, paitsi on rajamailla. Sinne ei palloa pelata. Ei ole nähty tällaisia russaavia first time läpi syöttöä. Oikeastaan en kick off blitzia. Pitäisikö sun mennä näyttää tuonne, kun sä oot aika hyvä siinä? No sua vastaa yksi maali. No kyllä, juuri näin. Mutta sehän on tottakai bravuri, mitä esimerkiksi Ego Apina jatkuvasti viljelee, mutta ehkä nämä jätkät osaa pari muutenkin kikkaa kuin pelkästään tämän yhden. Ja mitä kikkoja Kossu tästä joo, näyttää! Kyllä, hienosti rakentaa Kossu hienosti. Jälleen kerran. Todella upea torjunta. Oliko eka semmoinen kunnon torjunta tässä? Ja näytti ehkä, että ehkä jopa Valto voi pääsi siirtämään hiukan maalivahtia kulmista. Ei annuttakaan vaaran paikkaa olla nähty, eikä nähdä tässäkään. Hyvin puolustaa Valto voi maltilla tämänkin tilanteen. Valdo voi puolen vaihto, siinä myöskin onnistuu. Vähän näytti siltä, että Kossu tuohon tilanteeseen pääsisi. Ja saman tien Cap de Villalle, onko sitten vaihtunut tämä laita, mitä pitkin lähtee Valdo voi hyökkäämään. No, se nähdään pian. Nyt kuitenkin jälleen pallo Cap de Villalla, pelaa alaspäin ja kyllä sieltä oikealta jälleen kerran Hakimi lähtee sitä tilaa hakemaan ja Cap de Villa jää sinne alemmas Valdo Boyn pelityylissä. Pallo Turen jajalle, nopeat syötöt eteenpäin, mutta se ei vie Valdeboita yhtään mihinkään, vaan Kossu pääsee hyvään riistoon jälleen kerran. Ja oli hyvä pointti, että kyllä tässä, niin kuin, kyllä tässä näkyy niin kuin variaatio tuollaista joukkueesta. Ei ole molemmilla jätkillä niin kuin lähelläkään identtiset joukkueet. Joo, siellä on vähän esimerkiksi Valdolla on tuo Lucion World Cup herokortti centerbackin ja vastaavasti Kossulla on sitten taas toi Sergio Ramosin flashback-kortti tuolla, niin kyllä siellä on vähän variaatioita, koska se on, jokaisella on vähän omat preferenssit, myöskin että kaikki niin ne linkkaamiset sun muut tossa, että saadaan sitten kaikki purkeen vielä ja näin poispäin. Ja Kossu lähtee vasemmalta rakentamaan hyökkäystä palloa Peele Tureja ja vierestä löytyy ja lähtikö? Upea. Todella tyylikäs maali Kossuutta. Siinä ehti aika monta asiaa tapahtua silmän räpäyksessä ja jälleen kerran soittelu yläkertaan Zlatan Ibrahimovicin johdolla ja Kossu painaa kolmen maalin johtoasemaan. Ja kyllä tämä on aikamoinen myrskyvartus Kossulta, että hankala alun jälkeen Valdo Boyhan siis aloitti ensimmäisessä ottelussa maalin teon, mutta niin näin Kossu jälleen kerran johtoasemassa. No joo, kyllä se näin on, että kolmen maalin johto tällä hetkellä Kossulla. Siinä, tässä ruvetaan näkemään se Kossun hyvyys. Että esimerkiksi tuo Ibrahimovicin kortti niin ei ole varmasti monenkaan pro-miestä kovin kummanen kortti, mutta sitten taas vastaavasti, kun osaa käyttää ja tietää tasan tarkkaan, mitä sillä pystyy tekemään, niin hyviä asioita on tapahtunut. Että olisiko ollut toka vai kolmas maali vai Ibralta näihin kahteen peliin. Ja kyllä siellä on... Kossulla on oman takeinen pelityyli tossa ja hänellä toimii se ja tuo on vaan ihan pirun vaikea kontteraa. Kyllä, kyllä. Ja kyllähän maajoukkueessakin nähtiin, että jätket oli draftannut nimenomaan siis muun muassa Kinkan Toonaa, Zlatan Ibrahimovicia, mitkä ei ehkä ole tällaiset perinteiset hyökkäjät pro-pelaajilla, mutta Kossu oli saanut puhuttu myöskin maajoukkueessa nämä pelaajat tuonne avariin ja kyllä se toimii. Kossu tykkää näistä isoista hyökkäjistä. On ehdottomasti monta vuotta nähty, että ei se Kossu lehminimi ole tullut mistään ihan tai tuulesta temmattu, että kaveri tykkää isoista pelaajista ja pystyy käyttämään heidän vahvuuksiaan hyvin hyväkseen. Ja ei ole Kossulla kiire mihinkään. Lähtee saman tien peluttaa ja kyllä tässä taitaa näkyä, että jälleen kerran 4-2-3-1 taitaa olla taas
päällä Kossulla tuolla, eli lähtee vähän varmistelemaan sitä johtoasemaa. Ja kyllä kolme maalin johtoasemassa niin voikin tehdä. Valdo voi totta kai pakotettu sitten vähän nopeampiin hyökkäyspainotteisiin pelaamiseen. Kapteeni Viian kautta lähtee hakemaan, ei onnistu, Tureja ja hyvä katko Kossulle ja laittaa pitkin sieltä, lähtee sinne, ei kuitenkaan. Kossu ei lähde rushaamaan, pitää ei, johtoasema. Siis tämä on just näin, että näin se pitääkin, että kyllä se niin kuin huomannut näissä vuosien varrella, mitä on päässyt katsoa Kossu livenä, niin huomaan sen kypsyyden tuossa tekemisessä. Tämä on, tismalleen semmoinen taktiikka, mitä esimerkiksi jos ruotsalainen video pelaa tuossa tällä hetkellä vastassa, niin hän tekisi ihan tismalleen saamaan. Ehkä jopa vähän vielä korostetummin vielä tuota pallon ja ajan kulutusta, mutta todella hienosti kypsästi pelaa. Tämä on se, niin kuin millä taktiikalla voitaan oikeasti isoja pelejä ja turnauksia ja oikeasti mestaruuksia myöskin. Erittäin hyvä pointti ja totta kai sitä on vähän tylsempi kattoa, mutta me nähtiin sen verran viihdyttävät ekat 70 minuuttia tuossa ekassa osaottelussa, että ehkä siinä oli sitten, laidattiin sitä viihdyttävyyttä myöskin myöhemmästä ja Tureja pitää palloa. Kossu jopa nöyryyttää tässä rauhallisuudellaan ja lähtee saman tien koittamaan hieman räkästä vetoa siinä, ei saa edes vetoa maalia päin, ei ole green timettu myöskään toi. Ja Valdo Boyle annetaan mahdollisuus hyökkäykseen. Laidassa tila on, sinne ei palloa vielä pelata. Mitä keksii Valdo Boyle? Kolme maalia on ainakin pitäisi jostain keksiä, jotta pääsisi kaveri tähän peliin mukaan. Aikaahan nyt totta kai vielä on 2/3 tästä toisesta osaottelusta. Mutta kiire totta kai tulee, varsinkin kun nähtiin, että millä tavalla Kossu lähti lähestyä tähän seuraavaan otteluun. On, kyllä siis ehdottomasti. Mutta maali kerralla kuitenkin, jos lähtee liikaa rushaan nyt, niin kyllä se niin kuin noutaa tulee äkkiä. Kyllä tässä kuitenkin pitää miettiä, että tässä on semmoinen reilu vartti per maali kuitenkin aikaa hioa. Että sulla ei mikään kerran koko ajan rushaa ja puskea tuohon ylöspäin, vaan pari varmaan syötte olla kautta ja sitten haetaan se varma maalintekopaikka tuossa. Jos se kuitenkin pallakin tuossa nyt pari hyökkäystä oikeastaan tuon laidassa ja Kapde vie huonoa pystysyöttöä kilpistänyt tuo hyökkäys, niin ei se oikein ole se niin kuin tie tai avain onneen, voi sanoa näin. Kossu näyttää siinä, että kiss ja Valdo Boyle sitten, hänen ratkaisu on tollainen perusvarma pulkka, mutta kyllä tämä varmasti turhauttaa, jos ei pääse varttiin koskemaan palloa. Et varmasti nähdään tuohon seuraavaan puolen aikaan, niin kyllä Valdo Boyle on siellä jonkinlaiset constant pressuret laitettava päälle, jos tästä pelistä vielä haluaa jotain. Sen verran monta maalia toi kolme kuitenkin Kossuun vastaan on. On, se on kyllä Kossuun vastaan. Perusveikinleikössä mahdollista, mutta Kossu vastaan. No mutta Valdo Boyle pääsee kyllä maalintekopaikkaan. Monesti oltaisiin vedetty takanurkkaan, mutta sitten ehkä Valdo lähti tuossa ennakkoon, että Kossu liikuttaisi mokkeen, mutta tällä kertaa yhdessä. Mutta sieltä saadaan vielä viimeinen isäaika kulma, mutta valitettavasti ei pääty tämä tilanne maaliin, mutta Kossu kyllä näyttää omaa kylmäpäisyyttään tuossa ja pelaa sitä ärsyttävää voittavaa jalkapalloa tällä hetkellä. No sitähän pelaa ja se kyllä ei ole viihdyttävää, mutta tehokasta. Ja varmasti myöskin pääsee sille hiukan Valdo Boylen ihon alle, jos ei niillä toksisilla tuuletuksilla jo päässyt. Että totta kai pitää muistaa, että nämä ottelut 2 Ja tästä jos tippuu, niin ei ole enää mahdollisuutta päästä finaaliin. Toki pronssiottelu pelataan siellä sitten jaossa myöskin sitten isommat palkintorahat. Että kaikissa otteluissa näissä panosta on, mutta tietysti voittaja saa ton himoitun pystin, mikä tässäkin kuvissa ensin logon alla nähdään. Ihan pysti on jaossa. On. Ja se on kyllä, ei ole enää karkkirahaa jaossa. Nyt puhutaan oikeasti jo niinku isoista rahoista, hienoista pysteistä ja sitten vielä tulee vielä Ikuinen kunnia tuolla kadulla, kun mennään, niin kyllä kaikki tunnistaa sitä voittajan kuitenkin ja mestarin, että joo, on hienot, on kiva nähdä, kuinka paljon tämä Suomen e-sports-skene mennyt eteenpäin, ennen kaikkea tässä FIFAsta, mutta ylipäätänsä, että koko ajan saadaan lisää huippupelaajia tänne Suomeen ja hommat menee niin sanotusti eteenpäin. Se on kyllä hieno nähdä. Kyllä tämä Suomen FIFA-skene ollut jo pitkään nosteessa E-Futis-liigan maajoukkueotteluiden jälkeen, mutta totta kai tällaiset isot turnaukset on just se elinehtokin sille, että jätkät pääsee oikeasti kehittymään. Ja totta kai tässäkin turnauksessa virallisessa SM-kisoissa niin tarjolla kuitenkin voittajalle peräti 1 200 €, että on sekin jo iso raha, ei sillä ehkä vuotta elä, mutta mahdollistaa sen, että pääsee myöskin sitten tienaamaan sen oman rakkaan harrastuksen, mistä yrittää sitä ammattia itselleen tehdä. Ja totta kai myöskin, että pitää muistaa, että tämähän ei ole ainut tällainen Suomen tason turnaus, mitä tänä vuonna tullaan näkemään. Nyt on siis SM-kisat ja vielä on tiedossa siis ihan viralliset e-jalkapallon Suomen Cupinkin pelit, mihin kuka tahansa pääsee osallistumaan siitä lisää myöhemmin. Mutta toinen ottaa
toisen osaottelun toinen puoliaika käynnissä. Kossu johtaa ottelua 3 maalilla. Ja kiire totta kai Valdo Boilla sinisessä pelaavalla on. Kossu lähtee sieltä vasemmalta hakemaan. Ja päivän ensimmäinen green timed veto. Ja se nähdään Sata Ibrahimovicin puskulla. Mutta toi on se syy, mikä takia Zlatan on tuo kentällä. On ehdottomasti kyllä se. Niin kuin tiedetään ne syyt, että siellä on vaaran paikka, kun saadaan kukkupallo takatolpalle. Niin ei ollut kaukana tuokaan maali missään nimessä. Ja vähän niin kuin tyhjästä pystyy nyhjäseen yhden maalintekopaikan ihan siis. Yksi aika perusnäköinen crossi sieltä ja sitten yhtäkkiä takatolmat löytyi Zlatan vapaana ja ei ollut kaukana toi 7-3 maali myöskään tuossa tilanteessa. Ja ilmeisesti Kossu ei osaa greentaamata petoja näillä yhteyksillä, mutta puskut kyllä onnistuu ja sehän sopii, niin kuin ollaan tuossa mainittu, hänen pelityylle. Vielä ei ole kulmapotkuista ainuttakaan vaaran paikkaa nähty, mikä on ehkä hieman erikoista. Maajoukkuepeleissä kulmista nähtiin jatkuvalla syötöllä vaaran paikkoja. Nyt ei kyllä Valdeboy keksi yhtikäs mitään. Kulmasta antaa tästä todella vaarallisen vastahyökkäyksen Kossulle ja ollaan, siellä ollaan jo välittömästi 1-1, mutta mistä tulee? Oi, mikä sähläs. Mistä tulee VVD-lonkerot? VVD-lonkero ottaa, mutta sählää kuitenkin itse vielä sen no, Kossun kyllä kulmaksi, mutta toi nyt olisi ollut vielä lopun alkuun, jos tuossa taisi Kossu pystyt tekemään kaapin, mutta sinne lähtee. Kulmatilanteesta pelata omaa päähän palloa. Kiskistu tänne. Kyllä. 30 minuuttia vielä arvon aikaa Valdeboylla ja 10 minuuttia per maali. No, mutta tämä nyt on ehkä tällaista niin hyvää, että tullaankin näkemään loppuun asti. Mutta niin kyllä pitääkin, että sen verran isoista asioista, kuten tuossa ollaan jo mainittu, niin pelataan. Mutta nyt lähtee Kossu hiukan sitä hyökkäystä rakentamaan, ei kuitenkaan saa siitä yhtään mitään aikaiseksi. No, pallon menetys Valdeboylle saman tien, eikä saa siitä yhtään mitään. Ja varmoja, tässä on hyvä katsoa myöskin itselle vinkkejä. Sitten jos sä oot johdolla siellä VL:ssä ja pitäisi ne muutama voitto saada ja oot johtoasemassa, niin ehkä kannattaisi tällä tavalla pelaakin. No joo, toki tossa on vähän eri tason kaliberin pelaajatkin myöskin, sit, millä pystyy sitä palloa ehkä eri tavalla pitää. No joo. Et sikäli mikäli, kun siellä on kaikilla pakeillakin on dribbling tyyli plus 80, niin heidänkin pystyy palloa vähän eri tavalla pitää sinne. Mut joo, oot ihan oikeassa, että kypsää pelaamista. Valdo Boy kuljettaa hullitilla pallon sinne Kossun kulman lippulle. Hyvännäköinen hyökkäys tällä hetkellä kasassa, pakottaa siinä Kossunkin puolustuslinjan ylöspäin, mutta sitten ratkaisut jäävät hiukan piippuun ja kyllä tässä nähdään se, että Valdo Boy on ottanut jonkinlaista prässiä päälle, koska jälleen kerran Kossu tulee ja kohti maalia ja ai. Kyllä tämä melkein voisi sanoa, että tämän maalin kautta niin ota ottelua pelata. On. Siellä käytiin heittää vielä pikku rakepulkka sitten vielä. Taisi olla Messi takareiteen käytiin heittää pikku pulkka kyllä siellä. Mutta kyllähän se näin 4 maalia takana ja ei Valdo on täysin osoite. Koko ajan kyllä huomaa, että russaa. Siis vaikka tossa, no turhaa verrata, mutta itsehän tein tänään, olin 3-0 häviöllä ja vartti oli pelikellossa aikaa ja tein 4 maalia ja voitin varsinaisella peliajalla vielä viikinliäkuessa tässä peli, mutta toki silloin ei ollut Kosanderi vastassa. Niin, silloin ei ollut Kossu, eikä ollut tällaisia kortteja. Niin, mutta siis kyllä se niinku huomaat, että Valdo russaa noita tilanteet tosi paljon, hakee sen nopean ratkaisun vaan. Okei, se voi maksalla, mutta näissä ei ole nyt maksallut ja toki nyt tekemätön paikka, siellä onko nyt vartti just kellossa ja 4 maalia pitäisi tehdä, niin se on vähän, kyllä, vähän ikävä. Ja tuossa viimeisessä tilanteessa nähtiin tuottajalta tai ohjaajalta hyvän ratkaisun. K18 materiaali otettiin pois. Ernon hymyperusteen siellä oli joku toksinen tuuletus jälleen kerran tulossa, mutta kuva otettiin silloin pois. Hauska kyllä nähdä, että seuraavassa pelissä, kun on Krompe ja Ansinho vastakkain, ja he ei ehkä ole ihan samanlaisia persoonia kuin Kossu, mutta tullaanko heiltäkin näkee samanlaisia tuuletuksia? En mä usko. Siis no, molemmat on tosi herrasmies urheilijoita. Eikö Kossua? No, sanotaan, että on ehkä parantanut siinä vuosien varrella kyllä. Hyvin poliittisesti korrekti vastaus. Mutta kyllä siis Ansinho on todella, todella fiksu kaveri ja ei niinku hirveästi silleen, tai siis Krompe ja Ansinho molemmat, ei hirveästi niinku kuitenkaan loppupeleissä näytä niinku sellaisia tunteita. Keskittyy olennaiseen ja tekee parhaansa ja sitten lähtee kotiin, sit kun on tehnyt parhaansa. No kyllä, se on niin ihan hyvin sanottu. Ja totta kai sitten kun lähtee henkilöbrändiä rakentamaan, niin pitää olla vähän persoona. Se me tiedetään, että Krompehan on totta kai myöskin parantanut tässä henkilöbrändiosioissa. On alkanut striimaamaan todella paljon ja hankkinut sitä kautta myöskin sitä mahdollisuutta saada elantoa FIFAn kautta. Mutta ei Krompe ehkä ihan samanlainen persoona kuin Kossu, siinä olet ihan oikeassa. Kyllä, noin tuplahaukat ja kaikki mitä Kossu. Räppikädet, kaikki kyllä. Se on tässä vuoden verran nähty, että Kossu on. Se on nimenomaan henkilöbrändi. Ja vielä niinku, siellä on varmasti ammattilaisia takana tämän henkilöbrändin rakentamista. Mä luulen jo, että siellä on managementti ihan. Mutta miettii näitä termejä, mitä Kossu on tuonut
niin muun muassa niin kuin just räppikädet, pummirolle. Oi, kaunis maali. Ja totta kai pitää... Ja gridit, no niin. Puhma. Kyllä sä voit heittää gridin, jos sä johdat 8-3 vai mitä sä oot. Joo, on siinä. Kossa on tänään finaali. Näin voitais niinku, ellei tuu yhtäkkiä EA-servot katkee ja periaatetaan uudelleen. Mutta. No ei, en usko. näin tapahtuu, mutta onhan Kossu paljon muutakin kuin nämä tuuletukset, että kuten tässä nähdään, niin kyllähän ne esitykset kentällä on se, mikä ratkaisee. Ja myöskin Krompe, niin hänhän on niin pitkään pelannut ja näyttänyt niitä näyttöjä myöskin tuolla kentillä. Et siinä on myöskin ihan henkilöbrändiä sinällään. On ehdottomasti, kyllä se on hieno nähdä, miten paljon Kossu sekä Krompe molemmat mennyt eteenpäin. Eteenpäin FIFAssa myöskin, mutta sitten just nimenomaan tässä henkilöbrändäyksessä molemmat striimaa on todella suosittuja kavereita. Molemmilla alkaa olla oma semmoinen fanbase myöskin just. Että, no just näin. Että alkaa niinku jengi tunnistaa tuolla ja niinku tiedetään näitä just näitä inside-juttuja, mitkä on ollut pitkään vähän niinku mun ja sun juttuja, mutta täällä on niinku paljon takseja, ketkä katsoo meitä ja tietää näitä samat jutut ja en tiedä nauraako yhtä paljon niille samalle jutulle kuin me, mutta tuskinpa. Siis tyhmiä juttuja nämä on, mutta niin pitääkin olla. Kyllä, on just mutta näin. Kossu ja Krompe on nähty maajoukkuessa niin paljon. Krompe voittanut kaksikertainen E-futisliigan mestari Hakan paidassa. Et kyllä nämä jätket on pitkään ollut pinnalla ja sitten täytyy muistaa just pari vuotta sitten FIFA Nations Cupissa, mitä Kossu ja Krompe yhdessä silloin esittivät, että kaatoivat jälleen kerran insider-termejä turistimaan Ranskan. Niin, kyllä. Kyllä nämä jätket on pitkään ollut pinnalla. Hieno nähdä myöskin, että se on tuottanut tulosta ja tässä jälleen kerran. Kato, King Karin pääsi muuten sisään. No, ja saman tien! Nyt mä sytyn! ja sieltä kuollut kala. Ja vanhapuolta hymyilyttää. Yhtä paljon kuin meitä. Ai että. Mutta olisi pitänyt laittaa kinkari majoissa. Niin no olisi. Se ei tarvitse kuin yhden paikan ja se on siellä. Kato tätä hymyä. Oliko omistettu meikälle? No mä veikkaan, että se oli. Siinä oli kyllä rapsu mielessä ja tässä virnistyksessä näkee myöskin. Ai että, sytyn isosti. Kyllä, hieno myöskin nähdä viihdettä tähän, vaikka peli on jo pelattu Kossun. No Kossu ei hirveästi hymyilyttänyt toi tilanne. Varmaan, joo, niin kyllä. Mutta 4-8 ottelu tulos kahden osaottelun jälkeen ja kyllä toi alku oli tosi viihdyttä, alku oli myöskin tosi lupaava Valdoboille, että Valdoboihan aloitti maalin teo ja siinä jätket paino palloa häkkiin vuoro. Oi joo. Ja Erno hymyilee taas. Se Erno syttyy, mäkin sytyn. Tästä pitää muuten koettaa suoraan sisään. Oi joo. Kato, haaraa. Ai Bailey laittaa. Kyllä siis Bailey on 99 kaikki noi. No niin näkyy. Kaikki statsit tossa, niin kyllä mä luulen, että haetaan. Kulari etukulma ja sit muuri pois. Oikein. Tässä on TikTok-klippi. Kyllä. Vitsi, miten hieno maali. Niin, ottakaa klippi chat. Suoraan TikTokki. Tuo hänessä. No, jätkät, siis tää oli se, mitä mä sanoinkin tässä, että näissä LAN-tapahtumissa näissä on jotain omanlaista tunnelmaa, että siinä jos Suomi vastaan Ruotsia peli olisi tälleen ohi, niin ei olisi tällaista samanlaista viihdykettä kyllä tarjolla. No ei missään yössä, tässä on kyllä koko ajan kun näkee kavereiden reaktiot tossa ja näin, mutta se oli siinä, kyllä se vaan Valdon puolesta valitettavasti, niin Kossu on 5 maalia parempi. No, olihan toi siis, niin kuin siis alku, okei, Valdon näytti hyvältä, mutta sen jälkeen ruvettiin ehkä siinä näkyy just, että kun ei ole näitä maajoukkuepelejä tai isoja pelejä olla niin paljon kuin Kossulla, niin ruvettiin hätäilemaan, oli kiire koko aika tehdä ja luopu sitten pallosta, ei vaan niinku maltettu. Ja nyt se oli niinku se syy, minkä takia Kossu oli tänään paljon. 5 maalia parempi. Et maltti oli valttia tässäkin pelissä. Kyllä, vaikka oli toksisia tuuletuksia, vaikka oli vähän kyseenalaisia suorituksia kentällä, niin kyllä jätkät heittää siihen hyvin ystävälliset kivet toisilleen ja siitä pääsee. Ei katsottu hidastuksia. Kyllä se peilimaali olisi voinut katsoa. Peilimaali oli upea. Mä en tiedä, että joku klipin sieltä chatista, mutta tuota. No jos olette chatissa, niin ottakaa ihmeessä klippi talteen. Ja totta kai meillä on myöskin chatti täällä puhelimilla auki. Että me nähdään, jos te kommentoitte sinne jotain hauskaa tai fiksua. Yleensä ei mitään fiksua tuo, mutta... No ei, välillä tulee kyllä oikeasti ihan hyvä kyssäri. No se on totta. Jos on vaikka sellainen, joka ei hirveästi tiedä lajista näin, niin... Voidaan kyllä mielellään avata noita kyseisiä teille meitä vastaavaa. Laittakaa sinne, jos olette Twitchin, ensin Twitchissä tai sitten Palloliiton tubessa, niin laittakaa sinne kommentteja, me otetaan sitten parhaat täällä esille. Mutta ensimmäinen ottelu, Kossu vastaan. Valdoboy, aikamoinen viihdepaketti siinä oli tarjolla, että niin kuin... Tämä oli ehkä myrskyvartus siitä, että miten viihdyttää FIFAa tullaan näkemään. Oli. Kyllä mä toivon, että tuo seuraava tulee ole ihan... samantyyppinen matsi. Mutta huikea ottelu. Huikea ottelu, että kokonaisuudessa nähtiin maaleja, nähtiin hienoja suorituksia, nähtiin toksisia tuuletuksia, myöskin ottelu alku. Sehän oli todella viihdyttävä. Valdoboy aloitti ton maalin teon, mutta Kossu sitten kokemuksella, tai no, millä ikinä tulikaan sieltä toihin kohtaan, se nähdään. Kossu saatu myöskin tänne studioon. Aikamoinen ottelu, vai mitä sanot? No ihan viihdyttävä, mikä tässä on tekemässä, niin
Tomakasen pitää viihdyttävänä silloin. Erittäin hyvät kommentit. Et siinä tosiaan niin, ehkä niin kuin täältä studiossa vähän avattiinkin, niin sinä Krompe ootte ne ennakkosuosikit. Ja tota, etenkin näissä päivän alkukarsinnoissa, niin sähän voitit koko lohkon siellä. Niin koet sä, että sä oot ennakkosuosikki näihin otteluihin? No kyllä, mä sanoin, että ennakkosuosikki viittaa aika varmasti mulla, että lähtökohtaisesti karsinnoissa ennakkosuosikki viittaa laittaa mun Broidille, Jerkosille, joka valitettavasti tipahti mulle ratkaisuva pelissä, että Jerkosin voittoon uskoin eniten, jos ei mua lasketa, että mä sitten niin laitan itteni seuraavaksi niin palkintopallille. Eikä tuota paineita yhtään. En mä tunne paineita. Aivan. Mutta siinä kuitenkin Valdoboy aloitti siis maalin teon. Yllättikö sua se, että miten kova Valdoboy tuli tuohon otteluun? Vai mikä se ensimmäisen teitte maalia vuorotelle? Valdo propsit siitä aloitti hyvin. Sitten vähän heikko startti siihen peliin, mutta mä tiesin, että sit, kun mä sen ensimmäisen johtomaalin saan, niin sitten on peli mun. Et se niinku, että kun Valdo on tasoissa tai peli on Valdolle, niin voi tapahtua mitä vaan, mutta sitten kun mä saan oman pelin kulkeen ja mä saan sen yhden maalin eteen, niin sitten se on meno. Mikä se oli sitten se, mikä sen ratkaisi sulle? Onko se kokemus? Oletko se parempi pelaaja vai minkä takia se voitit ottelu? No kyllä, mä varmaan sillä kokemuksella ja kyllä mä niin kuin mun itse luottamus sen verran, että mä oon parempi pelaaja ja sitten kun mä saan sen flow-tilan päälle ja löydän sen oman pelin, niin ei mulla hätää pitäisi olla silloin tuossa matsissa, että löydettiin se peli, oma peli rohkaisi ehkä vähän jännitti ja tärräs hieman siinä alussa, mutta sitten kun löydettiin se oma kasetti ja se pelirytmi otettiin niin peli haltuun niin sanotusti, niin sit se oli meidän. Ja tota oikeastaan se, että mikä tuossa tuli esille, niin jätkät olitte harjoitelleet siis ihan viimeisimmät toksiset tuuletukset. Onko siellä vielä taskus jotain, mitä me ollaan nähty? No ois siellä taskus, jos mun on ne tuuletukset tuolla, mutta kun eihän mun käyttäjällä ei ole tuuletuksia, niin mä joudun tietyin näihin tiettyihin, vaan tämä on vähän UL:n piikkiin, mutta ehkä sitä pitää vetää irlis jotain hienompaa tuolla. Kyllä, mutta finaalipaikka, se on taattu teikäläiselle. Kumpi tulee sinulle sen vastaan, Krompe vai Ansio? Toi on paha sanoa. Ansi ja Krompe pelasi 3-3 tasurin tuossa niin lohkopeleissä. Toki se on lohkopeleissä, niin ne oli loppupeleissä ollut niin mitään merkitystä, että siinä ei ollut panosta, mutta kuin, että millä siidille pääsee. Mutta kyllä mä ehkä Krompelle pienimuutoisen niin ennakkosuosikin aseman laita. Krompe on toki näyttänyt vähän väsyneeltä tätä, mutta kyllä mä uskon, että Krompe niin kokemuksessa tuon peli hoitaa. Himaa joku, sanotaan 5-3, ei paljon maaleja tule, mutta 5-3. Mutta sillähän ei ole väliä, että kuka sieltä tulee, että sähän voitat se finaali. Ei sillä ole väliä, mä lähden voittaa. Toki ei mua niinku kiinnosta, että kumpi tulee vastaan, mutta mä lähden voittamaan pelit. Silloin turnauksessa pitää voittaa kaikki, jotka tulee vastaan, jos haluaa voittaa. Hyvin sanottu, ja ei muuta kuin onnea päivän matseihin. Kiitos. Mutta kuten tuossa puhuttu, tässä herrasmiehet ruuduilla, ketkä tässä seuraavassa välierässä ovat vastakkain, eli vasemmalla Ansinho sekä oikealla sitten Kossun, no ei voi nyt ehkä sanoa, että rivalsi tai tällainen niin kuin rival vastustaja Krompe, mutta Krompe tosiaan, tai siis Kossu tosiaan sanoi, että ehkä Krompella se pienoinen etulyöntiasema tässä on, ja ehkä Krompe heistä se nimekkäämpi on, mutta jätkä oli pelannut 3-3 tasurin aikaisemmin tänään, ja kuten tuossakin äskeisen ottelun alussa nähtiin, mitä vaan voi tapahtua. On. Se on kyllä juurikin näin, että tiedetään kuitenkin se, että Krompe nyt on yksi kuumimmista nimistä ollut Suomen viikkeleissä viimeiset 2-3 vuotta, mutta kyllä kuitenkin viime vuonnakin Ansin on päässyt edustamaan maajoukkuun, että ei hänkään niin kuin tuurilla sinne ole päässyt. Ja tänäänkin nyt on Suomen top 4 parhaan joukossa, niin maalikinaalit on tosi pienet. Se on se yksi maali, yksi pomppu sinne tänne tonne, niin mitä vaan voi käydä. Kyllä me tiedetään se, että vaikka Krompella on se kokemus ja osaaminen, niin yhtä lailla Ansinho on. Hän on yksi ehkä tässä kenen fiksuimmista jätkistä kuitenkin, niin hänkin pystyy sitten, jos johtoasemaan pääsee. Niin esimerkiksi silloin, oliko Rapsun syyskapissa Ansinho pudotti Kossun 8-4 ottelu, tai siis niin kuin yhteistuloksella, niin se kertoo vähän sitä tarinaa, että Ansinho on, kun hyvälle päälle sattuu, niin hän on ihan voittamaton kaveri. Kyllä, ja tuossa myöskin se, mitä Kossu sanoi, että mikä ehkä tänne studioon näy, että myöskin se päivän vire ehkä saattaa siinä jonkin verran ratkaista, että jos siellä Krompe tosissaan on nähty tänään hiukan väsyneempänä, niin totta kai sekin mahdollistaa se, että mitä vaan voi tapahtua edelleen, kun nämä pelataan BO2-sina. Toki se vie vähän sitä tasomarginaalia pienemmäksi, mutta kuitenkin, että koska nyt pelataan nämä ottelut aika nopealla aikataululla läpitte, ja jos siellä on myöskin nähty se, että jätkät pelasivat sen 3-3 tasurin tänään, niin ihan turha tässä on ehkä niin isoa ennakkosuosikin viittaa antaa kenellekään, paitsi sitten totta kai tuossa, mitä Kossu itsekin asetti omille hartioilleen sen koko päivän ennakkosuosikin itselleen. Siinä on aika kylmäpäinen teko. On, mutta se on toisaalta se on hyvä pelaa merkki myöskin, että pystyy ja luottaa omaa niin kuin osaamiseen ja omaan tekemiseen, että kuitenkin, jos sä oot tullut tänne
pitkältä asti niin, että sä tänne tullut niin kuin, tiedätkö, vaan osallistumaan, vaan sun pitää tulla oikeasti voittaa tänne. Et kun valitettavasti suomalaisilla on vähän mentaliitti ollut, että jos päästään tänne, niin tullaan niin osallistumaan ja nautitaan siitä, mitä on ja mitä ollaan saavutettu tähän asti. Mutta kun sulla on vähän niin semmoinen oikeasti voittajan asenne. Ja niin ei, niin kuin, ei tyydy. Ei tyydy tähän, mitä on saatu, vaan halutaan koko ajan enemmän. Kyllä, ja siellä on ilmeisesti matsi valmis alkamaan, eli se mitä tässä kamppaillaan, niin pääsystä Suomen virallisin SM-kisojen finaalipaikan nappaa itselleen. Ja sieltä se nappasi se Kossu, ja nyt on vastakkain vasemmalla nähtävä Ansiho sekä oikealla nähtävä Krompe. Ja Krompe pelaa tämän ottelun valkoisissa sekä sitten Ansiho sinisillä pedipaidoilla. Ja ottelu lähtee alkamaan. Krompe saman tien pallossa pääsee nopeilla syötöillä kohti Ansinhon boksia. Hyvää nopeaa syöttöpeliä heti alusta asti. Hyvin pysyy myöskin Totu Messillä pallon jalassa. Hyvä syöttö myöskin Pelelle ja nyt lähtee kyllä aika vauhdikkaasti Krompe liikkeelle. Krompe ei kyllä ikinä anna yhtäkään tuumaa periksi. Että. Mä luulen, että on vähän vielä kiukkuu tuosta, kun ei tosiaan FGS karsiutunut Krompe tällä kertaa. Niin. Oi, miten hieno. Tuo oli niinku sulki. Oi, kun ikävä lisäkatatsi oli Ärysiltä tuossa. Pummi rolle. Tuossa olisi Karin Bensemaa, jos maalin tuosta paikasta. Mutta hieno first time läpi syöttö. Ja kyllähän tuossa nähtiin myöskin hienoa pallottelua Krompelta. Ja hieno myöskin nähdä jälleen kerran, että tässä on vähän näissä korteilla, mitä jätket käyttävät, niin hieman erilaisia variaatioita. Siinä muun muassa Kevin De Bruyne on päässyt Krompella kentälle sekä sitten muita, ketä tuolla näkyikään. Taisi olla oikea laitapakki eri kuin mitä aikaisemmin nähty. Mutta ja siinä nähdään jälleen kerran pulkkaa nopea syöttö. Ansinho näyttää. Nämä osaavat Mbappé ja chipillä paina. Ja pingviinitanssi, okei. Musta tuntuu, että Ansinho oli syypää, minkä takia pingviinitanssi nähtiin viime pelissä. Koska kyllä. Mä veikkaan, että se oli asetettu. Siis Ansinhohan istuu samaan paikalla kuin Valdeboy. Eli se oli, taisi olla se oletustuuletus. Kyllä. Tai no en tiedä, jos Ansinho voittaa, niin päästään kysyä sen. Niin, kyllä. Mutta upea maali. Siis kyllähän tässä on kaksi huippupaikkaa ollut ensin, nyt tokas päästiin tekemään maalia. Mutta tässä me just nähdään se, että kuinka varkaa. Siis Krompel oli ihan hyvän näköinen hyökkäys tuolla toisessa päässä, mutta yksi nopea läpisyöttö taas toiseen, ja siellä oli Rotta Mappe oli siellä läpärissä välittämistä. Ei upea viimeistänyt. Erittäin hienoa, jos tuossa aikaisemmassa pelissä ei nähty ainuttakaan Green Timet-vetoa. Green Timet-puskuhan siellä tuli Kossulta, mutta saman tien päivän eka veto Ansinholta ja saman tien Green Timet. Varsinainen myrskyvaroitus, ja kyllähän tässä niinku näki, että Ansinho ilmeisesti ottanut sieltä ekoapinalta oppia näistä first timer läpisyötöistä. Kaksi peräkkäin, kaksi melkein varmaan maalipaikkaa, yksi maalikin siitä nähtiin. Et varmasti myöskin vaikuttaa siihen, että miten Kossu ja Krompe myöskin lähtee sitten lähestyy Ansinhoa vastaan. Ja nyt jälleen kerran pyörii kyllä Krompella jälleen peli. Todella hienosti siitä ei vaaran paikkaa kuitenkaan Ansinhon suuntaan tule. Ja nyt Ansinho hiukan hitaammin lähtee hyökkäystä rakentamaan. Tästä ei suoria läpisyöttöjä pystykään esittämään, mutta nyt jo pystyisi. Ei kuitenkaan lähe. Ture jajaa Mbappeelle laidassa ja sieltä tulee saman tien. Upeita syöttöjä. Pelikirja kyllä hyvin yksinkertainen Ansinholla, mutta se ei haittaa, jos se toimii. Ei onnistu. Ja myöskin, hei Ansinholla, Sata Ibrahimovic. Okei. Tuo on yllättävää. Mutta ilmeisesti voi olla myöskin sen takia, että saa sen Tio Herronen sinne Team of the Year Godin sinne kato linkeille. Samasta joukkoista kuin kyseiset herrat, niin ilmeisesti se voi olla myöskin yksi syistä, että slotta sieltä löytyy. Mutta Krompe 1-0 tappiolla lähtee jälleen kerran rakentamaan tätä peliä. Sama tie, en tiedä kummalta toi paus tulee, mutta väittömästi ottelu alkuun haluaa jotain lähteä. Voi olla Krompelta toi paus. Oi, ja yrittää Rainbow Flickia. Ei siinä kuitenkaan onnistu. Viihdyttävää kuitenkin myöskin tänne kotikatsomoille. Ja Ansinho jälleen kerran läpi syöttöä tulossa, ja se myöskin paitsio tulee, mutta se on paitsio. Ja josta on Krompen, on muuten Krompen. On Krompen paussa, joo. Siellä haetaan vähän pelipaikan muutoksia sieltä. Ja ilmeisesti en tiedä, lähteekö sitten reagoimaan jollain tavalla, että Ansinho kuitenkin nyt 4 kertaa. En tiedä, mitä irvistelee. Siellä mietiskellään, miten me saadaan konterattua toi, koska kyllä vaan rehellisesti sattuna asia on aika kivasti päässyt tuolta laadasta koko ajan läpi. Joo, siis onko 4 paikkaa huonoa peräti? Ja siis kun miettii, kuinka hyvä Krompe on, niin ei tollaista oikeastaan hirveästi olla nähty. No, kyllä. Ja jotainhan siihen on keksittävä, että jos 4 kertaa jätkä on jo päässyt läpi, sillä yhden maalinkin tehnyt, niin kyllähän siinä on jotain myöskin keksittävää. Oli kyllä sen verran kärsivän näköiset ilmeet, että en tiedä,
että mitä sitten tähän keksi. Ja Krompen takana siellä Kossu ilmeisesti, onko sitten coachaamassa antamassa vinkkejä. Aika yllättävääkin, että lähtee Krompea, mutta onhan he myöskin, vaikka pitkään ovat pelanneet vastakkain samalla puolella, niin kavereitahan totta kai. Ja nyt löytää Krompe tilaa, mutta paitsi joksi tämä tilanne kuitenkin merkata. Ja Ansinohan taitaa sitten Valdeboy olla tuolla taustalla antamassa kommenttia. Krompe pääsee jälleen kerran palloriistoon, sinne ei kuitenkaan tilaa löydy yhtikäs mistään. Nopea syöttö. On Sinholta laitaa jälleen kerran sieltä lähtee, mutta paitsi nyt taisi olla paitsi Ansa. Nyt on vähän tollasia pakotuksia. Kyllä. Alkuun toimi kivasti, mutta nyt ehkä vähän pakottaa, koska ei paitsi, että vähän sellaisia niinku turhia paljon menetyksiä kuitenkin. Että. En tiedä, oliko nätti ihan paitsi Ansa, ihan kuin olisi Krompe painanut. Se voi olla, että toki aiheutti sen Krompe omalla toiminnallaan tuo paitsi on, mutta. Krompe pääsee jälleen kerran dominoivasti lähestymään kohti boksia. Ansinho tippunut aika alas tuonne pelaajien kanssa. Hyvä syöttö sen taskuun, siitä ei kuitenkaan varan paikkaa tule. De Bruyne sinne boksiin saa vihdoin viime pallon pelattua. Ja Rysi ei saa siitä kuitenkaan jalkaa vapaaksi. Pallo takaisin Ansinholle. Ja Ansinho lähtee myöskin nopeilla syötöillä rakentamaan peliä omalta puoliskoltaan. Ja onko jälleen kerran läpi syöttö? Se mikä tulee, kyllä vaan laidasta tällä kertaa. Hakimi pallossa, keskitys kohti boksia ja Zlatan Ibrahimovic pääsee puskemaan. Pusku kuitenkin lähtee yli rajojen. Ja onko tässä sitten Ansinhon pelikirja, läpi syöttö ja pusku palloja? Kyllä se näyttää tällä hetkellä toimivan, koska Krompe kuitenkin niin normisti aika hyvä puolustaja näin, mutta tuo on ilmeisesti se keino, miten Ansinho on sitten kautannut, että nyt tämä on se niinku paikka iskeä. Toistan itseään, niin kuin sanon, että Ansino on yksi tämän fiksumista kavereista. Niin. Se voi olla, että on tähän otteluun ihan tämän pelikirjan, ihan pelkästään tätä ottelua varten luonut. Se nähdään sitten seuraavissa otteluissa. Oli sitten pronssipelissä tai finaalissa tästä tämän kahden ottelun voittaja sitten pääsee sinne finaaliin. Ja nyt on Hakimilla tilaa laidassa. Sieltä ei kuitenkaan vetopaikkaa löydy ja siinä onnekkaasti on päästä Ansino kasvokkaan maalivahdin kanssa kuitenkin Krompe. Saa kuin saakin pallon takaisin itselleen. Nyt on Krompela tilaa siellä samaisessa laidassa. Tio Hernandez boksiin sinne lähtee pelaaja, mutta Krompelta ei hirveästi keskityksiä nähdä, eikä nähdä tässäkään, vaikka tilaa kuinka boksissa olisi. Ansinho menettää pallon vaarallisessa paikassa. Pele pitää palloa Krompela ja nytte aika dominovan näköistä hyökkäystä. Siinä on jatkuvasti Ansinholla pieni stressi päällä, kun Krompe painaa tuonne boksia kohti. Ja on toi kyllä aika vakuuttavan näköistä, kun Krompe pääsee peippailemaan tuossa boksin läheisyydessä. On, mutta sitten toisaalta kuinka hyvin Ansi pystyy lukemaan ton silti. Et siis upeat syötti, nopeita kuvia, että koko aika pallo liikkuu pelaajalta toiselle. Ja silti Ansi on saatu puolustuksen, että on helpolta. Mutta ihan varmasti pikkusen varpailla joutuu jatkuvasti olemaan. Et sen verran nopeasti vaihtaa toi pallo omistaan, mutta ei ole päässyt nyt näiden kikkojen jälkeenkään Krompe mihinkään maalin teko paikkoihin. Et kyllä ne vaarallisimmat paikat, niin kuin, no, ei nyt XG-tä kummallakaan, mutta siis vaaralliset tilanteet, niin ehdottomasti Ansinholla. On. Siinä oli kyllä tosi hyvin. Se oli se yksi Ibran puskupaikkakin tosta, mistä olisi vähän päässyt enemmän pallon päälle, niin olisi voinut häkki heilattaa tossa. Mutta 1-0, yhden maalin peli. Okei, vaikka tässä ei läheskään niin paljon maaleja tullut kuin siinä ekas osa-ottelu tai ekas semifinaalissa, niin kyllähän kuitenkin ollut, ei ole semmoista kuitenkaan pelkkää hieromista ollut, vaan haettu niitä hyviä syöttöjä ja päästy kuitenkin siihen maalin paikalle, mutta viimeistely on vielä puuttunut. Maalipaikkoja viimeistely uupunut. Ihan hyvä yhteenveto tästä ottelusta. Saa nähdä, että miten lähtee jätkät muuttamaan tätä pelityyliä, kun mietitään jatkoa ajatelle, että se mikä tuossa nyt usean kertaan tuotiinkin esille, aika yksinkertainen pelityyli Ansinhoa tässä ollut, mutta mikä sitä muuttamaan, jos se toimii? Kyllä, jos siellä on oikeasti kaveri, siellä on 99 pace tuolla laidalla juoksemassa, niin sinne vaan kukkupalloa ja haki mikä juoksemassa pallon pois. Taas varmaan tullaan kohta näkemään samantyyppinen ratkaisu. Että. Ja samantien yrittikään siinä kick-off glitchiä, first time läpi syöttöä tonne kohti kärkeä. Siinä ei kuitenkaan vaaran paikkaa tullut, mutta Ansinho sai kuitenkin pitää pallon hallinnan. Jälleen kerran, tällä kertaa Theo Hernandezin kautta käyttää pallon. Theo ei kuitenkaan nouse sinne ylös, vaan jää alemmas. Täältä oikealta sitten nähdään juurikin nouseva laita pakki. Pallo Krompelle. Krompelta nähdäänkö jälleen kerran näyttäviä syöttökuvioita. Ja nyt sielläkin Krompe lähtee hakemaan myöskin läpi syöttöä laidassa Hakimilla. Ja nyt on pallo siellä boksissa, mutta ei onnistu tästä tilannetta itselleen luomaan. Mutta kyllä, siis aina kun Krompe pääsee tuonne boksiin, niin se näyttää todella vaaralliselta, mutta ei ole vaan maaleja nähty. On, siis se on sanotaan yhdestä pienestä
pienestä liikkeestä nää kiinni. Koska jälleen kerran siis... Krompe tulee sinne boksia kohdin. Hei, todella hienon näköiset kuviot ja Van de Saar. Hämähäkki ottaa. Mitä siellä vielä tapahtuu? Kuka saa pallon? Se ajautuu Krompelle. Pallo Messillä. Hyvä läpisyöttö! Ja painaa. En tiedä, oliko virhe Ansinholta, mutta erittäin hienosti pelattu tilanne kuitenkin Krompelta. Oli. En siis mä jopa... Ansi varmaan tuossa vähän miettikin, että miksei se maalivahti niin kuolettaa sitä palloa, mutta tota, siis upeasti pelattu Krompelta tilanne loppuu. Ansaitsi maalinsa kyllä, mutta kyllä mä siis Ansi on ainakin ilmeisesti päätellen vähän rupesi harmittaa se, koska siis se on niin kuin käytännössä maalivahti sekä pakki olisi voinut sen pallon pelata fiksummin siitä, mutta suoraan niin kuin irtokara tuli tota Krompele. Krompe käytti hienosti tämän tilanteen hyödykseen. Mutta FIFA-videopeliä tässä voi mitä tahansa tapahtua, kuten tämä tilanne sen myöskin näytti. Ja sen Ansin on jokaisella aloituksella lähtenyt yrittämään tätä kick-off glitchiä. Äsken se olikin onnistua, mutta tilanne päättyi niukkaan paitsioon. Ja Krompele pallon hallinta. Laidassa tilaa on. Ei palloa kuitenkaan pelata. Hakee toista laidasta vauhtia Hakimilta. Ja tämä, mikä on nähty usean kertaan, Hakimi painaa päätyviivaa pitkin, päätyviivaa kohti. Nopea syöttö sinne alaspäin. Tuleeko nopea syöttö boksiin? Ei olisi mikään ihme. Krompelta tilaa ei kuitenkaan ole. Ja Krompekin ehkä hiukan rauhallisemmin lähtenyt pelaamaan, kun se apina on harteilta laskeutunut ja saatu se ensimmäinen maali. De Bruyne hyvä syöttö R9:lle, mutta tila loppuu. Hodari siihen. Hodari. Tila loppu kesken. Ja, mutta nyt on jälleen kerran Krompella hyvä prässi. Ylhäällä muuttaa jälleen kerran läpi. Syöttö Zlatan Ibrahimovic kohti maalia ja tekee ottelun ja toisen maalin itselleen. Ja pingviini nähdään jälleen kerran. En tiedä onko toi pingviini mutta jäänyt sitten Valdoboilta vai ei, mutta kahteen kertaan samat maalit. Saa tuuletukset nähty ja erittäin hieno maali jälleen kerran Sinholta ja aivan identtien siihen edelliseen nähden. No joo, hieno taas jälleen kerran hienosti ajoitettu syöttö läpäri ja kyllä siellä Jerikoskin oli kommentoinut chatteen, että Ibra meta. Ja tota, kyllä se näköjään on sitten. No ei kyllä, jos jatkat sitä pro-pelaajat käyttää ja siellä on kuitenkin käyttävissä kaikki kortit, jos Ibra siellä on, niin kyllä se jotain tarkoittaa. Paha pallo menetys Krompele, se kaksi jätkää on kohti maalia jälleen kerran hyvä läpi syöttö ja ikävä kosketus saa vielä pidettyä Ansinho pallon pelissä. Mutta siitä ei kuitenkaan nopea maali paikkaa synny, mutta upeesti. Sitten Zlatan Ibrahimovic pitää pallon, ei pidä. Huhhuh, no, kyllä Ansino näyttää sitä, että sieltä ne läpisyötöt, sen tämä jätkä osaa ja Krompe painaa puolestaan läpisyötä Mbappé, Rotta Pappe ei kuitenkaan siinä pääse kohti maalia kääntämään juoksusuuntaan. Ja Zlatan Ibrahimovic tekee töitä myöskin puolustussuuntaan. Viimeinen 20 minuuttia Ansino sekä Krompen välistä ottelusta, ensimmäistä osa-ottelusta jäljellä. Ja nyt on Krompekin ottanut hiukan toista vaihdetta käyttöön nopealla prässillä. Hakee sitä tasoitusmaali. Ansino hyvin syöttelee pelaajien välillä. Jälleen kerran läpi syöttö siihen Lucio tällä kertaa ensimmäisenä. Krompe nyt painaa myöskin Krompe nopealla tahdilla sitä palloa kohti boksia. Aikamoista! Jännitysnäytelmää jätkät meille esittää tällä hetkellä. Kyllä, ehdottomasti. Tuossa äsken se Ansinonkin, se oli niinku periaatteessa aika varman näköinen maali R9:llä siellä. Mutta sitten jotenkin R9, pummi Rolexkin titeen laadattu kaveri, niin en mä tiedä, onko se jotenkin hänen semmoinen kosketukset on niin kovia. Monesti tuntuu, että hän menettää sen pallon hallinnan. Ja Zlatanilla, hänellä ei kovia kosketuksia tankista huolimatta ole. Hyvä keskitys ja lähtee! Olisi ehkä voinut ottaa haltuun vielä tuossa tilanteessa. Joo, Mbappelta tuolta kilsan päästä pusku, niin harvemmin menee maaliin, mutta siis hienosti rakennettu taas. Hyvä chippi R9:ltä Ibralle, Ibra hieno kikka ja sitten selkeä keskitys Mbappiitolle, mutta tässä me tosiaan tullaan näkemään siitä, että Krompe ottaa jo Centurions Neymar kentälle. Ei näkee. Kai. Turha lappu. No, sitten okei, siellä on Dinho, siellä on... Itse nyt Neymaria laitan, on sitä minäkin. Ja sen näkee, Dinho saattaisi tulla, mutta Pele. Tuo on jotenkin jännä. Siis esimerkiksi... No, Prime Pele penkille. Prime Pele penkille ja sieltä Dinho sisään. Ja toi kyllä ei ilmeisesti King Karim Benzema ole tuolta penkillä jostain kumman syystä. Veikkaat, että siihen on ihan syy. Mikähän se voi olla? Se syy on siinä, että tota, se ei ole niin hyvä lappu. Ei ole viidensä skilmuusseja. Mutta kun me ollaan katsottu näitä Ansinonkin pystymaaleja, niin onko Ibra käyttänyt kertaakaan viidensä skilmuusseja tässä pelin aikana? Ei ole käyttänyt. No, mutta silti... Okei, se uhka on siellä toki, jos sulla on viidetään skillit, joka vastaaja tietää sen, niin se uhka on siellä totta kai. Mutta tota,
jos Ansinon pelikirja perustuu täysin noihin hyviin läpisyöttöihin, niin käsittääkseni Karim Benzeman kortti on hiukan nopeampi kuin Ibrahimovic, käsittääkseni sillä on 5 tähden weak foot ja Ibra taas on 4 tähden weak footti, niin en tiedä. Siis turha, en mä mikään ammattipelaaja ole, mutta siis mä vaan niinku mietin tota esimerkiksi Ansinon pelityyliin, niin voisiko esimerkiksi Karim Benzema olla johon, jopa tohon tyyliin se voittava kortti sitten. Okei, tällä hetkellä okei, Ansinon johtaa, niin turha mä lähden sitä neuvoa, mutta voisiko se olla, en tiedä. No, sun pitäisi ehkä mennä kertoa näin noille jätkille, jos ei tullut ajatelleeksi sitä, että siellä voisi olla King Karim. Kyllähän me nähtiin viime pelissäkin Valle voitakin upean maalin King Karimille. No, peli oli silloin joku 8-3. Ei, silleen mitään merkitystä, se oli hieman maalin. No, okei, me ei olla siis, ei olla hirveästi nähty kyllä mitään 5-star skillejä. En tiedä, onko yhtä ainutta sellaista niin kuin... Okei, sieltä haetaan vähän tippi. Kaurimmaisia esityksiä. Mut maailman paras pelaaja. Niin ja sulla on se tatua, naama tuolla pohjassa. On kyllä, ehdottomasti. Okei, ei olla kyllä lähty hirveästi noita 5-star skillejä, ainuttakaan näitä en tiedä onko yhtään ainutta kertaa. Toki sit jos sulla on 5-star skillit, niin en tiedä sitten, että totta kai ne muut kikat lähtee vähän nopeammin. Mutta peli on jäljellä se 5 minuuttia, Ansinolta jälleen kerran hyvä läpi syöttö. King Kantona. Kantona kentällä ja hyvä syöttö siitä. Ristikkäin, mutta ei vaaran paikkaa tästä aiheudu. Aika niinku jättävät jännitystä siihen seuraavaan peliin. On siis tuolla kyllä hienoa kuitenkin, että on jännitys myöskin seuraavassa pelissä, kun se kuitenkin se viime pelissä kossu, niin vähän niinku rupes menee omia menoja. Että. Mutta se viihdettä löytyy kyllä ihan koko rahan edestä loppuun asti ja siitä pääsee! Kesken höpöttelyjen Krompe! Ei tuleeko varkain? Ei näyttänyt minkäänlaiselta vaaran paikalta. Yhtäkkiä siellä on R9 kohti maalia. Oletko huomannut, että Krompe ei paljon tuulettele? Ei siis, niin kuin mä sanoin, nämä kaverit tulee tekemään parhaansa tänne, keskittyy asiaan, lähtee hyvällä mieleen kotiin. Ja Ansino heittää niinku, parit pingviinit siihen. No joo, mutta loppupeleä silleen, että ei he niinku hirveästi ylimääräistä täällä kuitenkaan ole. Mutta siis 2-1 tilanteessa oli jätettävää jännitystä tuohon seuraavaan otteella, mutta 2-2. Peli lähtee ihan uudelta tyhjältä pöydältä. On, mutta siis... Vaikka nähtiin vaan 4 maalia, niin oli kuitenkin viihdyttävä ottelu. Erittäin viihdyttävä, joo. Molemmilla hyviä paikkoja tuossa, mutta en mä tiedä, pitäisikö me kerättäisiin koolaan nopeasti Ansinolle. Että ota King Karim kentälle, niin se on varmaan voitto. No, laittakaa hei sinne chattiin, että laittaisitteko te King Karimin kentälle. Ja, jos se rehellis, kun nähtiinkö me oikeasti yhtäkään femman skillmovesia Ansinolle koko pelin aikana? No, mutta femman skillmovit myös mahdollistaa, että ne 4 tähden skillit tulee vähän nopeammin. No, ei kyllä tiedä, jos King Karimilla on joku paljon sillä 95, Ibran dribbillä on 90-91. No, mutta ei se vaikuta, siis kyllähän skill movesit. No tässä nähdään näitä hyviä hidastuksia myöskin, mutta siis oli asia, miten oli. Laittakaa he chattiin sinne vaan viestiä, että laittaisitteko te King Karimin kentälle, jos teillä on käytettävissä Prime-pelejä esimerkiksi. Tai kaikki muut ikonit. Niin. Mites sun Cruyff? No, mä oon hirveästi tänä vuonna päässyt pelaa sitten, jos ollaan ihan rehellisiä. Mutta sä oot vaihtanut niinku Cruyff-fanklubista... Benzema-fanklubiin. No, mulla oli viime tuossa viikonleikossa toi Toty Karin testissä ja voin kertoa, että tuntui kivalta. Okei, siellä ei ollut, jokaisella vastustajalla ei ollut Toty Van Dijkia vastassa enää poispäin. Mutta esimerkiksi tässä, tämä tilanne. Niin? Niin, King Karim olisi vaan jatkanut juoksemista, ei olisi tainnut pysähtyä. Se on vähän nopeampi kuin Ibra, siinä on se 5 tähden weak footti. Niin, se olisi voinut vasurit vaan tietää ajaa sisään. Oli asia miten tahansa. Ansinho ja Krompe esittänyt todella tyylikästä hienoa fifaa. Ja ehkä tuohon seuraavaan otteluun jää hiukan mietityttään se, että Ansinho on päässyt, en tiedä monta läpipalloa se on nähty. Mutta aika, siis aika monta. Kaikki hänen maalinsa oli läpisyötöistä ja kaikki hänen luomat, no ei kaikki, mutta suuri osa hänen luomista vaarapaikoista oli näitä first time läpisyöttöjä. Ja Krompel ei ainakaan alussa ollut siihen mitään niin kuin työkaluja sen niin kuin vastaukseen siihen, mutta toki sitten loppua kohti niin tuntui siitä, että Krompe pääsee ehkä vähän paremmin peliin mukaan. Joo, ilmeisesti vähän vaihdettiin pelipaikkoja ja lähdettiin miesmerkkaus hakemaan enemmän. Niin kyllä siellä kuitenkin siitä ilmeisesti näki, että siellä oikein niin kuin käytettiin kaikki viimeisetkin aivosolot, että haettiin oikeasti sitä, mitä mä kontteraan toinen. Se toimi. Kyllä se ei toimi loppuun sen jälkeen varmaan kertaakaan enää läpi. No ei, siis loppua kohti vähän vähemmin toki. Siis musta tuntuu, että läpi ottelu on siinä paino sitä L1-3 tai molemmat tatit pohjaa R1-3 sinne. Ja se toimi äärimmäisen hyvin. Jännä nähdä, että miten Krompe nyt alusta asti lähtee ottaa näitä läpisyöttöjä pois. Ja toki sitten loppuun kohden, niin tuntuu, että pelistä tuli koko ajan vaan nopeampaa. Myöskin Krompelta nähtiin hieman yksinkertaisia syöttöjä, että hänkin lähti viljelemään niitä läpisyöttöjä. Oli. Ei siis loppupeleissä ne ekalla puolella, kun peli oli 0-1, silloin Krompe oli tosi hyvin sellaisia kun nopeat syöttöjä puolella toiselle ja laitettiin Ansinon puolustus liikkumaan, mutta tokalla puolella ei sitä oikein nähty. Vendi aika sellainen yksinkertaisesti, vaan nopea syöttö ja koitettiin päästä vetää. Esimerkiksi tokamaalisiin lopussa, niin
Se oli ihan, tiedätkö, se tuli ihan puskista se maali. Mutta se on Krompen pelitapa. Kyllä. Ja ensimmäinen ottelu Kossu ja Valdon välillä, silloin toisen osaottelun lähdettiin Kossun 2-0 johossa, ja Kossuhan teki siinä myöskin kolmannen johtomaalinsa heti alkuun. Nytte tilanne 2-2. Entistä jännittävämmät lähtökohdat tähän toiseen otteluun Krompe ja Ansinhon välillä. Erittäin mielenkiintoista nähdä ensinnäkin ne pelityylit, mutta myöskin sit se, että se mitä aikaisemmissa majupeleissä on nähty, niin se ensimmäisen maalin merkitys. Koska tämähän lähtee käytännössä tyhjältä pöydältä tämä seuraava. On, nyt kun pelaa enää yksi peli jäljellä, niin eikä maalin merkitys. Kun molemmat osaa puolustaa noista herrasta, ei niitä niin kuin vaarallisia paikkoja loppupeleissä niin paljon tullut tuossa, että seuraava maali niin voi olla, että pääsee finaalisille. Se jää nähtäväksi. Eli näiden ottelujen jälkeen, kun välierät on pelattu, niin totta kai siellä on vielä edessä pronssiottelu, ja pronssiotteluunkin on sitten jätetty ihan panosta pelattavaksi. Ei ainoastaan se, että on pronssipaikka virallisessa jalkapallon SM-kisoissa, vaan myöskin sitten palkintopotissa. Eli palkintopotti tänään voittajalle 1200 euroa, ja siitä aina puolittuu kakkoselle 600 ja niin edespäin. Eli kaikille pelaajille tänään myöskin ei tarvi täysin tyhjin käsin kotiin lähteä. Mutta tässä on päivän toinen finaalipaikka jaossa Ansinhon ja Krompen välillä, ja kuten ylhäällä nähdään, niin peli 2-2, eli käytännössä tyhjältä pöydältä, kuten tuossa mainittiin, niin tähän otteluun lähdetään jälleen kerran. Ansinhon jatkaa sinisillä pelipaidoilla, toki tällä kertaa kotijoukkueena, ja sitten Krompe valkoisilla pelipaidoilla. Ei lähtenyt muuten Ansinhon hakeisiin kick-off-glitchiin heti alkuun. Pitää koittaa jotain muuta, koska kuitenkin kun pelat samaa kaveria vastaan kaksi peliä putkeen, niin pitää koko ajan vähän adaptoitua ja muuntautua. Et tässä näkee se kuitenkin, että kuka pystyy keksiä vähän niin kuin polkupyörän uudelleen käytännössä. Et perusasiat totta kai tehdään samalla tavalla, mutta sitten on jotain uutta kikkaa, mitä pitää hakea, mikä viime mennessä toimii. Ja Krompella jälleen kerran pääsee samalla tavalla. Siis hyvin yksinkertainen hyökkäys. Siellä vietiin pallo kulmalipulle, pallo takas ylemmäs, saman tien syöttöboksiin ja ärrysi vastakkain maalivahin kanssa. Kyllä, siis jotenkin Krompe saa noin maalit näyttää niin helpolta. Tosi helpon näköinen maali, vaikka ei toi missään nimessä ole. Että sä outplayista Ansin on tossa noin 100-0 ja sitten se oli helppo työ laittaa peli. Se on helppoa, jos sen osaa jälleen kerran. Krompe tulee sieltä laidan kautta, nopea syöttö Mbappé! Okei! Nyt on niinku samantyyppisiä koko aika. Mutta tällä kertaa Van de Sar ottaa sellaisen gamesaverin kyllä tähän, että Krompelta varsinainen myrskyvaroitus tähän toisen ottelun alkuun. En tiedä, onko siellä Diesel lähtenyt vasta Krompella käyntiin. Todella vakuuttavan näköistä FIFA käytössä. Kaikki ensimmäiset tilanteet tullut Krompelle. Ja taas kerran Krompe tulee kohti boksia ja siitä ei pääse Messillä. Erittäin hyvä näköinen paikka. Todella hyvä näköinen paikka. Olisiko ehkä valitunut Green Diamondin tossa sitten, mutta Messi vasuri tosta, niin kyllä se aika useasti uppoo sisään kyllä. Vielä ei ole tähän otteluun alkuun Ansinhon päässyt kertaakaan luomaan. Mitä nytkö pääsee? VVL heittää pikkusaksarit. Game saver saksarit sieltä. No. Maalivahin edestä. Ei huono, toi oli vähän toi Valderrama, vai ei Valderrama kuin toi... No, oi, hetkinen. Jaha. Nyt on kyllä kodinkone siellä maalitolppien välissä. Hooveri. No, siis eihän tässäkään tilanteessa näkynyt edes vaaran paikkaa. Oliko R1 syöttö? Vähän ristiin, ympyrä pohjaa ja maalivahin läpi. Aika hieno maali, mutta kyllä ehkä vähän. Siellä on ilmeisesti Timo Thierry Courtois. Niin kyllä mä luulen, että Krompe käy sille pelin jälkeen, että mikä toi oli? Miksi se meni maali? No ihan syystäkin. Van de Sar otti kuitenkin siellä muutama tilanne aikaisemmin aikamoisen save. Kyllä, tämä on tätä. Ja Krompe pääsee jälleen kerran siinä yrittää nopeita kikka kolmosia. Ei kuitenkaan pääse siitä kasvokkaan maalivahdin kanssa. Ja nyt jälleen kerran Sinho läpi syöttö. Zlatan Ibrahimovic tällä kertaa ei ole siellä kasvokkaan maalivahdin kanssa. Hyvä pallon riisto. Mitä tekee Krompe? Ei taida olla mitään hajua itselläkään, että missä se pallo siellä menee. Kuitenkin onnekkaasti saa pidettyä. Ja mitä? Nyt taitaa Krompelakin hieman tuo keskittyminen herpaantua, koska Ansinho pääsee jatkuvalla syötöllä riistämään pallon taas kerran. Todella hyvä syöttö Ibrahimovicilla. Nyt ollaan jo boksin sisällä ja turnaadot. Ja Zlatan pitää edelleen palloa, mutta ei saa siitä laukausta aikaisemmin. Oiskohan tossa syy, minkä takia siellä ei ole Karim Benzema? Siis musta tuntuu, koska
Ansilla on kuulokkeet päässä, mutta molemmilla on. Musta tuntuu, että on meidän live-lähetys päällä. Ne kuuntelee meidän juttuja, ottaa meiltä. Mä epäilen siis hyvin vahvasti. Kyllä, koska ne saman tien näytti, kun mä sanoin, että yhtäkään skillmuusia on tullut, niin välittömästi sieltä näytetään Ibrahimovicille, että mitä hän pystyy tekemään. Siis mä epäilen siis sitä hyvin vahvasti. Heillä ei ole meidän lähetys siellä korvissa. Veikkaan, että pikkusen vois häiritä meidän tyhmät jutut, mutta siellä Krompe pääsee jälleen kerran stepoverien kautta luomaan vaaran paikkoja. Mutta ei kuitenkaan saa tästä tilannetta itselleen luotua. Ja siis peli vaan jatkuu yhtä jännittävänä kuin ensimmäisessä osa-ottelussa peli. Tässäkin ottelussa 1-1, yhteismaalit 3-3, mitä vaan voi tapahtua. Jälleen kerran Krompe pyörittää todella hienosti palloa. Mutta tästäkään ei tule vakavampaa maalintekopaikkaa taas. Taas on siellä Ansinolla jätkät menossa ylöspäin. Ja nyt kun ei ollut sitä ensimmäistä läpisyöttöä, niin kuin kiikareissa, niin Ansinho menettää sitten pallon ja Krompe pääsee laidasta rakentamaan tilanteita. Hyvin pysyy tällä kertaa Mbappéllä pallon jalassa. Ja taas kerran Krompe käytti pallon kulmalipulla. Mikä on seuraava ratkaisu? Tästä ei kuitenkaan tilaa välittömästi tule, mutta nyt sieltä ja löytyy. Ja tosi hyvin pelaa. Mitä tapahtuu? Oi. Hieno maali. Hieno maali, mutta kyllä se pallo pyörii aika kummallisesti tuolla Ansinhon boksissa. Kieltämättä. Nyt jälleen yrittää Ansino siinä kick-off glitchiä, mutta ei siinä onnistu. Tässä on nyt muutama kyseenalainen maali ehkä Krompelle kyllä tullut. No joo, mutta hyville pelaajille Turkin se ansaitaan. Se ansaitaan kuitenkin, että kyllähän se siis hienosti puolustui Ansino, mutta jotenkin se pomppi takaisin ja Krompe viimeistelee kyllä huippuprosentilla noista paikoista. Ja ei ollut ensimmäinen kerta, kun sieltä nähtiin Krompelta kummallisia pomppoja tämä tilanne paitsi jo, eikä siihen Zlatan Ibrahimovic pääse. Ja vastaus siis kolmasosa tätä ottelua, toista osaottelua pelattu ja näin paljon tapahtumia. Nyt puolestaan sitten on Krompe kääntänyt sen johtoaseman itselleen. Sen verran nopeat tapahtumat, ei ihan pysy perässä, että kuka tätä ottelua johtaa. Mutta Krompe siis johtaa yhteismaalin 3-4. Krompella valkopaidat tässä jälleen kerran pallon hallussa. No, siinä ei keksinyt sen enempää kuin pallo sivurajasta yli ja Ansinholle pallon hallinta. Ansinho taas kerran. Siellä on Zlatan, tekee sitä samanlaista juoksua jatkuvasti, mutta nyt ei lähde suoraan Zlatanille, vaan pallo vaihtaa puolta Hakimille. Täällä ei tilaa näytä olevan. Krompe hyvin sulkee nämä helpoimmat syötöt pois, mutta pääsee sitten kuljettamaan pallon laitaa pitkin. Tio Hernandez ja hyvä neljä syöttö purkaa Ansinho prässin sieltä syötöllä. Ja Krompe pääsee pitämään palloa ja Rysi tekee hyvää juoksua, mutta on toi Totu VVD sellainen kortti, että kelpaisi varmaan sunkin tiimiin. No joo, kyllä voi olla, saattaa tämän pelipäivän jälkeen. Niin, oi, nyt katsotaan täältä loppuun. Onko paitsi jo? Ei taida. Oi, tekee maalin! No, okei, Krompella on käynyt muutama onnekaattamoinen, niin ehkä tämä Ansinokin ansaitsee yhden tällaisen sweaty goalin, mutta siinä ei ottanut maalivahti minkäänlaista torjunta-animaatioon. No haluaisin sanoa näin, että lisäaika-boosti. Siellä oli kuitenkin lisäaika. Totta. Lisäaika menossa, niin haluaisin väittää, että lisäaika-boosti maali tossa, mutta EA Sports. Siis tuleeko me näkee tällaisia pelejä loppupäivä? Eihän tässä niinku kenenkään psyyke kestää. Vähemmän meijä, mutta vielä vähemmän pelaajia. Oh, on toi kyllä, toi on pelaajalle kova paikka. Toki. Nyt on taas niinku seuraava maali ratkaisee. No siis jälleen kerran. mennään niinku ihan back and forth. Jännä nähdä. Siis kun molemmat pystyy voittamaan ottaa. Se on niinku tän lajin hienous tässä näin. Että kun marginaalit on pienet. Yhdestä paikasta, kun pääsee laukomaan, niin voi olla, että siis tässä on loppu ihan sanat niinku kesken. Joo, on. Siis kyllä on vähän ollut kyseenalaisia maaleja molempiin suuntiin, mutta se on hyvä, että menee molempiin suuntiin, se epäonni myöskin, että olisi ikävä, jos finaalipaikka pelkästään ihan tietysti semmoisen BS:n takia ratkeisi. No kuitenkin, joo, mutta BS on ollut kuitenkin molempiin suuntiin. On, siis nimenomaan just mä sanoin, että kun nyt oli Krompe, se kolosmaali oli vähän pomppua, että pomppaisi takaisin omaa RYSin jalkaa ja pääsi painamaan tyhjää maalia. Sitten taas toi Ibran heikompi jalka tyyliin melkein nollakulmasta ja Kurtua vaan kattelee ja antaa pallon mennä melkein lävitse, niin molempiin suuntiin. Joo, Kurtua on ollut muuten vahva esiintyminen tänään. Kurtua ei ollut kovin vahva ilmeisesti tänään, joo, että just paljon kuulin, että Jerkos oli kehunut Kurtuaata, mutta ilmeisesti tänään niin ei ollut ehkä ihan paras päivä. Ade Saar puolestaan sitten Ansinhon maalissa niin ottanut hyviä game savereita, että
kai se on ihan sama, mikä joulutonttu siellä maalissa on. Kunhan vaan pitkä jätkä ja hyvät statsit. Mutta täytyy muistaa, että Krompella on ollut usein pikit tällä svettimaalia, että siinä heti ensimmäisessä osa-ottelussa. Upea maali, aivan älytön. Siis sekin oli aika yksinkertainen näköistä tuodettamista. Yksi täydellisesti taivottu step-overia saman tien häkissä. Ja nyt onnistuuko kickoff? Glitsi ja Ryssillä pallo yrittää siinä reverse elastikoa. Siinä ei kuitenkaan onnistu. Ansino välittömästi lähtee prässäämään jälleen kerran. Krompe siirtänyt pelin johdon itselleen, mutta kuten ollaan nähty, näiden kahden herrasmiehen välillä sillä ei ole mitään merkitystä, kumpi johtaa, koska tänään tullaan vielä maaleja näkemään. En tiedä, kumpi tähän pallo on ekana päässä, mutta hei, Kurtualle save. Kurto otti, toki, no. Tuo oli vähän niin kuin pakko jopa ottaa. Ja, mutta... No, siellä on paljon muutenkin sellaista ollut pakko ottaa. Siellä on vaihtoakin tehty. R10 Ronaldinho on tullut kentälle. Ja sama tien saakin siinä hyvän syötön toki pelaajan kautta, mutta saa sinne laitaan Theo Hernandezille vauhtia. Lähdetään hakemaan ja Krompe. Tässä on jotain. Tämä on se Krompe hieno hyökkäystyyli. Pallo sinne kulmalipulle, pallo taakke, nopea syöttöboksi ja kyllä siinä on aika usein ollut jätket kasvokkaan maalivahin siis kanssa. Sen jälkeen paha pallo menetys on Sinholle ja siinä ja pilkku. Siitä saa Krompe Sergei vielä Ramos pilkku. Otti isänä elkeen laittoi poikaa tossa noin takaa. Huhu. Krompelle pilkku, mikä on ratkaisu ja siitä. Ja Theo Hernandez siinä muuten. Laita pakkille kävi heittää. Onko sillä joku 99 penalti syö? En tiedä. No ihan sama. Mutta ihan sama, jos tekee tuolla prosentilla maaleja. Niin. Siis kaveri peikkasi väärään suuntaan ja Krompe johtaa tätä ottelua. Ensimmäistä kertaa kumpikaan Hessu näistä johtaa peliä kahdella maalilla. Ja toista osa-ottelua enää kolmannes jäljellä. Eli kyllä tässä nyt on pakotettu Ansinho tekemään jonkinlaisia taikatemppoja. Hyvin löytyy pallo Messin jalasta ja siitä saa kulmapotkun. Ihan hirveän montaa kulmapotkua ei tässä ottelussa olla nähty. Theo 56 penaltiasta tuli sieltä chatilta. Siis Krompel ei tarvitse olla mitään hajoa, että kuka sen on. Noin paljon. Kansi tulee tänne pelaa SM-finaalipaikasta. Laitaa Theo Hernandez laittaa pilkkuun. Se on sama kuin olisi Kurtua ollut se. Älytöntä. Eikä siinä. No, mut ehkä siinä on positiivista se, että jos ei itsekään tiedä mihin laukoon, niin kaveri niin, se on, ehkä. Mut eikö penaltis vaikuta mihinkään muuhun kuin siihen ympyrän nopeuteen? Ympyrän nopeuteen ja sitten myöskin tarkkuuteen totta vaikuttaa kai. Vaikuttaa tarkkuuteen. Vaikuttaa kyllä totta okay. Kai. Et jos sulla on 99 penaltis, sitten sulla on muutkin siellä hyvät vetostatsit, niin totta kai se, mihin sä laitat sen, niin... Mutta Krompe ei kiinnosta. Ei, näköjään jos se on ammattimies, niin ammattimies. Ei se niinku, ei tarvii olla mitään kovin hyviä pelaajia siellä välttämättä. Voi pelaa jollain ihan tietä. Kyllä, kyllä. Kävitkö sä Footpinnista katsomaan, oliko joku kommentoinut? Kommentoin välittömästi. Siellä on kyllä älyttömän hyvä chatti meillä täällä. Onko noin? Ja silloin kun hyvä. Tiedetään, niin siellä joku korjaa heti. No niin, eli Rapsu on sieltä ja chatti auki. Laittakaa sinne vaan kyssäreitä kommentteja, niin Rapsu ottaa siitä kommenttia vastaan. Mutta siis Krompe Ansinho kyllä niin kuin toimittaa ihan yhtä jännittävää ottelua kuin Kossu ja Valdo aikaisemmin tänään. Ja jos tullaan vielä pronssiottelu ja finaali näkemään yhtä jännittävää, niin kyllä ei tiedä kenen psyyke tällaista kestää. No. Mutta mikä tässä on vielä hienoa, että 30 minuuttia on vielä peliaikaa kellossa. Kyllä se jälkeen niin jotain spesiaalia tullaan vielä näkee. Mutta kylmästikin Karimi edelleenkin perään kuuluu no, niin tässä. Että siis aina sulla on joku fani. No hyvä, step-overi! Ei pääse! Ja Theo alistaa. Ja Kurtua, mikä save. Täysin hereillä siellä maalissa. Oli. Huhu, mutta aikamoisia jännitysnäytelmiä löytyy myöskin täältä FIFAn virallisista Suomen mestaruuskilpailuista. Jälleen kerran Krompe. Nyt on ilmeisesti ottanut Ansinho vähän enemmän sieltä hyökkäystä, koska sen verran vapaana näytti Krompe hyökkäyksessä tilaa oleva ja saman tien siellä laidassa myöskin Ansinholla tilaa on. Ja taitaa tämä tilanto olla paitsi jo kuitenkin, mutta veikkaan, että Ansinho on ainakin ottanut molemmat laitapakit sinne hyökkäykseen mukaan. Kaksi maalia pitäisi mestarin esittää tässä seuraavan 30 FIFA-minuutin aikana. Ja Krompeni, se mikä ehkä silmiin pistävää, niin ei lähde ihan samanlaista tappaa aikaa kuin Kossu. Joo, ei pysty ilmeisesti Ansinoa vastaan ihan samalla tavalla tehdä, koska Ansinokin pystyy sitten aika hyvällä hyökkä, niin kuin toskin nähtiin ottaa hullit aika lailla tikkari lapselta pois ja hienon näköinen vastahyökkäys lähtemässä ehkä käyntiin. Ja siitä saa myöskin hullit läpi ajossa. Mikä ollaan ratkaisut, Zippi, mutta mitä ihmettä? Okei, no Krosia nähtiin se yksi tippi Green Timer maali aikaisemmin, mutta aika hienosti Krompe otti veskaria vastaan ja saman tien
niin kuin antoi olettaa, mutta ei olettanut antaa sit siinä vaiheessa, että et Veskari lähti saman tien pakittamaan, mutta kyllä toi oli aika paha. Paha tota, kämmi tohon vaiheeseen, että kuitenkin kaksi maalia on Krompea vastaan. Tehtävä tilaa on myöskin Krompela hyvin kiertää siitä ensimmäisen kun toisen ihan aamun aamu. Todennäköisesti finaalipaikasiin. Tämä on FIFA. Tämä on FIFA. Kun tää... itse et tee, niin kaveri kyllä tekee. Tämä on klassikko. Läpäri, siis se läpäri, miten Altisio pelasi, näit sen alkutyön. Täydellinen taimaus, että pystyi siirrämään sivuun, outplayatti se kaveri, ja sen jälkeen ihan uskomattomalla hyvällä timingilla se läpisyöttö. Viimeistelijä ei puuttumaan, siinä se on ollut. Mitäkö Krompe ilmeet täällä oikein? Krompe tuli nukkumaan tänne. Kaveri tota, peruspäivä. Aukotteleeko se vaan nauraaks? Mä, niin kuin... Mä luulen, että samaan aikaan molempiin. Kick-off klipsiä yrittää Ansinoha ja pakko kiinni kolme maalia olisi tähän vikaan varttiin tehtävissä. Mä en nyt osaa sanoa, että onko tämä vakuuttava esitys kummaltakin vai onko kumpikin tehnyt kämmejä. Et sen verran niin kuin erikoista FIFA jopa ollaan tässä nähty. Oh, se on kyllä just näin. Nyt tullaan näkee Kossu tai Annisko Krombelta tätä. Mut siitä saa. Ai, kostautuuko? Menettää pallo ja nyt pitäisi kyllä maali tehdä. Se äskeinen kämmi oli paha, varsinkin kun Krompe pääsi siitä rokottamaan. Käytännössä olisi joka hyökkäyksestä saatava maali. Ja taisi lokkaantua väärää pelaaja, mutta ei Krompekaan tätä syöttöä saa. Saat tota omille ja jälleen kerran. Siis minkä takia Krompe pelaa näin? Miksi ei pelaa niinku Kossu? Mä luulen vaan ihan yksinkertaisesti siitä johtuu, että Ansino niin... Se on niin hyvä tuossa prässäämisessä verrattuna. Väitäksä, että Antsin on niin paljon parempi kuin Valdo Boy prässäämään? Kyllä mä voisin väittää. Ei mitään, kaikki kunnia Valdolle hänelle ja näin poispäin. Mutta kyllä mä sanoin, että Valdo Boy, tai siis tota Antsin on tuossa oikeasti yksi Suomen parhaista tuossa, että pystyy hienosti prässätä. Mut siis, upea viimeistely. Siis, upea viimeistely. Krompe olisi voittanut tämän pelin ajat sitten, mutta se antaa vielä niin kuin Ansinohe maalipaikka. Krompe voisi täysin jäädyttää ottelua, edes yrittää jäädyttää ottelua samalla lailla kuin Kossu, koska se mikä nähtiin, Krompe on ihan yhtä kokenut näissä majupeleissä kuin Kossu, ellei jopa kokeneempi e-futisliigan tuplavoittaja, niin miksi ei lähde sulattamaan peliä samalla tavalla kuin Kossu lähti? Edes yrittämään sitä. Mä luulen, että se on ehkä enemmän Krompen luonteista. Krompe ei oikein ole sen luonteinen. Hän pelaa reilusti aina. Vaikka siis tämä on FIFA, tässä pelataan isoista asioista, niin Krompe on semmoinen hyvä kaveri kaikille. Hän ei ole ikävä kellekään. Se on Krompe. Siis Krompe hienoa, että hän on mukava ihminen kaikille ihmisille. Ei FIFA ole mukavaa kenellekään. Ei olekaan, mutta se on Krompen luonne. Hän on vaan kaikille kiva. No okei, nyt lähti jäädyttää. Siinä Kossukin varmaan huutaa taustalla, että jäädytä peli. Mutta ei siinä onnistu. Nyt on kuitenkin. Krompe olisi pitänyt voittaa tämä ottelu ajat sitten. Mutta antaa kuitenkin Ansinolle vielä näitä maalintekopaikkoja. Kuten tuossa nähtiin, 5 minuuttia pelikellossa jäljellä. Ja okei, Ansino lähtee nyt isosti prässäämään ylhäältä päin. Mutta ei siis todellakaan ole niin vakuuttavan näköistä kuin Kossun pelaaminen. Että siellä niinku, jälleen kerran, nyt jos tästä tulee maaliin, mieti mikä jännitysottelu vielä tähän loppuun luvassa, koska Ansino pystyy yhdestäkin maalintekopaikasta luomaan mitä tahansa. Sitten mä teen Trivela ja kato mitä tapahtuu! Mikä Krompe? Okei. Mä olisin ottanut kyllä ehkä paussin tuohon ihan vaiheeseen. Sama mitä olisi voinut ottaa tästä. Mä ehkä paussin tuohon vaiheeseen. Time out! Hei, antakaa Krompelle vähän tilaa. Et se... Ei, älä mene sinne. Älä mene Krompe sinne. Nyt sä heität ylös. Älä laita tällaista ihan oikeasti. Kato, siellä on läpi. Siellä on slanta läpi. Mitä tapahtuu? Viimeinen peliminuutti. Älä laita tällaista. Et sä saa sinun laittaa. Älä laita tällaista. Mitä tapahtuu? Älä laita tällaista. Kyllä nämä ilmeet ehkä kertoo tästä. Älä laita tästä kaiken. Krompe johti ottelua 3-0. Ja kattokaa jätkien ilmeitä. Siis Krompe alkaa ihan just itkemään tuolla. Kato. Niin mäkin itkisin. No niin. Mä olin tossa niin. Mä olin lyönyt eka mun näytön rikki. Mä olin lyönyt mun ohjelmen rikki. Selkeä mä olin kävellyt ovesta ulos. Mutta se on syy, mikä toki mä en ole tuolla pelaamassa. Siis. Herran jeestas. Näissä lanitapahtumissa, näissä vaan on jotain. Näissä on jotain sitä taikaa, mutta nyt ei voi oikeasti, siis Krompe tietää, että Krompe on nyt kämmännyt pahan kerran. Hän tietää on. Se itse, se näkee näistä ilmeistä. Siellä ei jatka selvästikään, en tiedä onko nukkunut huonosti vai mikä homma, mutta siis Krompe johti peliä 3-0. Oliko se 10 minuuttia peliä jäljellä? Kyllä. Mutta just nyt kun mä vielä korjaan itse, eli Ansino on tässä prässässä pelaamissa, hän on aika hyvä. Ei se selitä tätä. Okei, Krompe sulaa, mutta kyllä se vaan, niin toi on Ansinon hyvyyttä myöskin samalla. Että hän pystyy tuolla prosentilla tekemään noista paikoista. Et toki okei, Krompe antaa vähän tota
siimaa tossa, mutta Anssilla kuitenkin käyttää tämän siiman hyödyksi. Ja en tiedä millaiset timeoutit näillä on tässä ottelun välissä, mutta nyt siis Grompe pitäisi niinku resetoida kaikki. Siis tämän jälkeen ei vaan siis, pystyykö enää pelaa FIFAa tämän jälkeen? Ei siis, tämä on mentaalisesti, nyt niinku oikeasti punnitaan toi Grompe mentaali. Ja koska siis jos en tiedä minkälainen psykologia tarvittaisi olla, mutta jos sä katot näitä Grompe-ilmeitä, niin jotain vikana tuossa on. Koska siis, niin, toi oli pahin sulami, mitä ollaan ehkä nähty ikinä Suomen niin kuin. Ei varinkaan Grompelta. Siis en valita, siis en ole ikinä nähnyt kyllä Grompelta tollasta, mutta niin kuin mä mainitsin, ei ole Anssin huono. Tai siis ei ole pelkästään Grompen huonoutta tässä, vaan myöskin Anssin hyvyyttä. Että hän pystyy näistä maalintekopaikoista myöskin tekemään oikeasti ne maalit. Koska tuossa on joku, laitetaan sut tai mut tuohon, niin ei olisi, vaikka Grompe olisi sulannut noin paikat meitä vastaan, niin me ei oltaisi tehty sitä maalia. Vaan kun Anssin on ammattimies, hän käyttää ne hyödyksi, hän tekee ne paikat ja hän näyttää, miksi hän on täällä top nelosessa. No erittäin, siis hyvät pointit kyllä sen mukaan, mutta siis kyllä tuossa nähtiin Grompen ilmeet, siis en tiedä, siis näitä ilmeitä kun katsoo, niin aikamoisen tempun täytyy Grompe nyt tehdä, että pääsee tähän peliin mukaan, koska siis 10 minuutissa virallinen SM-kisat FIFassa, välieräpaikat ja tollainen sulaminen, niin siis kyllä mä väitän, että nyt on etu on Anssinholla. Iso etu on Anssinholla. Jos näistä pelistä voisi lyödä vetoa tällä hetkellä, löysin kyllä kaiken Anssinholle. Kaikki kolikot kiinni Anssinholle. Siis katsotaan. Joka ikinen FIFA pointsi kolikko ja ihan siis kaikki mahdollinen. Koska sen verran ison tempun täytyy nyt Grompen tässä tehdä, että pääsee peliin mukaan. Että toi on mentaalisesti tosi raskasta ja Anssinho jälleen kerran pääsee laittaa pitkin. Pitääkö pallo kenttä? Näytti, että meni yli, mutta sai vielä pidetty ja Anssinho ottaa pallo. King Cantona. Pallo on saman tien vaihtoja tehty. Totta kai pelaajien kunnot on hiukan alaspäin. Varsinkin Anssinho on joutunut prässäämään tuohon loppuun kohden. Kyllä, ehdottomasti, että se voi olla semmoinen avaintekijä varsinkin tuossa loppulisäajalla, että jos on sinun puolet pelattu ihan punaisella energialla, niin se tulee näkyä aika monessa tilanteessa. Pelaajan fitnessä me ei valitettavasti nähdä, kun pelaajakamerat on siinä edessä. Jälleen kerran näytti, että pallo kävi ulkona. Ei kuitenkaan käynyt, ja kyllä Anssinho nyt pyörittää peliä todella hienon näköisesti. Stepoverit ja green timed vetoja vetää. Siis näitkö, mikä taklauksen Grompe otti siihen? Kyllä siinä oli aika monen isäntä paikalla tossa. Että todella turha taklaus, koska tosta olisi voinut ihan hyvin nähdä pilkun. Toki nyt se taklaus sitten aiheutti ton hienon blokin tuohon, mutta siis nyt nähdään kyllä siis poikkeuksellisen viihdyttävää FIFA. Ei voi muuta sanoa. Anssinho ottaa kulmapotkusta pallon taakse. Sergio Ramos hullitille nopeasti pallo liikkuu. Ja nyt ei ole Grompe päässyt kertaakaan tässä lisäajalla etenemään kohti tuonne Anssinhon maalia. Anssinho on välittömästi ottanut pallon Grompelta pois, mutta nyt pitää Grompe pidemmän aikaa palloa itsessään ja ihan ehkä tarkoituksellakin lähtee vähän rauhoittamaan ottelua. Sen verran traaginen sulaminen nähtiin tuohon varsinaisen pelin loppuun. Ja siellä on siinä, ei onko Grompelle enää mitään avaimia? Ei näytä siltä, että olisi. Tämä on kyllä paha. Kyllä me kuitenkin tiedetään se Grompen kokemus. Me tiedetään hänen semmoinen. Mutta Grompen kokemukset ei ollut mitään nähtävistä äsken, mutta nyt pääsee saman tien boksiin ja näitkö mikä maalivahdin liikuttaminen Anssinholta. Luki upeasti. Onko se päässyt Grompen korviin? Nyt näyttää siltä, että nyt on niinku Grompen psyyko on erityisen koetuksella tässä. Ja mieti, jos tästä vasta hyökkäyksestä käy Anssinho painamassa pelin itselleen eduksi. No, ei ainakaan suoraan tästä hyökkäyksestä. Siellä on ja lisäajan ensimmäinen osa jo pelattu umpeen, viimeinen hyökkäys, saa pidetty Anssinho pallon, stepoverit ja Pele laittaa kohti takaa kulmaa, nyt Kurtuakin herää, että siellä on peli tällä hetkellä käynnissä, Anssinho laittaa nopeasti pallon peliin ja ei saa toista kulmaa. Joo, se on itse asiassa ihan hieno lisäys EJL tuohon noin, että jos sä oot lisäajan pelannut jo, niin sä oot yhden erikoistilanteen pelaa vielä, mutta ei enää toista, vaikka se periaatteessa tilanne säilyy siellä. Niin toivottavasti ihan hieno lisäys, ettei tule lisäajan niin kuin 7 kulmaa enää putkeen, koska viime vuonna nähtiin niitä ja silloin se yleensä jostain 7. kerrasta, niin se yleensä menee maaliin. se on ihan totta. Huhhuh, kokonaistilanne 7-7. No niin, tulosveikkauksia chattiin. Siellä on vielä vika varttia pilkut maallisesti, niin no siis nyt mä haluan nähdä, mitä chattiä mieltä. Onko luotto enää Grompeja? Mä pistin jo kaikki mun FIFA-pointsit Anssinholle. Eli sulla oli 50 FIFA-pointsia? No siis joka ikinen niistä. En tiedä millä kertoa, mä mua ei kiinnosta, mutta siis nyt on pakko siis tollasen sulamisen jälkeen sä et voi ketään muuta syyttää kuin itseäsi. Sä et voi syyttää pelimekaniikkaa. Sä et voi syyttää ketään muuta kuin itseäsi. On ihan sama, miten vastustaja prässää. Sä et voi vikalla kympillä päästää 3 maaliin. Mitä mieltä mä oon? No, niin.
ei pitäisi pystyä. Mutta ei voida ei myöskään voida Ansinolta vielä yhtään mitään pois. No ei voida. Siis Ansin on pelannut erittäin. Siis Ansin on pelannut niin kuin pitääkin. Krompe ei ole pelannut niin kuin pitäisikin. Et kyllä se on nähty tämän ottelun edetessä. Nyt Krompe, niin kuin, täytyy vaan toistaa. Nyt vaatii Krompelta aikamoista temppua, aikamoista niin kuin mentaalia, että pystyy pitämään pakan kasassa. Ja tässä on vielä niin kuin, tässä on pilkut vielä edessä. Ansin otti Krompen läpi aina äsken pois. Aavisti oikeaan suuntaan. Et kyllä niin kuin, tässä on aikamoinen jännitysnäytelmä vielä edessä. Viimeinen 10 minuuttia tätä FIFA-ottelua jäljellä. Ja sen jälkeen sitten pilkut, jos ei kumpikaan herra tästä onnistu palloa pussiin laittamaan. Ja tässä näkyy, että Ansinho pystyy paineen alla pelaamaan. Oi, kun pelattiin upeasti. Ei ollut VVD-lonkerot. Ei ollut VVD-lonkerot tällä kertaa, mutta upeasti Krompe pelaa palloa kohti ylöspäin. Hyvä syöttö laitaan. Jälleen kerran Hakimi lähtee tuomaan palloa ylöspäin. Krompe pystyy vielä pyörittämään peliä. Ei ehkä ihan niin vakuuttavasti kuin pelin alussa, mutta sai lisäajalla jo yhden hienon maalintekopaikan. Nyt pelaa nopeasti. Upea puolustus Ansinholta. Ja nyt on Ansilta sitten paha pallon menetys. Ronaldinho laittaa Krompe! No okei, okay. Krompe lähtee. En mä tiedä mitä tässä tapahtuu. Siis Krompe olisi voinut tehdä, no niin. Siis äijä on kyllä hyvä jiksi, katsotaan nyt. Ei tiedä yhtään mitä. Kato! Kick off glitchi toimii, ei toimi. Okei, okay, en tiedä mikä jiksaus kenenkin suuntaan, mutta Krompe johtaa ja nähdäänkö sama mitä äsken. Sulaako Krompe? Nyt laittaa pitkä, nyt teillä on tänään tällaista. Kato! Okei, on jo saa osallistua. Voit ottaa vastaan, se on ihan sallittua. Ja Ansinho pitäisi toistaa sama temppu, mitä äsken sieltä syöttääkin. Hyvä palautus! Okei, se oli pienestä kiinni. En mä siis, miten nämä jätket pystyy tähän? En kyllä tiedä. Krompe jälleen ehkä on mennyt. Maksetaan. Näin maksetaan tästä. Siellä on menettäjä jälleen kerran. No niin, nyt pelaa Krompe hyvin. Johtoasemassa ihan tätä loppuakin kohde. Ronaldinho pitää palloa. Nyt vaan pitäisi juurikin näin. Sun pitäisi lähteä. Et sä ainakaan voi menettää sitä palloa. En tiedä mitä. Viimeinen minuutti. Ja antaako vielä viimeisen? Antaa vielä pallon menetyksen. Nytte Ansinho. Mika on ratkaisu. Pelaa pallon peleille. Viimeinen hyökkäys. Saako sen suoritettua? Saa! Mikä on tilanne? Ja siitä saa kurtua. Se on siinä. Krompe etenee finaali. Krompe etenee finaali millä tavalla? Siis Krompe olisi pitänyt hoitaa tämä ottelu moneen kertaan. Ja tässä on helpottuneen miehen kasvot. Siis toistaiseksi Krompe on niinku, se näyttää, että se alkaa ihan just itkemään tuolla. Nyt tiedä, onko onneen suru vai ahdistuksen kyyneliä. Krompe hoitaa vihdoin ja viidoin pelin itselleen, mutta aikamoisen niinku jännitysnäytelmän jälkeen. Aivan älytön. Tämä oli aivan älytön ottelu. Kyllä siis, mikä tunteiden vuoristorata? Siis kaikille. Ihan älytön matsia. Kyllä tuo on niinku silleen, Ansinho ilmeisestikin huomaa, että kuinka pettynyt on tuohon. Toi puolisanan comeback, en tiedä kuinka moni maailmassa pystyy tuollaisen comebackin tekemään Krompea vastaan. Ja silti onnistuu vielä häviämään tuommoista. Ihan pienistä jutuista kiinnihän toi oli. Hyvimpi. Olihan tässä siis, Krompella oli tilanteita sitten laittaa peli myöskin johtoon sen jälkeen, mutta siellä nähtiin Ansinho hienot maalivahdin liikuttelut. Ja siis siellä lähti vaikka ei mitään. Siis ei, tää ottelu kyllä. Tämä oli yksi maalis, mikä niin. No, en kyllä. No, niin. No, mutta hei, Krompelle nähtiin ihan samanlaisia sweatimaaleja, missä niinku tilanne oli jo kuihtunut kasaan. Mutta siis Krompe teki nämä hyökkäykset todella hienosti. Stepoverit, nopeat syötöt boksiin, ne toimi. Mutta siis kyllä varmasti pelaajat on tuolla ihan yhtä shokissa kuin mekin. On. Ja 56 penaltia Theo Hernandez. Ehkä toi oli ehkä ice cold. No, niin. Ice in the veins. Poppa-tyyli. Älytön matti, kyllä tossa, en mä tiedä. Siis tuntuu, että toi finaali ihan läpsyttely näitä jälkeen. Okei, meillä on bronssiottelu vielä välissä. Ja no meillä on bronssiottelu välissä, on best of ykkönen. Ties mitä siinä, tässäkin hieman erikoista animaatiot. Mutta siis me tullaan kohta näkemään Krompe haastattelu siellä muun muassa. Niin ihan mielenkiintoista kyllä päästä sitten kuulemaan, että mitä niin kuin jätkien päässä liikkuu. Koska siis sen verran, siis tossa oli, ei ole varmaan tällaista FIFA-ottelua nähty Suomessa kenessä ikinä ennen. En tiedä, onko nähty, mutta erottista. Vähän kasta pöksyt. Mutta finaaliparit on siis selvillä. Finaalissa tulee kohtaamaan Krompe ja Kossu. Ja sitten pronssipelissä toistensa kohtaavat Ansinho sekä Valdo Boy. Ja tässä nähdään yhteismaalin 7-8.
Huhhuh, ei voi kuin toistaa itseään, että ehkä nähtiin yksi viihdyttävimmistä, jännittävimmistä FIFA-otteluista, mitä Suomen skenessä ollaan tähän mennessä nähty. Ja yksi ottelu kapelimestareista, Krompe, saatu haastatteluun. Pystytkö sä edes puhua tuon ottelun jälkeen? No mä yritän parhaan. Siis mitä tuossa ottelussa niin kuin tapahtui? Ja on niin paljon tilanteita. Aloitetaan vaikka ihan alusta siinä, että Ansino lähti saman tien tekemään näitä first time läpisyöttejä. Joo, mä yritin lukea, mä tiesin, että tulee niitä, mä yritin lukea niitä ja mä luinkin aika hyvin, lähdin tekemään aikaisemmin juokseista, mutta se meni läpi silti ja ehkä mä olisin ottanut paremminkin, mutta olipa hirveä peli meikältä. No, mutta sen jälkeen sait pelihallintaa, pääsit 3-0 johtoon. Mitä sitten tapahtui? Sä johit 3-0 ottelua oli 10 minuuttia jäljellä. Prässäskö Ansinho niin hyvin vai mitä tapahtui? No sä olet viime aikoina vähän ehkä liikaa pattu FIFAa, mä oon tosi vaikea saada pää mukana, niin ensinnäkin, mä pitää laittaa niinku ultra defending päällä, mä otan ultra attacking, eli mulla ei pressuri vaikut päällä alussa. Vaikka mä tein maalin sillä, mutta ei siinä, mutta sen jälkeen annoin pallon sille koko ajan, vaan tietysti tekee maaleja, kun sulla on kaikki pelaajat hyökkäämässä, mutta no, mä ei ole pää mukana, niin se on, toi on tulossa. Siinä Kossu sanoi aikaisemmassa haastattelussa, että sä oot tänään ehkä pelannut hieman väsyneesti. Sä et ollut tänään parhaimmillaan vai? En. Ja muutenkin, niin kuin sanoin, liikaa paltu FIFAa viime aikoina, kun on ollut turnauksia paljon, näitä rivashommaa, maajoukkuehommaa ja sitten pieni flunssa tähän päälle vielä, niin kuin silmäpussista näkee, niin unikaa parasta on ja ei ole pää mukana. Mut sä kuitenkin hoidit ottelun kotiin, siis mitä tässä puhuttiin studiossa aikaisemmin, niin tollaisen sulamisen jälkeen, niin se vaatii aika paljon, että sä oot itses kasaan. Niin miten sä tulit siihen peliin mukaan? Teit vielä, sä sait niin kuin huipputilanteet sen jälkeen. No pakko sanoa, että kiitos ensinnäkin Kossulle. Se rauhoitteli aika hyvin mua ja antoi hyvät vinkit, että nyt peli on 0-0 hommallakaan alusta. Ja varmaan aika lailla rutiinilla ja kokemuksella ne tiukkoja pelejä voitetaan. Ja mä mun mielestä olin parempi loppuksi koko pelin lukuun ottamatta niitä mun tyhmiä mokia siinä lopussa. Mutta Kossulle iso kiitos ja rutiini. Sä kohtaat Kossun tuossa finaaliottelussa. Mä en lähde siitä kyselemään vielä mitään. Koska tuollaisen ottelun jälkeen niin varmaan vaatii hiukan itseltäkin, että saa pään takaisin siihen, mutta kumpi lähtee tuohon pronssiotteluun? Kumpi sun mielestä vie? Ansinho vai Valdaboy? No rehellisesti alkulohkon perustelussa pitäisi vaikka, että Ansinho voittaa. Ja, Valdaboy on tosi hyvä hyökkäävä, mutta se puolustus ei välttämättä ole se vahvi. Ja Ansinho taas se on vähän kokonaisvaltaisempi pelaaja, niin mä veikkaan, että Ansinho voittaa. Okei, sulla on tässä vielä noin tunti aikaa ennen finaalia. Mitäs teet tämän tunnin? Miten sä otit kasaan? Mä en tiedä, pitää varmaan ottaa päiväunet ottaa tai jotain, en mä tiedä. Pitää varmaan vaan ottaa rennoista ja yrittää nollaa toi äskeinen loppuhetken sokeaminen niin sanotusti, mutta no, ottaa rennosti. No, oli asia miten oli, niin kiitoksia näistä jännitysnäytelmistä, ei muuta kuin tsemppii tulevaan finaaliin. Kiitos. Eli tänään vielä on meillä edessä pronssipeli sekä finaali. Sitä ennen käydään ihan lyhyellä katkolla ja palataan ihan just takaisin jännitysnäytelmiin.
okei, näiden huippujärjettävien välijärjen jälkeen ollaan päästy, me ensinnäkin palautuu, siellä on Krompe tällä hetkellä, en tiedä mitä Jippo Konstein tekemästä pääsee itse palautumaan, mutta nyt on siis edessä ne isoimmat pelit, pronssiottelu sekä finaali, ja jos yhtään pelit jatkuu samanlaisina, mä en tiedä miten mä kestän, mutta mä en myöskään tiedä miten noi meidän pelaajat kestää loppuun asti. No joo, kyllä se näin on, että aika hurlum hei pallo oli varsinkin tuo äskeisen pelin lopetus tossa, ja kyllä mentiin tunteiden, onti vähän iloa ja surua ja kaiken näköistä, mutta se on tällainen hienous, että se on että totta. Kivoja pelejä on ollut kuitenkin kaksi semifinaalin takana, nyt tullaan seuraavaksi pelaamaan niistä oikeista mitaleista ja rahapalkinnoista tässä vaiheessa. Ja kyllä mä sanon, että piidot varmasti vielä paranee tässä. No, en tiedä, miten tästä voi enää parantua, ainakaan jännityksen puolesta, mutta sen verran hienoja oli nuo näytökset tuossa. Toivotaan totta kai, että pelit jatkuu yhtä intensiivisinä, ja siis Ansinho tässä juuri kuvissa äsken oli mukana tuossa Krompen kanssa aikamoisessa thrillerissä, ja nyt pääsee sitten myöskin, tai joutuu saman tien jatkamaan, ja välittömästi lähtee ottelu sieltä myöskin alkamaan, eli pronssiottelu, vastakkain Ansinho sekä Valdopo, ja täytyy muistaa, että nämä jätkät hän pelasi SJK:n paidassa e-futisliigaa, eli hyvin läheiset kaverukset, varmasti tietävät toistensa taktiikat, varmasti ovat pelanneet aika paljon yhdessä näitä otteluita, ja nyt kuitenkin pronssipeli, tässä on ihan rahaakin pelissä. On, ja viime myön kaverit kuitenkin nukkunut saman kato alla, niin kyllä, kaverit tuntee hyvin toisensa, ja on and off the pitch, eli kentällä sen kentän ulkopuolella, että hienot velekset vastakkain tässä näin, ja nyt me tullaan näkemään aika viitettävä jalkapallo-ottelu tässä, nimittäin meidän lemppari King Karim Benzema tullaan näkemään ilmeisesti jommankumman herrasmiehen joukkueessa. Oho, oliko tämä lupaus jommankumman? Tämä oli kyllä lupaus, ja siellä katsotaan nyt sitten kumpi näistä herrasmiehistä on, mutta kyllä siellä itse asiassa löytyy. Ansinho pelaa siis tummasinissa, hänellä nyt ei näytä ainakaan Kim Benzemaa näkyvän kentällä. Ansinho siis sinisessä, Valdeboy valkoisessa samantien keskityössä ja heti ensimmäistä hyökkäyksestä. Ansinho jatkaa siitä, mihin Krompen kanssa jäi. Aika se oli väärät asetukset sen takia. No juu. No ehkä vähän, jos on väärät asetukset. Voi harmittaa, mutta tästä ei voi syyttää kuin itseään, jos on niin. Mä en tiedä. Niin, en tiedä. Kaverit ei noin niin tuskin enää uudelleen tuota alkuun, mutta se oli aika nopea. Se oli aika nopea startti tuohon välittömästi. Heti eka hyökkäys sekä tilanne, eka veto maalia päin ja saman tien painaa Ansinho pelin 1-0. Ja Valdopoilla sieltä löytyy King Karim. Toivotaan, että hänet tulee niitä näyttöjä. Toivottavasti et ole käynyt ainakaan pakottamassa kaveria. Ei, kun se oli, koska hän on kuunnellut mun juttuja, mä tiedän tästä pelistä aika paljon, niin jos Valdo haluaa voittaa tänään, niin King Karim Benzema on syy. Laina kautta Hakimi, sieltä, keskitys. Okei. Okay. Siinä jää King Karim Hakimi-nimisen rekan alle. Ei kyllä pääse siinä haastamaan millään tasolla tuota ottelua. Paha pallon menetys. Ansinho ja Valdo Boy saman tien pallo ylöspäin. Karim! Ärsy! Karim! Onko Karim? Ei ole Karim, mutta tekee maali. Ei, mutta Valdo Boysta. Kannustaksen Valdo Boyta vai King Karimia? King Karimi. Aivan. Mä sytyn isosti. Mut hei, 1-1. Huhu. No, siis heti kun Vallolla on oikeat asetukset tuossa kentällä, tai ohjaimessa, niin tapahtuu hienoja asioita. Siis peli jatkuu siitä, mihin jäi välierien jälkeen. Huipputrillereitä on tänään nähty ja tullaan edelleen näemmä myöskin näkemään. Eli kyse siis pronssiottelu täpeltä BO ykkösenä, eli ei tulla näkemään useampaa ottelua. Tässä onnistuu erittäin hyvä syöttö Valdo Boylta ja Benzemaa. Saman tien pallon menetys. Hei, kulmapotku sai joukkueelle. Ei mennä tähän. Okay, no niin. Mutta hei, toinen myöskin uusi herra tuo lähti Valdo Boyn tuolle kokoompaan, nimittäin Vidic. Aivan, Vidic on otettu. Ja siitä tulee Brettaimet veto, mutta saa sitä ripareista sitten pallo itselleen. Siinä oli jälleen, Ansinolla ei ole kyllä pelimekaniikka ollut hänen puolella tänään. Sen verran useita noita Krompe-maaleja. Krompe teki hänelle noita vippimaaleja. Toki pääsi itsekin rokottamaan näistä. Mutta siis BO1, yksi peli ratkaisee näiden kahden herrasmiehen välillä. Kyseessä pronssiottelu, eli tämän ottelun voittaja nappaa kolmossijoituksen virallisissa FIFAn SM-kisoissa. Kolmas paikka oikeuttaa 300€ voittopottiin, ja jos sitten neljänneksi jäät, niin siitäkin saat 150. Mutta eli 150 ottelu kyseessä, eli panosta myöskin tässä ottelussa on. On se kyllä. Sillä vaikka vähän FIFA-pakkoja tai sitten yhden illan tuolla ravintola maailmassa, niin kyllä. Mä luulen, että molemmille kyllä kelpaa toi.
Mä veikkaan, että FIFA-pakkoihin, ihan niin kuin suoraan. Siis gold, premium gold-pakkoihin lähtee kaikki. En mä kyllä oikeastaan usko, että kun Team of the Year promokin on mennyt jo, niin en tiedä, onko siellä enää ennen syytä laittaa rahaa peliin tässä vaiheessa FIFA. Kaikilla on noita loan-kortteja, koska niillä pelataan kuitenkin kilpailut ja turnaukset noilla loan. Erittäin hyvä pointti. Niin, totta, mä laittaisin. No sä laittaisit, joo, se on kyllä. Mulla ei ole ehkä samanlaista tiimiä kuin näillä herroilla. Toki, ja sitten kun FGS-pelejä on sinullakin siellä edessä on, niin siellähän loan-kortit. Ja nyt pääsee siitä laukomaan R9:llä. Valtapoi on kyllä aloittanut erittäin pirteästi myöskin tämän ottelun. Ei lähte kumartelemaan entistä joukkuekaveri Ansinhoa kyllä ollenkaan. Saman tien lähtee myöskin Finesseä Valtapoilta. Ja ennen tätä turnauksen alkua niin ehkä hieman puhuttiin näistä ennakkosuosikeista ja Valdeboy ehkä oli sinne ränkätty näistä kavereista heikommaksi, mutta kyllä siis erittäin hyviä otteita myöskin Valdeboylta nähty tänään. Niin. On ehdottomasti, että kyllähän siis alussa oli tosi pirteä Kossu vastaan ja siinä nähtiin, että olisi voinut hyvä haastaa Kossu vähän paremmin. Toki lopussa niin ei ehkä riittänyt ihan täysin tänään pelikunta, mutta on ollut pirteä tässäkin alussa. Ja Ansinholta nähtiin siellä Krompea vastaan todella paljon näitä first time läpi syöttöjä. Sen myöskin Krompe sanoi, että tiesi ennen ottelu, mutta ei vaan pystynyt niitä pitämään. Ja tässäkin nähdään erittäin hyvää samanlaista toimittamista Ansinholta. Toki tähän ottelun alkuun ei ole samanlailla nähty näitä läpi syöttöjä. Nyt lähtee keskitys, ei onnistu ihan sinne boksiin palloa toimittamaan Valdeboylta nopeaa. Hyökkäämistä ylöspäin. Ja nyt on sun kinkarin. Pallossa etenee kohti boksia. Hyvä ball rolli ja buffer shotti. Ei ole vielä kertaakaan tätä nähty tänään. Ei onnistu. Samantien Valdeboy. Tässä nopea syöttöä Rysille ja siitä samantien laukaus kyllä blokataan. Ja Ansinho pääsee pitämään palloa. Kolmasosa ottelua on jo pelattu ja edelleen toistan itseäni. Tää ottelu on best of ykkönen eli yhdestä poikkea. Nyt hyvä syöttö. Upea ja sama tie Chipillä laittaa Ansinho. Sama tie kun pääs sanomaan, ettei ole läpisyöttö Ansinholta nähty ihan samalla tavalla kuin Grompea vastaan, niin erittäin hieno läpisyöttö jälleen kerran. Oli siis uskomattomaan helposti. Siis taas helpon näköinen maali, mutta toi on aika perus Ansinho, että pystyy saa sen näyttää helpolta. Vielä ei ole sunkin Karim toimittanut. Saa nähdä toimittaa, kun Valdeboy kuitenkin erittäin pirteästi tämänkin ottelun pelannut. Ja Valdeboy jälleen kerran hyökkää hakee Hakimin mukaan. Hyvä keskitys ja siitä green timed puskua. Rysillä ei kuitenkaan tässä onnistu. Ja Ansinho saman tien hyvä pallon riisto Valdeboylta. Siellä on puolustuslinja hieman ylhäällä. Ja lähtee saman tien syöttämään. King Karim ei saa palloa itselleen haltuun. Ja saman tien lähtee jälleen kerran Ansinho. Ansinho on kyllä vaarallinen näissä läpisyötöissä. Mutta Krompe ties sen. Ja nyt viimeistään me ja kotikatsomoissakin tämä asia tiedetään. Hyvä syöttö. Valdeboylta taitaa olla paitsi. Ei ole paitsi. On hyvä. Ei saa siitä kuitenkaan. Pallo vaihtaa jälleen omistajaa. On siis jotenkin. Siis jotain tässä nyt on. On ei. Musta tuntuu, että kun molemmat on hävinnyt tuon semifinaaliin, niin kumpikaan oikein. Sanotaan, että noin pienet. Ei anna parasta. Ei anna ehkä parasta enää tässä vaiheessa. Molemmat on niin hyviä kavereita toisille. Molemmat preppas tuossa semifinaalissa toisiinsa. Niitä pelaa vastakkain. Niin se on oikein se on vähän mentaalistikin haastavaa pelaa niin kuin hyvän kaveri vastaan. Eli molemmat tietää omat jipot ja oman pelin ja vihun pelityyliä ja näin poispäin, niin se on aika haastavaa. Ja saman tien Ansinho laittaa hyvä kikka. Zlatanilta ei saa siitä jalkaa vapaaksi. Ja viidistys tottahan tosiaan siellä tälläkin hetkellä teki ton pallon riiston. Peli kahteen. Ensimmäinen puolisko tätä ottelua piakkoin ohitse. Viimeinen hyökkäys taitaa. No on siinä vielä kellossa jonkin aikaa ja sen saa Ansinho itselleen laidassa tilaa. On sinne ei vielä lähde puolen vaihtoa eikä lähde vieläkään pitää sen siellä oikealla, mistä on niin moneen kertaan hyökännyt. Ja nyt lisäaika ensimmäisen puoliskolla Ansinhoin viimeinen hyökkäys. R9 vetää, ei saa tästä kuitenkaan vetoa maalia kohti. Ja nyt viimeinen tilanne, kulma potku. Tästä ei toista kulma potku voi tulla, se on nähty tänään jo useampaan kertaan. Mitä keksii Ansinho? Ja vielä kannattakaan edes vaarallista kulmapotkua nähty. Nyt hakee siihen etutolpalle. Van de Saar ei saa palloa haltuun. Ja siitä Valdeboy laittaa pallon rajoista yli. Ja peli 2-2. Ensimmäinen puolisko pelattu. 2-2 viidettävä ollut, mutta kaikki maalit on pittelin tullut kuitenkin omista puolustuspään virheistä. Kaveri on lukenut aika hyvin, mutta ei kummikaan ei pysty tällä hetkellä ilmeisesti antaa parastaan ehkä tosta enää. Ja toki tää on viihdyttävä katsojille ja meille. Kyllä siinä näkyy ehkä vähän se, että ei ehkä keskittyminen ihan samalla tavalla noiden alkuvälierän jännittävien tappioiden jälkeen
ole. Mutta täytyy edelleen muistaa, että kuitenkin tässäkin 150 peli, että voittaja tienaa sen 150 enemmän kuin kaveri. Totta kai en tiedä, laittaako sitten palamaan illalla ristiin rastiin kyseiset palkintorahat, mutta ei samanlaisia tunnepurkauksia nähdä kuin siinä välieräotteluissa. Toki tätä ottelua vielä toinen puolisko jäljellä, best of ykkönen, mitä vaan voi tässä tapahtua. Mutta ihan yhtä viihdyttävää tämä kyllä on ollut, vaikkei ihan ehkä ei niin laadukasta kuin aikaisemmat pelit. Joo, ei tässä ehkä semmoinen niinku full focus mode on kummallakaan ollut päältä. Enemmän on menty vähän niinku tää on semmoista viikendeliä kuin neppailua tällä hetkellä. Me vähän pellaillaan tässä näin kavereiden kesken ja näin poispäin. Mutta oho, ja pallon menetyksiä kuitenkin jälleen kerran. Sieltä pääsee Ansinho lähestymään kohti maalia. Hyvät ballrollit. Mika on ratkaisu ja pääsee. Okei. Okei. Tottyy Messi kiertää siinä ovelasti Van de Saarin. Aikamoinen taidon näyte myöskin Ansinholta. En tiedä, mitä siinä oikein tapahtui. Nyt oli pelimekaniikat sitten Ansinhon puolella, kun Krompea vastaan ei siinä alussa selvästikään ollut. Ja nyt jälleen kerran Valdo Boy tappio asemassa. Mitä keksii? Nyt kuitenkin Ansinho pääsee hyökkäämään. Valdo Boylta hyvä katko tähän väliin. Ja yrittää siinä läpi syöttöä Ansinhon tyyliin. Ei kuitenkaan Valdo Boy tässä onnistu. Saa laidasta tilaa jälleen kerran Hakimin avulla. Boksissa tila on. Sinne pallo pelataan ja ei pääse kinkari, mutta paluu pallosta Green Diamond veto. Okei, okay, siis coast to coast footballia. On, nyt mennään kyllä päästä päähän kovaa ja on taidokasta. Hienoja tilanteet koko ajan jatkuvasti. Ansinho pallo hallinnalla jälleen kerran oikealla tilaa on. Sinne pallo myöskin pelataan kohti kulmalippua. Krompe tyyliin ei kuitenkaan lähde, vaan nyt lähteekö Ansinho rauhoittamaan ottelua tässä vaiheessa? No vielä mitä lähtee vielä siellä saksalaista keskitystä hakemaan. Siinä onnistuu. Nyt ei kuitenkaan Hulit ihan yhtä näppärästi kierrä Van de Saaria kuin Messi tuossa aivan hetki sitten. Ja Valdo Boy samanlaista kikkaa kuin Ansinho konsonaan. Mbappé pääsee laukomaan. Mutta taitaa siinä hieman Ansinhokin aavistaa tämän tilan. Nyt on paikkoja riittää. Huhhuh, mitä peliä. Onhan tässä siis Tansilla on tuossa maalinvaiheen liikutuksessa, hän on niinku yksi parhaista, että esimerkiksi Krombeekin vastaan nähtiin pari kertaa, niin hän otti todella hyvän tontin pois. Ja tossakin taas Valdo haki Mbappen hyvin takatolpalle, mutta hienosti liikutti Tansilla tuota maalivahtia ja sai sitä kautta maalin estettyä. Valdo voi valkoisissa yhden maalin takaa ajo asemassa, ottelu 3-2 paha pallon menetys. Valdo voi pääsee tästä, saako? Tilanne ei ole paitsi on R9, ja nyt mitä tapahtuu? Jälleen kerran. Van der Saari. Huhhuh. Van der Saari on ollut tänään kyllä man of the match. En tiedä, mitä nämä jätkät finaalikaverit katsoo, kun tätä ottelua. Siinä Van der Saari kannattaisi ehdottomasti tolppien väliin laittaa. Sen verran hienoja torjuntoja ollut, ja kyllä on Valdovoilla ollut näitä tilanteita laittaa pelitasoihin. Ei ole maistunut, ja yleensä Fifassa, niin kuin tuossa aikaisemmin nähtiin, jos et itse tee, niin kaveri tekee. Tekeekö Ansinho seuraava? No, ei ainakaan seuraavasta hyökkäyksestä, tai no, saa vielä pallon itselleen siitä takaisin. Ja lähtee aavistuksen rauhoittamaan peliä. No, eipä lähdekään, sama tien yrittää toimittaa palloa kohti boksiin. Valdo Boy, hyvä riisto jälleen kerran. Siellä tulee taustalta juoksuja. Kivasti pomppii takaisin. Pallo on pyöreä ja se pomppii. Ja tällä hetkellä se pomppii Valdo Boyn hyväksi. Kiikarim! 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 Se on siinä. Emme siis mitään tähän voi enää keksiä. Kiikarim tasoittaa. Tää on suoraan rapsu teikäläisen niin kuin tää on mun toiveunelma. Toiveunelma voi sanoa näin, että Tää on suoraan sun FIFA-fetisseistä. Kinkarim, Green Timer, pusku kohti takatolppaa. Ihan käsittämättömän maaleja. Jatkuvaa syötellä. Kupikaan ei johtanut kahdella maalilla. Jatkuvasti jätkät vuorotelle tekee käytännössä näitä maaleja. Ja siis, näissä lanitapahtumissa, näissä on vain sitä jotain. On, tässä on kiimaa. Tässä on kiimaa. Lanin kiima on, se toi hiki, mikä tuolla haisee tuolla huoneessa, niin sekin on se vähän niin kuin käsin kosketeltavissa. Se testosteronin määrä. On. Kasvaa pelkät hauikset haistelemalla sitä ilmaa. Ja nyt yrittää saman tien kick-off glitchiä. Ansinho ei siinä onnistu. Peli 3-3. 2/3 ottelua pelattu ja jälleen kerran toistan itseäni. Peli on siis best of ykkönen. Eli tämä ottelu ratkaisee virallisen FIFA SM-kisojen pronssi
mitalistin. Ja jos ei varsinaisen peliajalla voittajaa nähdä, niin sitten mennään suoraan jatkoajalle sekä siitä mahdolliseen rangaistuspotkukilpailuun. Mutta sinne on vielä pitkä matka. Tätäkin varsinaista peliaikaa on parikymmentä minuuttia jäljellä. Jos yhtään käsikirja etenee kuten aikaisemmin, niin maaleja tullaan vielä näkemään, mutta tästä ei nähdä. Ihan käsittämätöntä. On ihan siis sairasta minkälaisia paikkoja jälleen kerran, mutta ei maalin teko on tässä vähän. Siis, vaikka ollaan nähty 6 maalia jo, niin musta tuntuu, että se on aika vähän näihin paikkoihin verrattuna. Mut siis pallon menetyksiä, niitä on tullut vähintään yhtä paljon kuin maaleja. Virheistä on rokotettu kyllä aikamoiseen tahtiin. Sitten hyvät hiiltyhiilit hulittiin! Ja sieltä se tulee! Just kun päästään sanomasta, niin sieltä se tulee. Kunhan Kinkari Benzema lähde vaihtaa. Sieltä tulee Casemiro kentällä ilmeisesti. Eikä tuu. Siellä Valdo laittaa ehkä, sanotaan, vähän ehkä. Et sä nyt ei ole Casemiro kentällä? Ei, en tiedä onko, mutta se on ainakin penki. Siellä on Teemu Pukki myöskin, jos näet tuossa penkillä, niin... Siellä on. Okei, eikö Valdo voi ole Manu-fani kuitenkin? On. Se ehkä selittää. Siis, siellä oli Casemiro Valdon omasta tahdosta, Teemu Pukki sekä Karin Benzema minun tahdosta. Että, eli jos Valdo häviää, niin voitte syyttää minua. Jos Valdo voittaa, niin voitte kiittää minua. Virheistä on kyllä rokotettu. Tähän menee. Nyt Krompela kävi aikamoista lapsukseksi. Siellä oli väärät taktiikat päällä. Siinä on kyllä sellainen virhe, mitä ei tällä tasolla pitäisi nähdä. Toivotaan toki, että nyt Valdopoilla, tai siis Sinholla ei ole samaa virhettä käynnissä, että taktiikat olisivat kohdillaan. Sinho johtaa siis ottelua 4-3. Viimeinen kymppi lähtee ihan piakkoin käyntiin. Ja niin kuin tuossa mainitsin, niin kyllähän siis maaleja on odotettavissa vielä tämänkin pelin jälkeen. Samantien keskitys lähtee Valdopoilta kohti boksia. Siinä ei tämä kyseinen kikka onnistunut, ja Ansinho. Nyt nähdään sitten, osaako Ansinho tappaa peliä aavistuksen tehokkaammin kuin Krompe. No, ei ainakaan tämän perusteella. Valdoboy saa tästä tilaisuuden. Hyvät kikat. Pele pitää palloa, mutta siinä hyvää puolustusta myöskin Ansinholta. Ansinho ei lähde hieromaan, vaan lähtee saman tien jatkamaan tätä, mitä on tänään koko päivän tehnyt. Mbappéllä laidassa. Pääseekö maalinteko paikkaan? Hyvät kikat tällä hetkellä, mutta hienosti Valdoboy tämän tilanteen puolustaa, mutta siinä saa Cantona pidettyä vielä pallon itsellään. Ja jatkuvasti hiuskaaran varassa on toi pallon menetys kyllä molemmilla pelaajilla. Et sen verran nopeita reagointeja kyllä vaatii molemmilta, ei tässä pysy mukana. Ja siis niin kuin tuossa ihan alkuun sanoit, niin nämä tasoerot, ne on hyvin, hyvin pienet. On, ne on tosi pienet marginaalit tässä, ja kuka vaan voi voittaa käytössä kenet vaan näistä herrasta. Pienistä pompustahan on aika monet maalit kuitenkin ollut kiinni, mutta... Ansinho. Nyt on Valdo voi nostaa sen verran prässiä. Ohohoi! Pikku pulkka tähän väliin. Valdopoilta ja saa saman tien pallon takaisin itselleen. Ja siellä on selvästikin Valdo voi nostanut tätä hyökkäystä. Ei saa pidettyä palloa itsellä. Ansinho saa pallon. Pitää myöskin viedään nyt. Ja käytännössä nyt, viimeistä. Pystyy pelaamaan loppuun fiksusti Ansinho, niin kyllähän nyt Ansinho pitäisi lähteä peruuttamaan tässä tilanteessa. Ei saa antaa sitä pallon menetystä. No, sen antaa vielä, mutta ehtiikö? Se on siinä, se on viimeistä. Lähtee kisuttelemaan vielä, mutta se on siinä. Se on siinä. Ansin ottaa mestaruuden ja pronssimitali etenee Ansinon matkassa. Onnittelut! Se oli hieno ottelu. 7 maalit nähtiin tuossa noin yhteensä ja tiukkaakin tiukempi matsi oli tuossa kyseessä. Ja ei voi missään nimessä sanoa, että Ansin ei olisi ansainnut tuota pronssimitalia. Ei siis ihan todella jännittävä ottelu, ja on todella jännittävä ottelu kaikki, mitä tänään nähty, mutta tiukan kamppailun jälkeen, virallisten FIFAn SM-kisojen jälkeen Ansinho kruunataan pronssimitalilla, ja niin kuin sanoit, ihan täysin ansaittua, mutta ei se helpolla kyllä tullut. Ei, kyllä siinä oli Valdollakin omat paikkansa tossa, ja esimerkiksi oliko toisen puolen aika alkuun, niin Valdolla oli kaksi todella hyvää sellaista puolittaista läpäriä, ja Ansinhokin Van der Saar liutti oikeaan aikaan oikeaan paikkaan ja saatiin ne molemmat tilanteet sillä kuuditettua kasaan, mutta oli hieno bronssittelu. Ja mitä ikinä tässä jatkoi nyt tuo tullessa, niin mä en kyllä aina yllättynyt yhtään mistään. Siis välierät aivan siis käsittämätöntä draamaa sekä siellä Ansinhon ja Krompen välillä että sitten Kossun ja Valdoboy, mutta sama jatku myös tässä bronssipelissä, että kumpikaan herrasmiestä ei ollut niskan päällä, että todella viihdyttävä ottelu. Oli ehdottomasti, kyllä mä nautin kyllä koko rahan edestä tästä, että
Et hieno jalkapallo on tossa. Mä toivon, että kotikattomuus jokin on jokun henkilö tai pelaajista on saanut myöskin tai oppeja näistä. Et kyllä siellä on niin paljon kick-off-glitsejä ja kulmakuvioita ja kaikennäköistä muuta, mitä kaikki ollaan nähty tänään. Toivottavasti jotkut on hyötynyt myöskin tästä ja näistä hetkistä. 3/4 päivän otteluista takana. Tässä juuri ratkaistiin siis pronssimitalin voittaja ja voittajaksehän kruunattiin Anzinho. Vielä on finaali meillä jäljellä sitä ennen kasa haastattelu. Ensimmäisenä tänne lauteelle astuu pronssimitalisti virallisista FIFAn SM-kisoista. Anzinho, onneksi olkoon. Kiitos. Miten siis pakko palata yksi matsi taaksepäin Krompeen vastaan, mitä siinä oikein tapahtuu? Jaa, en ole varmaan ikinä tuollaista floatilla saanut päälle ja sitten varmaan Krompe siitä sanokin, mutta kuulin kun coachi huusi sieltä, että sulla on ultra-attackin päällä ja mä kuulin sen, mutta Krompe itse ei, niin sitten siitä sai vaan jonkun ihan uskomattoman driveen ja toki siinä vastustaja antoi aika paljon eteen, mutta en tiedä. Ehkä en ole varmaan kyllä tuommoista matsia ikinä pelannut, enkä tule pelaamaan. Ei, eikä siis kyllä täällä selostamassakaan tuollaista matsia ole päästy ennen todistamaan, että miten tuollaisen matsin jälkeen, miten sä onnistuit kerää itsesi ja vielä pääsit niinku pelaamaan omalla tasolla Valdopoita vastaan pronssiottelussa? No, varmaan molemmat veti aika lailla autopilotilla ton vikan, että aika moti nollissa ja hyviä kavereita ollaan, niin vähän se oli semmoista neppailua, mutta tällä kertaa meni näin. Mitkä oli ne avaimet? Millä avaimilla sä pääsit ihan tänne pronssipeliin ja voitit sen? Oliko ne ainakin läpi syöttö ja veskan liikuttelu, on ne näky sellaisen, mitä sä oot selvästikin harjoitellut? Mitkä oli ne, että minkä takia sä ansaisit sen pronssimitalin? No kyllä mä sanoisin, että mä olin koko päivänä, tai varsinkin näissä pudotuspeleissä olin tosi hyvä noissa. Ihan lähetin koko ajan pelaajia pystyyn ja Krompea vastaan toimi tosi hyvin ja Valdoa vastaan käytiin ehkä vähän liian vähänkin niitä, mutta sillä sai luotua aika hyvin tilaa tuonne kentälle ja aika usein sain suoraan pelattua sen läpi syötönkin siitä, niin toki toi veskan liikuttelu tässä pronssipelissä ehkä auttoi mua, että oli siitä ehkä jotain hyötyä. No, mutta kuitenkin pronssimitali, sen kanssa pääsit täältä kotiin tänään lähteä. Meillä on vielä finaali edessä, jossa siis Krompe ja Kossu kohtaavat, niin mitkä on sun ennakot tuohon finaalipeliin? No toivon, että jatkuu päivä teema, isomaallisia pelejä, mutta kyllä mä sanoisin, että en tiedä mitä Krompe osaa tai pystyy kasaamaan itseasiassa tuosta tämän päivän välierästä, mutta sanoisin, että Kossu ehkä pienimuotoinen ennakkosuosikki. Kuitenkin siis pitää muistaa se, että Kossu ja Krompekin hyviä ystäviä. He on pelannut pitkään maajoukkueessa yhdessä näitä otteluita. Miten se tulee näkyy tuossa finaalissa? No en usko, että mitenkään. Ne on kuitenkin, kyseessä kuitenkin SM-finaali ja molemmat on pelannut isoja pelejä urallaan, niin en usko, molemmat haluaa voittaa. Tuossa vaiheessa ei ole kyllä kaverisuhteella enää mitään väliä. Asia kunnossa ja kiitoksia haastattelusta ja oikein paljon onnea pronssimitalivoitosta. Kiitos paljon. Tätä ennen finaali vielä meillä edessä, käydään sitä ennen lyhyellä katkolla ja sen jälkeen jatkuu finaaliottelu.
aikamoista draamaa nähty virallisissa FIFAn SM-kisoissa. Välierät ja pronssiottelu. Toinen toista jännittävämpiä ja meillä on vielä yksi. Se kaikista hienoin ottelu oli finaali jäljellä. Kyllä, juurikin näin. Tätä on koko päivä odotettu aika pitkään itse asiassa karsinnoista alkaen, että kuka päästään kruunaamaan virallisesti Suomen parhaaksi FIFA-pelaajaksi. Että tässä on aika paljon pitkin vuotta tästä jauhettu Twitch-säteissä ympäri eri striimaat-säteissä. Kuka on Suomen parhaat, niin tänään me tullaan näkemään, että onko se Kossu vai Krompe. Ja Ansinohan siellä jo pronssimitali itselleen sai, ja siellä Kossu sekä Krompe finaalissa vastakkain. Ja kuten ollaan puhuttu näissä LAN-tapahtumissa, näissä on sitä jotain huikeaa. Sen verran niin kuin näkee noista jätkistä, että sen verran tunteella tuolla pelaa. Ja tässä ei siis ole kaikki LAN-tapahtumat Suomen FIFA-skenessä. Meillä on vielä tulossa Suomen kappi, johon ilmoittautuminen alkaa ensi viikolla. Ja siihen voi kuka tahansa. Sä siellä ruudun takana pystyt ilmoittautumaan, jos vaan FIFA-kapula pysyy kädessä. Eli ensi viikolla alkaa ilmoittautuminen. Se, mitä sun täytyy tehdä, on se, että sä löydät itsellesi vähintään yhden kaverin, eli jonkun toisen, joka osaa FIFAa pelata. Ja sen jälkeen sun täytyy etsiä itsellesi joukkue. Ja sun ei tarvitse olla sen joukkueen jäsen, sun ei tarvitse pelata fudista tämän joukkueen pelipaidoilla. Mutta tämän joukkueen täytyy siis olla joku rekisteröity Suomen Palloliiton joukkue. Ja siis etit kaverin, ilmoitatte vaikka paikalliselle seuralle, ihan saman pihtiputaan pallo, kuka siellä nyt ikinä onkaan. Ilmoitatte heille, että hei, me halutaan edustaa teitä, just teitä tässä FIFAn pelissä. Siellä saa pikkuseurat ilmasta markkinointia. Tämän seuran ei tarvitse muuta kuin hyväksyä se, että te edustatte juuri tätä joukkuetta. Ja sen jälkeen siis online-karsinat alkaa 4.3. Ekat karsinat pelataan 1v1, mutta sen jälkeen sitten lopussa nähdään samanlainen lähetys, mitä tästä on nähty. Eli jos sä oot hyvä FIFA-pelaaja ja jos sä osaat esiintyä edukseen FIFA-kapulan, pleikkarikapulan kanssa, niin eti itsellesi joku yhtä hyvä pelaaja kuin sinä. Eti joku paikallinen joukkue, jolle sä halutaan antaa mainosta ja ilmoittaudu mukaan. Ensi viikolla aukeaa ilmoittautumiset ja näitä eri sarja on siis 3 kappaletta. On junnusarja, eli 12-15-vuotiaat sekä pleikka nelosella että pleikka vitosella kautta crossplayllä. Ja näistä junnu sarjoista sitten pääsee myöskin pelaamaan. Heitä tullaan myöskin näkemään siis tässä LAN-tapahtumassa. Eli todella iso FIFA-tapahtuma tullaan näkemään. Ja sen jälkeen on sitten pääsarja, eli yli 16-vuotiaiden avoin sarja, jossa pelataan pleikka fitosella kautta crossplay-pelillä. Eli jos sua kiinnostaa FIFA, jos oot nauttinut tästä lähetyksestä, minkä oot nähnyt, ja haluat olla mukana jossain näin hienossa asiassa kuin Suomen FIFA-skenessä, niin ehdottomasti eti itsellesi kaveri, eti itsellesi seuraa, ilmoittaudu mukaan. Ja mä kuulin vähän huhu, että Rapsu Tekeläkin saattaa tonne lähteä messiin. No katsellaanhan tässä vielä, mitä viikkoa aikaa miettiä tätä, että jos Rapsu pääsi irti, pitäisi vaan löytää joku hyvä kaveri, mutta kun mä just rupesin miettimään, niin mä en tunne yhtäkään hyvää FIFA-kaveria. Jos sä mitenkin sanot, että hoidaan joku hyvä kaveri, niin no ei se tarvitse olla hyvä kaveri. Kunhan osaa pleikkariin pelaa, osaa niin kuin ilmoittautua noihin online-matseihin, niin se luultavasti riittää. Mutta ensi viikolla, okei, ilmoittautuminen, lisätietoa löydät sieltä Palloliiton sivuilta ja nappaa ihmeessä sinne ilmoittautuminen mukaan. Mutta tänään, tämän illan huipentuma, eli finaaliottelu ja vastakkain siis Krompe sekä Kossu. Molemmat on kyllä tänään esittänyt aikamoista draamaa ja nyt saadaan, meillä on kunnia saada haastattelu molemmilta näiltä FIFA-mestareilta. Ensimmäisenä lauteille astuu siis aina yhtä itse varma Kossu. Mitäs mieltä teikälää oli tuosta Krompen ja Ansinhon välisestä välierästä? No joo, en ihan odottanut tuommoista matsia, mutta sehän on parasta virhettä tuommoinen peli. Et en usko, että tuommoista tapahtumaa tai peliä tulee enää näkemään näissä peleissä. Et harvinaista herkkua, mutta mahtava viihdettä. Ja sun finaali vastustaja siis Krompe, ja sä olit häntä tuolla mukana tsemppaamassa. Kuinka paljon se, että sä olit siellä niin kuin hänen taustatukena, vaikuttaa tähän tulevaan finaaliotteluun? No sanotaanko, että ei sillä ole mitään merkitystä suoraan sanottuna. Tämä finaalipeli, niin se on yksi vastustaja mun ja pokaalin tiellä, että mä lähden kaataa sen ihan varmasti, että silleen niinku sieltä ollaan kavereita ja maajoukkuepelaajia coachina, niin se niinku jätetään taakse, että sitten kun lähdetään pelaamaan, niin sitten oikeasti pelata ja miestä mittaa. No sitähän sulta ei tarvitse kysyä, että kumpi tämän voittaa, että sähän se selvästi niinku itsestäänselvyytenä voitat, mutta millä tavalla? Mitkä on sun avaimet, että sä voitat tuon tulevan finaali? Sanotaan, että päiväfoorumi on ollut hyvä tänään, itsevarmuus on löytynyt, peliä on hakattu ja löydetty semmoista laatua tekemiseen. Toivottavasti se niin kuin näkyy nyt tässä finaalipelissä ja sitten kumminkin ensi viikolla on tulevat FGS 2 karsinnat, että ekat karsinat meni penki alle, sitten otettu
isosti kiinni ja alettu pelaamaan ja tekemään töitä, että saadaan parempaa tulosta. Ja toivon mukaan se näkyy nyt tässä finaalissakin. Mikä on sun ensimmäinen tuuletus? Joo, varmaan grillillä mennään. Se on aika varma ja taattua laatua. Hyvä. Ei muuta kuin onnea tulevaan finaaliin. Kiitos. Ja Krompen tie siis tänne. Kossun tie tähän otteluun siis voitti alkulohkon aikaisemmin tänään, sen jälkeen kaatoi Ansinhon, Valdeboin tuossa välierissä, ja vastaan siis asettuu Krompe, joka meille myöskin oli antamassa yhtä kaikista hienoita ottelua, mitä ollaan FIFAn parissa nähty. Se oli aikamoista sekamelskaa se ottelu. Miten sä oot palautunut tässä välissä? No vähän tuossa makoilin sohvalla ja söin proteiinipatukkaa, niin vähän erennompi fiilis nyt. Ja pakko nyt hei kysyä, että onko taktiikat nyt kunnossa? No, mulla puuttuu vielä yksi sieltä, mutta tärkeintä, että mä en nyt laita ainakaan väärää taktiikkaa lopussa, niin mennään silloin. No se on tärkeä. Nyt sulla ei koutsia tai ainakaan Kossua huutamassa taustalle, että mitkä taktiikat sulla on päällä. Mutta Kossu oli aika itsevarmana tossa, että hän lähtee voittamaan ottelua. Mikä sun itsevarmuuden taso tällä hetkellä? Sanotaan, että mä oon sen verran tää FIFA-haka, että en mä lähde pelkään siellä Kossu tai kukaan vastassa, mutta sen mä sanon, että noin huonosti voi pelaa, mitä äsken pelaa, mutta en mä peläkään. Okei. Okay. Mitkä on sun avaimet? Mitkä on ne sun kikat, millä sä tuut tämän tulevan pelin voittaa? No jos pääsis omalle tasolle. Kun mä saat omalla tasolla, niin mä voin voittaa ihan kenet vaan. Ja tyhpärät oman pään virheet pois, niin hyvä tulee. Ja tuossa oikeastaan kaikki on ehkä tuonut esille sitä, miten hyviä kavereita kaikki on keskenään. Tuossa nähtiin, kun Kossu äijääkin tsemppasi välierissä, niin miten paljon suomerkkaa, että siellä niinku vastas on hyvä kaveri? No, silloin kun mennään pelaamaan, silloin mennään pelaamaan. En mä mietis, kuka siellä vastassa. Kilpailu on kilpailua. Totta kai harmi, että yksi vaan voi voittaa, mutta no, se on urheilua se. Erittäin hyvin sanottu. Ei muuta kuin tsemppiä tulevaan finaaliin. Kiitos. Eli viimeinen kaikista hienoin ottelu siellä jäljellä. Ja tässä juuri haastatteluissa olleet hefemaisterit Krompe sekä Kossu. Molemmat aika itse varmana ehkä. No, Kossu nyt aina on voittamassa joka ikistä. Oli sitten kyseessä FIFA tai penkkipunnerus, niin varmasti hänen luonteen lähdetään joka ikistä ottelua voittamaan. Krompe ehkä aavistuksen varovaisemmin, mutta mä oon aika lailla samaa mieltä siitä, mitä Krompe tuossa sanoi, että jos hän vaan pääsee omalle tasolle, niin hän on kaikki edellytykset voittaa tämä ottelu. Niin mä en tiedä, onko Krompella tällä hetkellä se ylikunto tällä hetkellä, että kuitenkin hän on pelannut maajoukkuepelejä, hän on pelannut FCS-karsintoja, hän on pelannut vaikka ja mitä tuossa noin, okei. Toki vähän niin kuin samat kuin myöskin Kossulla ollut viime aikoina, mutta kyllähän FIFAssakin vähän niin kuin, että sä pelaat liikaa, niin sä et pysty ehkä liikaa ajattelemaan sitä, niin kuin oikeasti, mitä sä teet siellä. Sä vaan niin kuin suoritat robottimaisesti, meet niin kuin pelistä toiseen, mutta jos ja kun Krompe pystyy kasaamaan oman päänsä tähän peliin, tähän finaaliin hommaan, niin voi tulla näkään aika tiukkakin. Mä veikkaan, että siitä se jää kiinni, tai että se oikeastaan ratkaisee tämä ottelu, että jos Krompe pystyy omalla tasollaan pelaamaan, niin silloin myöskin hänellä on mahdollisuus voittaa. Mutta jos nähdään ihan yhtä hermostuneutta FIFAa, mitä tuossa välierässä Ansinho vastaan pelasi, niin silloin ei kyllä kahta sanaa siitä, kumpi tämän ottelun voittaa. Mutta se oli ihan hyvä pointti, mitä Krompekin itse tuossa sanoi, että aika paljon FIFAa hakattu, mä kuulin tuossa puhua, että Krompe oli siis vetänyt tuossa aikaisemmin niin 15 tunnin FIFA-striimi. Joo, hän yritti sulla kokemus näistä. No, mä pelasin viikko sitten takaperin joku 150 peliä viikon loppuun, että en striimannut kaikkea tätä, mutta 80 peliä viikolle aikoja plus kaikki muut siihen päälle, niin kyllä sanotaan, että ylikunto voi tulla FIFAsta myöskin, että vaikka kuulostaa hölmöltä, että pelaat videopelejä, niin kyllä se vaan on valitettava fakta, että jos pelaat liikaa, niin se ei välttämättä kehitä sua. Kyllä, ja sitten ehkä se, mitä toi Ansinokin sanoi tuossa niin kuin bronssiottelun jälkeen, että aika autopilotilla meni se ottelu, eli sitten, että jos sulla tulee se, sä oot pelannut niin paljon, niin sulla tulee ehkä sellainen niin kuin tietynäköinen putkinäkö, että sä näet vaan ne tietyt jutut siellä kentällä, kun taas sitten, jos sä pääset pelaamaan vapautuneesti, sä näet vähän eri tavalla sen peliä, sen takia myöskin on valmentajat, ehkä tuolla on hyvä juttu siellä selän takana, että ei tuu sitä putkinäköä. On, se on just nimenomaan, kun siellä on sitten tulee ne toinen silmäpäri sinne taustalla vähän kertoa, että okei, nyt sä teet tuossa jälleen kerran saman virheen tai että mitä voisi tehdä paremmin ja mistä löytyy tiloja ja näin poispäin. Niin kyllä se vaan näin on, että kaikilla maailman parhailla FIFA-pelaajilla on joku oikeasti maksettu valmentaja siellä taustalla kertomassa näitä asioita. Mielenkiintoista nähdä, että ketkä ne valmentajat tässä ottelussa on. Että siellä aikaisemmin Ansinho tsemppas Valdeboita, Valdeboi Ansinhoa, että siellä on Erno Eko Apina Parkkonen nähty Kossun takana aikaisemmin ja niin myöskin tässä nähdään, että sitten Krompe
että kuka hänen taustalla sinne tulee, että onko tota Valdeboy tai Ansinoha siellä antamassa. Veikkaa, että ainakin tässä tilanteessa, mitä Krompe on esittänyt, hän tarvisi jonkun ehkä vähän rauhoittamaan siellä taustalla. Niin, no kyllähän tuossakin viime semifinaalissa niin ilmeisesti Kossu oli se, joka siellä kertoo, että sulla on väärät takut siellä päällä, niin kyllä se varmaan että joku tarvitaan. Vähän semmoinen isännämainen isähahmo siihen näyttää puolelle, miten, koska kyllä Krompe saa pelaa, mutta se voi olla toi niin kuin kaikki, just taktiikoiden vaihtaminen, kaikki tämmöinen voi olla, että siihen tarvitaan vielä vähän apua. Vähän joku fiksuma opastus. Ja siellä Ansinhokin sanoi, että hän kuuli, kun Krompen koutsi Kossu huutaa siellä, että sulla on ultra-attakin päällä, ja Krompe ei siihen reagoi, mutta Ansino pystyi sitten siihen reagoimaan. Kyllä se, jos joku kertoo ehkä siitä putkinäystä, mikä sulla voi jäädä siellä ottelussa päälle. Mutta yhtä kaikki, niin mielenkiinnolla kyllä odotellaan se, että minkälaista peliä tullaan tuossa ottelussa näkemään. Et jos yhtään käsikirja jatkuu siitä, mihin ollaan tähän nähty, niin maaleja varmasti tullaan näkemään. Kyllä mä luulen, että kyllä Kossullakin noin kulmavilpit ja keskitykset on se meta, mitä kyllä Krompi osaa jonkun verran lukea, niin, mutta sitten taas jännä nähdä. Sitten niin eri pelityyli on taas Kossulla versus esimerkiksi, mitä oli Ansenolla tuossa semifinaalissa, niin katsotaan, kuinka hyvin pystyy sopeutumaan. Kossulla on, tässä on aika pitkä tauko hänellä siitä semifinaalista, että kuinka tikis hän on taas, onko hän käynyt pelaa tuossa välissä vai onko vaihtanut Jereä tuossa kavereiden kanssa. Nämä on tällaisia pieniä vivahteita. Kuitenkin okei, best of kolmannen, kaksi voittoa, niin ekan pelin periaatteessa voisi tiplata sille. Ekalla pelillä ei loppupelissä, okei, on merkitystä, mutta jos sä hassat ekan, niin sulla on kuitenkin kaksi ottelupalloa vielä mahku sieltä comebackia. Kaksi voittoa tarjotaan kolmesta, että susta tulee Suomen mestari. Erittäin hyvin sanottu. Eli nyt ei tulla laskea maaleja, se on ihan sama, hävitse 9-0 vai häviätkö se 2-1. Näitä jokainen ottelu tullaan pelaamaan loppuun asti. Jokaista ottelusta lasketaan vaan ja ainoastaan voitot. Eli parhaimmassa tapauksessa voidaan nähdä vaikka kolmet rangaistuspotkukilpailut esimerkiksi tänään. Ja totta kai se on sitten raastavaa ja vaatii myöskin sitten todella paljon keskittymistä noilta jätkiltä tuohon otteluun. Ja ottelun jälkeen varmaan jätkät aikamoissa finaalihumussa, mutta ennen ottelua taas kerran sanottavana, jos sulla pysyy FIFA-kapula kädessä, osaat pelata pleikkaria hyvällä tasolla, eti itsellesi kaveri, eti itsellesi joku paikallinen seura, jolle haluat antaa mainosta näistä samanlaista LAN-tapahtumista, ja ilmoittaudu mukaan. Ensi viikolla alkaa ilmoittautuminen. Tässä, mitä ollaan pelattu, niin on ollut siis viralliset Suomen mestaruuskisat. Tähän on ollut kaikilla myöskin mahdollisuus, mutta nyt haetaan Suomen kappia. Nyt haetaan joukkueita, eli sä voit ottaa nimenomaan seurajoukkueita. Sä voit ottaa kolme hyvää pelaajaa mukaan, ja siitä pääsee sitten pelaamaan ensin online-karsintoja ja sitten myöskin paikan päälle LANi. Jos on tarpeeksi hyvä, niin päästä tänne meidän kanssa. Ehkä meidän kanssa heittää vähän. Jerry, kyllä. Päästä haastatteluun. Ilmoittaa itsestäsi seurastasi lisätietoa, mutta siellä matsi ilmeisesti valmis alkamaan, eli Suomen viralliset SM-kisat FIFAn parista. Ja no, jos multa olisi kysytty, sanotaanko kuukausi sitten, että ketkä kaksi kaveria tulee olemaan virallisessa Suomen mestaruuskisojen loppuottelussa, niin kyllä mä veikkaan, että mä olisin sanonut Krompe ja Kossu. Sen verran usein nämä jätket on nähty näissä kapuloiden äärellä. Se on kyllä just näin. Se on kyllä just näin, että siis kyllä se vaan, on kiva, että muutkin herrat käy aina pyörähtää tuolla maajoukkueessa, mutta kyllä siinä on niin kuin syy, minkä takia nämä kaksi kyseistä herraa on siellä maajoukkueessa joka kerta. Ja ajattele, hei, jos ilmoittanut mukaan Suomen kappiin, niin voit päästä pelaa Krompea vastaan, Kossua vastaan. Päästään niin, kokeilemaan. Mietin nyt. Mutta toisaalta siinä voi kyllä tulla äkkiä paha mieli sitten taas. Et se on vähän kaksipiippainen juttu. Itse kerran jouduin mankeliin VLS vahingossa Kossua vastaan, ja voi olla, että en tykännyt. Et tykännyt. En nauttinut. No okei. Oli rasva onneksi valmiina kyllä lähellä. Et sikäli mikäli, mutta. Mutta viimeiset ottelut tälle päivälle, viralliset FIFAn SM-kisat. Kossu pelaa valkoisissa, Krompe pelaa sinisissä. Se, mitä me seurataan nyt, on se, että onko Krompe hereillä, onko Krompe mukana tässä Best of 3 formaatilla pelattavassa pelissä, vai onko tämä täysin Kossun läpi ajo ainakin tällä hetkellä. Kossu ottaa pallonhallinnan isännän elkeen, mutta Krompe näyttää ainakin ekasta pallosta olevan hereillä. Yrittää saman tien nopeutta vasta hyökkäystä vanha kunnon Ansinhon tapaan. Tässä ei onnistu, ei näytä mitään putoksia ainakaan tällä hetkellä tuleva. Täytyy ilmeisesti samoilla joukkueella jätkät lähestyä tätä ottelua. Kyllä vaan tällä hetkellä siltä näyttää. Siellä ilmeisesti kyllä Krompe katteli omia YouTube-videoita, että mitkä ne mun taktiikat oikein on. Just näin, ei muista itse, kun heittänyt vaan jotkut jonnekin aikoinaan. Niin. Se on kyllä totta. Vaankin jos käyttää moni eri taktiikka, jos on niinku hyökkäävä, puolustava, ultraattakin kaikki, niin se voi olla, että ei kaikkea välttämättä muista ulkoa. Kyllä. Totta kai tuolla vaihtuu pleikkarin ohja, vaihtuu se paikka, missä istut, niin se voi vähän vaikuttaa, että joudut joka konsolille, joka profiille käyttää ne omat
omat taktiikat myöskin, mutta yhtä kaikki, Krompe kuitenkin selvisi tänne finaaliin asti siitä huolimatta, että sekoili taktiikoiden ja oman päänsä kanssa pahemman kerran. Ja osoitti taas sen, että minkä takia Krompe ansaitsee tämän paikan täällä ihan korkeammalla tasolla. Eli finaalia käydään läpi ja yrittää Kossu stepoverilla Krompen tapaan päästä tonne boksiin. Ei siinä kuitenkaan onnistu. Eli näissä Best of 3 ratkaistaan, kuka on voittaja, kuka on hopeamitalisti. Voittajalle siis kokonaiset 1200 euroa on luvassa ja paha pallon menetys. Krompele, Kossu, läpi jossain ja ampuu, kun mitä? Aika ikävä tontti. Vähän tosta pitäisi maali tehdä. No, Mbappi on vasen jalka, heikompi jalka tosta. Niin. Green timerina olisi todennäköisesti mennyt sisään, mutta valitettavasti niin tällä kertaa jää vähän lussuksia. Pallo viuhattaa takaverkosta ohi. Eka vartti käytännössä pelattu Krompen. Boksissa ei ole päässyt kertaakaan kyseinen mestari hyökkäämään. Pääseekö nyt? Vielä ei ainakaan pallo löydä tietään sinne boksiin. Mutta aikaa on ja rauhassa lähtee myöskin Krompe. Ja sama tie syöttää Ronaldinho. Ronaldinho on nostettu. No, yksi muutos ainakin nähty siellä kokoonpanossa. Ronaldinho pelaa Krompella avari. Sen muista pelasko välieressä. Ihan avauskokoonpanossa. Ainakin tuli vaihosta sisään. Se voi olla, että on niitä vähän muokattu myöskin noita kokoonpanoja tähän. Että esimerkiksi sieltä tuli paljon chattia Krompe suuntaan, että ei välttämättä Kurtuat kannata enää pitää siellä maalissa, mutta mä oon ihan samaa mieltä. Käsittääkseni siellä ilmeisesti kuitenkin vielä oli tuossa avauskokoonpanossa. Antaa ehkä kemiä. Niin, se käsittääkseni tuossa Team of the Year, se Modric, eikö toi KDP, niin onko se, no toisaalta se on sitten belgialaislinkki siihen. Ja sieltä lähtee keskeltä juoksua Krompe pelaa tekemään, sinne ei kuitenkaan palloa vielä pelaa. Hakee rauhassa, hyvin rauhassa Krompe, ehkä yllättävänkin rauhassa pelailee, ei lähde saman tien säntäilee lyhyt syöttö peliä sinne boksiin, mitä aikaisemmin. Ja nyt nähdäänkö Krompen spesiaali, kääntyy ympäri, syöttää taaksepäin ja äkkiä pallo kohti boksiin. No, pienten mutkien kautta lähtee sitä hakemaan, mutta veikkaan, että Kossu on hyvinkin tietoinen tästä. Ottaa siellä player lockin myöskin, Kossu ei saa sinne kuitenkaan palloa pelattua. Kuitenkin laidassa tilaa on ja boksissa siellä pelaaja sinne keskitys myöskin lähtee! Oi. Okei. Kipara voitti kahden jätkän läpi sen pallon sieltä vielä. Ja vielä delfiini boostu. Kyllä, delfiini. Vähän tommonen ajohto Tiger. Tuli vaan persiin vähän mieleen tosta, mutta hyvän näköistä pelaamista. Aika sit sanotaan, nyt on ihan eri meininki, että ollaan 0-30 minuuttia takana. Et nyt oikeasti jokainen maali tulee merkkiä todella paljon. Molemmat vähän ehkä kattelee enemmän, ettei luovuta ainakaan niinku turhaa siitä pallosta. Kyllä, et pitää muistaa kuitenkin, että 3 peliä on edessä, tai vähintäänkin 2. Eli mitään ei ole varaa antaa sille vastuulle. KDP yrittää nopea syöttöä Krompen ohjauksessa, ei siinä kuitenkaan onnistu. Ja aika todella rauhallista peliä. Tuli ensimmäinen paha pallon menetys Kossulle, mutta Krompe siitä söhlää itselleen paitsion. Laitaan se. Okei, no. Kyllä Kossultakin näitä virheitä näköjään tulee. Se on vähän nyt taas tämmöistä kattelua, mutta kuitenkaan kummikaan Johan vielä, niin ei haluta lähteä sitä ihan hirveä time wasteaustakaan tekemään, koska sit jos... Ja nyt tulee lopealla syötellä kohti Ibra Kadabra, ei siinä saa kuitenkaan vetoa kohti maalia, tai jos saakin, niin se ensimmäisen pelaajan siitä jää. Erittäin mielenkiintoista kyllä, että veikkaan, että tämä rauhallinen sopii Krompelle tähän alkuun. Niin, mä luulen, että se ehkä antaa Krompen hetken aikaa ainakin huilahtaa tuon mentaalin kanssa. Että kyllä ilmeisesti vähän oli painetta siinä semifinaalin jälkeen, mutta nyt ollaan saatu nollattua tilanne ja saadaan pelaa rauhassa sitä omaa tekemistä. Toki aika yllättävän vähän ollaan vasta nähty sitä Krompen semmoista niinku Tikitakaa, kyllä, just näin. Nähdäänkö tässä, nopeita syöttöä ainakin tulee ja jälleen kerran vaarallisesti pääsee Krompi kohti boksia. Laidasta haetaan pelaaja step overit, taitaa yllättyä itsekin, että Mbappé pääsee. Siinä yrittää kaverin längeistä saada syötön. Ei kuitenkaan onnistu välittömästi. Lähtee prässäilyä Kossulla, ei ole mihinkään kiireet. Näyttää siltä, että Kossukin lähtee niin kuin ihan rauhoittaa peliä. Aika eriskummallista. Ei kato, nyt pelataan isoista rahoista. No, periaatteessa tämä on 6 huntin matsi. Voittaja saa 1200 ja häviäjä saa 6 huntia. Jos elikkä saisi 1200 euroa nyt käteen, niin mitä ostaisit ekana? FIFA-pakkoja. No en tiedä, mitä sillä tulisi ostettua. En tiedä, mitä. Tuskin nääkään jätkät miettii, että mitä niillä rahoilla tulee ostamaan, mutta rahoja kuitenkin luvassa joka tapauksessa. Nyt on hyvä keskitys, siitä ei onnistu. R9 ja eka puoli, eikö meni jo? Eikä yhtään maalia. Se on siis aika nopeasti, ei paljon katkoitu loppupeleissä, että semmoista niinku pallon hallintaa molemmat pelas perusvarmaa, mutta
En tiedä sitten. Kumpikaan haluu liikaa, että se luopuu tosta. Kossuakin pari hyvän näköistä keskitystä takiksella, eikä kaukana ollut se, esimerkiksi se Ibran, se Green Diamond pusku tossa, mutta aika semmoista kuitenkin suht varovaista. Ja tässähän turnauksessa, SM-kisoissa, 2250 euron prize pool, joka näille top 4 sijoituksille jaetaan. Ja Suomen Cupissa on vielä isompi, reilu 3 000 prize pool, eli säkin voit tienata FIFalla, jos osaat vaan pelata. Toki se tarkoittaa... Kuulostaa helpolta, mutta se tarkoittaa myös sitä, että sit sun pitää pärjätä Kossua, Krompea, Ansinho, Jerkosia. Joo, kyllä mä sanoin, että jos sä noi kaverit pystyt voittamaan, niin sit sä oot ansainnut sen. Sit sä oot ansainnut ne rahat kyllä. se on ihan totta. Ja nyt puolestaan Krompe lähestyy, tuskin rahat mielessä, mutta lähestyy kuitenkin boksia ja pääsee siitä peippailemaan. Ei onnistu ekat syötöt ja pienestä on jälleen kerran kiinni. Ja nyt on hyvä huomata se, että ehkä molemmat pelaat myöskin hakee, että niitä virheitä ei vaan tulisi, koska se ekan maalin merkitys on niin valtava tässäkin ottelussa. Kyllä molemmat selkeästi haluaa sen ekan ottelupallon kiinnityksen tossa, että kyllä se kuitenkin on aika iso juttu tässä, mutta on vähän tylsämpää. Tämä on sitä perus niin kuin pro-fifaa. Nyt oikeasti niin kuin, kun pelataan isoista jutuista, niin virheiden välttäminen. Se on sitä, mitä ei niin kuin, koiteta edes välttämättä tehdä maaliin, vaan koitetaan vaan välttää sitä virhettä. Sitten ollaan nähty jotenkin maajoukkue peleissä. Toki siellä on vähän isommat paineet. Sä pelaat omalle joukkueelle, sä pelaat joukkuekavereille, sä pelaat muille, ketkä sitä striimiä kattoo ja sua kannustaa. Nyt sä pelaat tasan tarkkaan vaan itsellesi. Käytännössä, okei, molemmilla näillä herrasmiehillä on kyllä paljon faneita chatissakin tällä hetkellä, että siellä on paljon puolesta sekä vastaan, mutta on kyllä kiva nähdä, että nämä kyseiset molemmat herrasmiehet on pystynyt oman striimin kautta kasvattamaan tätä fanibasea. Voi olla vielä vuosi sitten, niin ei ihan hirveästi ollut sellaista, että se NS-fanikulttuuri tässä FIFA-skenessäkään Suomessa, mutta nyt on paljon menty eteenpäin siinäkin, että oikeasti pystyy kannustamaan kaikille on vähän niin kuin se mieli tietty. Krompe tekee hyvät kujat! Ja heottelun ensimmäinen maali! Se tulee Krompelle! Krompe on selvästi pystynyt itsensä keräämään tässä tauolla ja saa ensimmäisen maalin varovaista pelityylistä huolimatta. Krompe laittaa itsensä 1-0 johtoon ja ottelua enää kolmannes tätä ekaa ottelua jäljellä. Toki se ei vielä ratkaise mitään, otteluita tullaan vähintäänkin se toinen näkemään kuin best of kolmonen, mutta aika Krompe-tyyppinen maali oli, täytyy sanoa. Siis Krompe kyllä salama kirkkaat taivaalta, semmonen vähän puolittainen paikka, mutta upea viimeistö, niin sieltä löytyy takatolpalta. Ja taas kerran putkista ja Ninho! Herran jest, siis näyttää niin helpolta nämä Krompen maalit. Siis tälleen se tehdään. Todella hienoa pelaamista Krompelta tähän vaiheeseen. Peliä se kolmannes jäljellä, johat 2-0, mutta sä et ole ehkä Krompe nyt näyttänyt vielä tänään, että miten sä osaat pitää sitä johtoasemaa. Niin siis Kossu tietää sen, Kossu näki sen, että miten Krompella psyyke romahti välierissä, niin Kossu varmasti tietää kyllä, että miten tähän otteluun niin kannattaa tappioasemassa suhtautua. Ehdottomasti just näin, että koska ei silloin mitään, niin kuin sanoin tietenkin, että aikaisemmin on ihan sama, hävitsä 9-0 vai 2-1, että kohti pitää laittaa kyllä all out attack ja lähteä hakemaan sitä ekaa kavanjasta. Mutta muistakaa tässä, se on kuitenkin semmoinen reilu parikymmentä minuuttia aikaa, että ei ole mikään kiire, vieläkään ei ole kiire. Että sulla on vaikka vartissa, niin kuin nähtiin Ansinoa, niin pystyy tekemään 3 maalia Krompea vastaan yli viikon 10 aikana. Niin se on mahdollista. Epätodennäköistä, mutta mahdollista. Eli ei kannata kiirehtiä liikaa. Kyllä mä luulen, että Kossukin se tietää ja tiedästä. Se on vaikea ajatella tuossa. Sä jotenkin ajattelet varmaan, tai jotenkin vähän tulee sellainen pakonomainen tarve aina yrittää russaa niitä tilanteet eteenpäin. Mutta välillä sä pystyt heittämään sen 1-2 ekstra passi sinne takaviistoon ja hakea sieltä sitä varmempaa syöttöä. Ja sieltä tuli ilmeisesti selostalle terkut Mikkelsiltä, en tiedä onko tuttu kaveri sinulle, mutta, mutta tämmöiset terkut välitetty perille JP:lle. Kyllä sinne, terveiset myöskin takaisin. En tiennyt, että heilläkin riittää kiinnostusta myöskin FIFAn ystäviä totta kai. Ja taitaa siellä, puhuit näistä fanikulttuureista, niin siis jätket on onnistunut ihan siis todella kovalla työllä myöskin rakentamaan itselleen se fanikulttuuri. Tuossa oli puhetta Krompen 15 tunnin FIFA-striimistä. Kossu siellä puku päällä nosteli keskellä yötä totypakkoja, nosti sieltä Toty Mbappen. Niin siis FIFA on herättänyt enemmän kiinnostusta, mutta nämä jätket on tehnyt. Näiden jätkien takia FIFA on nostanut päätään Suomessa. Mä oon niinku toivonut myöskin sitä, että pelaajat vähän niinku tekee itsestään nimen. Että kyllähän niinku kuka vaan, tai kaikissa maissa osataan pelaa FIFAa,
mutta se, että sä oot myös siinä vähän niin kuin henkilöbrändi myöskin samalla, niin Kossu ja Kromi on molemmat vähän niin kuin omalla tavalla onnistunut luomaan sitä kulttuuria myöskin tähän suomalaiseen FIFA-skeneen, että kaikki tietää heidän maneerit ja toimintatavat ja tällaisia juttuja, että se on niin kuin myös hienointa, että oikeasti Kossu tunnetaan kuumapäisenä, helkkarin kovana pelaajana, hänellä on oma pelityyli, ja taas Kromi on tämmöinen kaikkien kaveri, tosi mukava jätkä ja semmoinen pirteä ja positiivinen kaveri. Niin jotenkin se on vaan kiva nähdä, että molemmat on saanut omilla vahvuuksillaan tuotu oma persoona esiin ja myöskin sitten oma fanikunta tullut siinä samalla. Ja suosittelen myöskin niin kuin seuraamaan hiukan sitä, että millä tavalla nämä jätkät on myöskin kehittynyt. Et esim. Kossu, no hän on aina ollut kuumapäinen viihdyttäjä, ehkä hiukan rauhoittunut, mutta sitten taas Krompe. Hän on alkanut nykyään striimaamaan, niin jos vertaatte vaikka E-Futisliigan aikoihin, no nyt tulee hyvä pallon voitto Kossulta, mutta ihmeellisiä viimeisiä ratkaisuja myös Kossut. Niin, että jos vertailee esimerkiksi sitä, että millainen presence Krompella on ollut esimerkiksi E-Futisliiga-aikoina, niin jätkähän on kasvanut niistä ajoista todella paljon, etenkin just tämän striimaamisen avulla, että nykyään hän pystyy niin kuin esiintymään myöskin kamera edessä edukseen, ja se on myöskin se on valittava fakta, että jos haluat tehdä nimeä itsellesi, sitä vaaditaan. On, kyllä se on just näin. Ja nyt kun puhutte tuosta kasvamisesta, niin kyllähän nyt näkyy myöskin Kossu ja sekä Krome molemmien saalitreenikin on purtu. Sekin on edellytys. Kyllä, on. Että on ihan käytetty pumpaamassa rautaa pojat tuossa, niin se näkyy. Jahas, kova taklaus Kossulta välittömästi tähän Krompen pallonhallinta jaksoa. Nyt pitäisi Kossulla alkaa maaleja tekemään, jos haluaa tästä ensimmäisestä ottelusta saada voiton itselleen, nimenomaan voittoahan siis lasketaan. Ja hyvä syöttö tuleekin, mutta Courtois! Siellä koko chatti huutaa Courtois penkille, mutta ilmeisesti kortti on ihan ok. Näköjään niitä ohipelejä käy vähän paremmillekin korteille välillä. Että kyllä esimerkiksi taas mietitään, niin välillä Pummirolle on saanut tittelinsä siitä, ettei tee paikoista, mutta sitten taas kyllä se kuitenkin edelleenkin Kossukin joukkueessa löytyy. Kyllä no, se on totta. Että FIFA on videopeli. FIFA siinä voi käydä mitä tahansa. Ja me kaikki se tiedetään. Ja nyt pääsee Krompe jälleen kerran hyökkäämään täysin vapaalla tilassa ja tekee. Se näki kilometrin päähän, että se on häkissä. 3-0. Ensimmäinen voitto tulee Krompelle tästä. Voitaisiin melkein näin jo tästä antaa tämä ensimmäinen ottelupallo. Okei, toki viimeksi nähtiin 3-maalin johto, mutta mä luulen, että mä toivon, Krompe on oppinut. Tätä ei tulla enää näkee, että Krompe tästä romahtaisi sen verran. Siis dramaattinen oli tämä välierä, jossa Krompe onnistui vielä pelin luovuttamaan jatkoajalle. Ja kyllähän tämä taas kertoo myös siitä, että millainen ammattilainen tai mikä toi Krompen oma taso on. Että pystyy niin kuin tollaisen välierän jälkeen pystyy vielä keräämään itsensä haastamaan Kossun, joka häntä tsemppasi tässä välierässä, niin pystyy haastamaan näin puhtaalla perillä, 3-0 ekasta ottelusta, niin kyllä se kertoo jotain. Kyllä ehdottomasti, mutta en tiedä, rupeeko Kossu jopa harmittaa pikkuhiljaa, että se tsemppasi Kossun tai Krompen siitä voittoa vielä, koska jos Krompen pystyy tällaisen show laittaa ekasta ottelusta 3-0, siis ei, aika harva maailmassa pystyy nolla Kossun noin helposti. Eihän Kossu päätös kuin ihan, okei, ekalla puolella kaksi siitä hyvää keskityspalloa, molemmista olisi toki voinut tehdä maalin, mutta kyllä se loppupeleistä toinen puolella aika oli ihan siis täysin Krompen näytöstä ja hienoja viimeistelyitä. Kaikki maalit. Oli kyllä äärimmäisen laadukas FIFA-peli. Ei ehkä ihan niin viihdyttävä, mitä aikaisemmin nähtiin. Että kyllähän näissä ilmeistäkin näkee, että ei siellä paljon tunteita näytetä. Että sen verran fokus on tuohon peliin niin kuin täytyykin olla. Mutta kyllä siellä varmasti jätkät, että vaikka ammattilaisia on, niin ihan myöskin ihmisiä. Että varmasti siellä on mielessä se, että siinä on omat coachit vieressä katsomassa. Siellä on täällä tiloissa omia kavereita tsiikaamassa isolta näytöltä peliä. Ja sitten se sun mainitsema fanikunta myöskin pommittaa chattiin viestiä. Että kyllä sekin varmasti sieltä niin kuin tulee jollain tavalla läpi, että kyllä tässä myöskin lasketaan vähän sitä, että mikä on se sun henkinen kantti. On ehdottomasti kyllä. Siis, nyt taas esimerkiksi viimeksi nähtiin semifinaalissa, Kossu oli tosi hyvällä fiiliksellä ja oli tosi iloinen, mutta nyt taas tässä näkyy vähän sitä, että ei ole todellakaan tyytyväisiä tuohon ekaan peliin. Että siellä lähdetään miettimään, vaihdetaanko pelaajia, vaihdetaanko koko, tai siis niin kuin ylipäänsä pelaava kokoonpano tai formationia tai vastaavasti, koska toi ei selkeästi toiminut. 4-3-2-1 on pitkään ollut Kossun se juttu, mutta eka peli Kossu tai Krompea vastaan, niin nolla maali. Ei ole perinteistä Kossua missään nimessä.
Kyllä, siellä aikaisemmissa otteluissa välierässä nähtiin myöskin se, että Kossu pystyi pelaamaan siinä 4-2-3-1, ja pelihän parani silloin Valdepoita vastaan, kun hän siihen vaihtoi. Hän sai enemmän dominoitua sitä, ja totta kai nyt on vastassa Krompe, eikä Valdepoita. Siihen varmasti vaikuttaa myös se, että mikä sun vastustajan taktiikat siihen on, ja mitä ollaan tässä toivottu pitkän aikaa. Jätkät tuntee toisensa, ehkä tietää myöskin se, että miten vastustaja tietyissä tilanteissa reagoi. Et vaikka noin jätkät nyt kovasti molemmat, oikeastaan kaikki, ketä täällä haasteltiin, kaikki sanoi sitä, että ei, että me lähdetään pelaamaan finaaliseen, ja ihan sama, kuka siellä vastasi on. Mä väitän, että se ei ole ihan totta. No omalla tavallaan, koska kaikki kuitenkin, kaikilla on oma pelityylinsä, joo, mutta myöskin kaikki pelityylejä pystyy counteraa jollain tavalla. Se, että sä laitat pitkiä kukkupalloa, niin totta kai se pystyy esimerkiksi pudottamaan omaa puolustuslinjaa. Normaalisti esimerkiksi toi taktiikka, millä Kossu pelaa, niin se on aika silleen, että se on kaikki on suht ylhäällä. Jos vaikka tiedettäisiin pelata Ansinoa vastaan semmoista pitkää palloa, niin sit hän pystyy suoraan laittamaan sliderista vaan pakita alas ja poistetaan periaatteessa Ansinon mahdollisuus tehdä niitä kukkupalloja. Et kun periaatteessa kaikkia taktiikoita pystyy konttara, kyllä. Taktiikoita kyllä, mutta sitten herää myös kysymys siitä, että jos siellä Kossu oli huutelemassa Krompelle alussa alkaa, että kun siellä oli Krompe, no kyllä se voi sanoa, että ihan täysin romahti siinä Ansinhoa vastaan lopussa, niin jos Kossu on sen todistanut ja tietää jo ja on nähnyt maajoukkueen paidassa, miten Kossu pelaa tappioasemassa, miten Kossu pelaa, ei ainoastaan taktiikalla, vaan miten hänen, niin kuin, mitkä ne ratkaisut on, niin kyllä mä silti jotenkin väitän, että jollain tavalla se, että kuka siellä on vastassa, niin vaikuttaa se. Mä en tiedä. Ollaan eri mieltä tästä. Laittakaa chattiin viestiä, että onko teidän mielestä, niin kuin vaikuttaako se, että jätkät on pelannut niin paljon keskenään, tietää toistensa käytöksen näissä kovien paikkojen edessä. Laita chattiin perustelut sille, että miksi, niin ehkä saatte meidänkin mielen käännettyä sitä kautta. Mutta oli mitä oli, ensimmäinen ottelu nähty, Krompelta aikamoinen myrskyvaroitus on saanut kasattua itsensä välierän jälkeen. Voitti ekan ottelun puhtaasti 3-0, kyseessä best of kolmonen, eli vähintäänkin vielä yksi ottelu jäljellä. Jos Kossu sen voittaa, niin sitten on kaikki panokset siinä viimeisessä ottelussa. Jos Krompe seuraavan FIFA-ottelun voittaa, mikä kohtuullaan näkee, niin se tarkoittaa myös sitä, että Krompe julistetaan Suomen viralliseksi Suomen mestariksi, ja sitä kautta saa myöskin rahapalkinnon sekä sitä sun mainitsemaa ikuista kunnia. Mutta toinen ottelu, ratkaiseva ottelu, ehkä jopa on lähtenyt käyntiin. Pelipaikat pysyvät täysin samana. Nyt toki Krompe kotijoukkue sinisissä paidoissa ja Kossu tuttuun tapaan pelannut koko päivän valkoisilla paidoilla. Jatkaa siitä myöskin ja Krompe aloittaa pallonhallintajaksolla nopeita syöttökombinaatioita kohti boksiin, mutta nyt näyttää myöskin Kossu ottava hieman aggressiivisemmin ylhäältä ja nyt saa Krompe myöskin tästä vapaa potku lyhyenä pelataan ja siitä välittömästi Kossu saa pallon riiston, ei lähde hakemaan rushaamaan läpi syötöllä, vaan ottaa myöskin rauhallisesti pallonhallintajaksoa. Nyt pitää muistaa se, että Kossulla on pakko voittaa tämä ottelu. Kossulla on pakko voittaa edessä, mutta pitää muistaa, että kuitenkin 0-0 lähtee, että ei tarvitse mitään niin kuin kolmen maalin takaa ajoasemaa tässä niin kuin lähtee puristaa heti alkuun, vaan se yksi maalikin riittää. Että lähdetään nyt siitä varmasti Kossun puolella, että yksi maali lähdetään sitä hakemaan ja sitä pitämään, koska niin kuin nähtiin esimerkiksi Valdepoita vastaan, niin Kossuhan oli parhaimmillaan siinä johtoasemassa. Hyvin Krompen näköinen hyökkäys. Tuossa nähtiin nopeita syöttöpeliä, nopeita step-overia, kikkoja. Nyt on Kossuvuoro näyttää, mitä sieltä kikkavihkosta löytyy. No, Krompe ottaa myöskin aika vakuuttavalla prässillä pallon pois Oulun pojalta. Saa myöskin oman hyökkäyksen siitä alkamaan tuttu tapaan oikein kautta. Hakimi pallon jalkaan ja lähtee step-overin kautta pakittelemaan. Krompella ei ole kiire, Krompe edelleen hiukan haistelee, hakee niitä virheitä, mutta sortuu sitten itse paitsioon syöttämään palloa ja pallonhallinta siirtyy Kossulle. Aika lailla samoilla periaatteilla tämäkin ottelu lähtenyt, ei lähde kumpikaan rushaamaan ja edelleen haistellaan. Kyllä, se on näin se pitääkin tehdä, että isosta jutusta puhutaan ja pelataan tällä hetkellä, niin perusvarmuus, perusmaltti on tässä ottelussa, niin se on se, mikä vie pitkälle. Toki en tiedä, ehkä halusin vähän nähdä semmoista ansinomaista kuitenkin niitä pari hyvää nopeat syöttejä pystypalloa, mutta toki tässäkin me nähdään just esimerkiksi toi Krompen linja on todella alhaalla koko aika. Että ei sinne, siellä ei ole taustoja, mihin oikeastaan heittää niitä chippejä, mutta tällä hetkellä pelaa todella hienosti Kossu. Ja löytää! Ei löydä! Upeasti pelattu tilanne, mutta upea venytys myöskin Courtoisilta. Paljon parjattu Courtois siinä, mutta ottaa upea save. Siinä lähtee Kossu
päätyviivaa pitkin kulma potkusta, mitä seuraavaksi olisi luultavasti nähty, ainakin mitä olisi näihin pro-peleihin, näihin kaavoihin uskomista, niin sieltä olisi otettu player lokki takatolpalle ja chippi syöttö. Siinä ei kuitenkaan onnistu. Tämä on pari kertaa tänään, tai Sansa Sinhova, oliko Valdopo, joka sitä lähti hakemaan. Sitä lähti enemmän noissa go-peleissä, kun pystyi kaverin kanssa palloa hallitsemaan. Ei niinkään näissä 1-1 peleissä. Krompen vuoro hyökätä. Jälleen kerran pallon viedään kulmalippua kohti. Sen jälkeen lähdetään peruuttelemaan takaisin kulmalipulle. Mikä seuraava lähtee peruuttelemaan. Antaa olettaa. Ei kuitenkaan hyötä sinne. Nyt pitää Rysillä volley! Lähellä käy molempiin suuntiin. Molempia maalivahdit tällä hetkellä pitää hyvin. Ei ole varmoja maalipaikkoja, mutta maalipaikkoja. Niistä ei ole päässyt kumpikaan vielä tässä toisessa ottelussa rokottamaan. Kossun vuoro kokeilla onnea. Tasoerot. Sä mainitsit heti päivän alkaessa, ne on pienet ja kyllä se etenkin mitä korkeammalle tässä on päästy, niin se on vaan osoittanut todeksi. Nyt lähtee hyvä keskitys, mutta kurtua hanskoihin. Joo, aika sanottomaksi vetää tällä hetkellä tämä pelaaminen, kun semmoista perusvarmaa tekemistä ja ne ei huippu. Siis okei, pitää nyt muistaa, että se on kaksi Suomen parasta pelaaja vastakkain. Krompe niin pääsee laitaan pitkin, syöttää keskustaan, hyvät kikat. Ui, jälleen kerran rebound. Mikä on ratkaisu syöttö keskelle? Mieti, miten arvokas seuraava maali voi olla. Mieti sen seuraava. Näissä FIFA-peleissä on nähty se, että ensimmäinen maali ottelussa ratkaisee niin paljon. Niin mieti tässä tilanteessa. Krompella on yksi voitto alla, yhden voiton vaatii. Seuraava maali ratkaisee aika paljon ja green timed first time shotti. Ossulta tulee. Pallo ei löydä tietää maaliin. Siitä saa kuitenkin Bosander suoraan Oulusta rajaheiton. Mutta saako rajaheidosta rakennettua jotain muuta kuin pelkkää pallon hallintaa? Jälleen kerran 30 minuuttia, kolmannen ottelu ei ole pelattu. 0-0 tilanteessa täysin eri meininki noissa välierissä. Ei ole niin viihdyttävää, mutta paljon taktisempaa. Kossulla pallo, hyvät kikat vielä syöttää viereen, mutta ei saa valmista tuossa. Hyvin varovaisesti kyllä pelaa molemmat herrasmiehet tätä FIFAa tällä hetkellä. Niin, oli just tulos siihen, että kun kaksi Suomen parasta pelaa vastakkain, niin vaikka tämä ei mitenkään maailman hienoita viihdyttävintä jalkapalloa tällä hetkellä, se johtuu vaan siitä, että kun molemmat on niin saakeli kovia pelaamaan, ja molemmat tietää tasatarkkaan, mitä seuraavaksi on tulossa, niin se on vaikeeta. Se on vaikeeta saada hienoja maaleja tehtyä, kun kaveri tietää ja pystyy lukemaan. Krompe tulee laittaa pitkin, syöttää taaksepäin. Tämä kukka on nähty moneen kertaan tänäänkin. Kossu hyvin puolustaa tilanteen, pakottaa Krompen vaihtamaan toiselle puolelle. Hyviä liikkeitä sinne boksiin tekee. Myöskin Krompe pelaa, että sinne ei palloa pelata. On päästä Kossu tähän tilanteeseen. Krompe kuitenkin pitää pallon hallinnan, saa syöttelyä boksiin. Ja siis nämä jätkät pelaa ihan eri tasolla tällä hetkellä. Ihan siis täysin eri peliä noihin välieriin verrattuna. On ehdottomasti. Nyt on ollut kyllä todella kaunista tekemistä. Vaikka ei siis periaatteessa ole kaunista, mutta silti toi puolustuspelaaminen, se on taidetta tällä hetkellä. Tuo näyttää vähän samalta kuin Saisi tuolla pelaamassa. Ei todellakaan näytä. Siis toi puolustuspäähän. Hyökkäyspäästä en sano mitään, mutta puolustuspää jäi ihan kurko. No siis mieti, mitä kortteja ne jätkät saa käyttää. Nämä niin on kaikki pelin parhaat kortit käytössä ja se vaatii hyökkäyspelaamiselta paljon muutakin kuin niitä hyviä kortteja, jotta saa Team of the Year Van Dijkia vastaan avopaikan. Ja totta kai sitten vielä tolppien välissä pelin parhaita maalivahtia, vaikka siltä nyt ei tänään olekaan näyttänyt. Ja aina varma hulit kaikilta löytynyt tänään R9 lisäksi. Nyt pelaa Krompe. Nyt todella upea maali. Mitä? Mikä messi siellä on kentällä? Mitä hemmettiä? Mikä messi siellä on kentällä? Krompe. Mikä messi siellä on kentällä? Mikä? Siis mitä? Miksi? Miksi siellä on väärä messi kentällä? Just päästiin sanomaan, että jätkillä on pelin parhaat kortit käytössä ja miksi siellä on toi messi? Siis sulla on steroidimessi myöskin. Ja sä laitat ton. Siis tää menee ihan samalle tasolle kuin se, että Krompe laittaa Tio Hernandezin ampumaan rankkaria. No ei siinä. Siis no jos toimittu oli siis ehkä, kyllä siis ei siis erittäin hyvä. Jos toimii, se niin pirun hyvä juttu. No tietää Krompe jotain, mitä me ei tiedetä? No selvästi johtaa tällä hetkellä SM-kisojen finaalia 1-0, voittanut yhden pelin alle. Niin joo, tietää, mutta nyt vaihtuu pallo jälleen kerran omistajaa. Onko tää lopun alkua, jos tästä ei tee?
Nyt vaatii Kossultakin aikamoista pelaamista, että tästä vielä niin kuin voiton saa, mutta mä oon ihan hämmentynyt tosta messistä. Kyllä, siis. Mutta siis toimii erittäin hyvin, niin mikä siinä? Jos sä pystyt voittamaan Suomen mestaruuden tekemällä erilaisia asioita kuin kerran muut, se on se, mikä sut erottaa. Jälleen kerran pääsee Krompe täysin vapaasti ampumaan kohti Van de Saaren koelemaan verkkoa. Sinne ei kuitenkaan saa palloa maalivahdin taakse. Nyt pelataan erittäin jänniä hetkiä. Ensimmäinen maali oli arvokas. Siitä ei ole kieltämme. Nyt vaaditaan Kossulta todella paljon. Kossun on käytännössä tehtävä seuraavat maalit, jotta ottaa tästä ottelusta voiton ja tullaan näkemään Best of 3:n viimeinen ottelu, koska Krompe on voittanut ensimmäisen ottelun ja Krompe johtaa sinisissä paidoissa tätäkin ottelua. Kossu, näytä meille, mitä osaat, minkä takia olet niin pitkään pelannut maajoukkueessa. Hyvin vaihtaa pallo omistaja, ei lähde puolittaista maalipaikasta vetämään ja sitten ikävä pallon menetys Kossulle. Krompen vuoro, lähteekö hakemaan läpi syöttöä. Ronaldinho siellä teki liikettä, sinne ei palloa kuitenkaan pelattu. Aikamoista siis niin kuin peliä nähty ja töhöilyä on. Krompelta. Siis mutta tämä just kertoo tuon Krompen hyvyyden. Tuollaisten vaiheiden jälkeen ei pystynyt olla ihan täysin kaiken muun ja keskittynyt vähän tähän finaaliin. Ja tällä hetkellä on tekemässä kyllä kovaa temppua. Tällä hetkellä pystyy 150 minuuttia putkeen nollaamaan Kossu täysin. Että älytön kaveri, älytön Seppo. No älyttömähän tästä tekee just se, että on saanut kerättyä psyykkeensä sen välierän jälkeen. Nyt laittaa Kossu hienosti pallon kohti boksia, tekee siinä rikkeen. Krompe saa takaisin pallon hallinnan. Viimeinen! Ehkä jopa tän illan viimeiset 30 minuuttia. FIFA-minuuttia. Tullaan näkemään. Krompe laittaa pallon läpi. Vasemmalta laittaa pitkin. Liinat kiinni. Saa sieltä toiseen aaltoon. Ronaldinho hulit. Ei saa siitä vietyä enää palloa eteenpäin. Nyt on Kossun vuoro. R9 tekee liikettä. Sinne pallo pelataan. Tästä on tehtävä maali ja Red Diamond veto! Ei saa Kossu tilanteesta kunnollista vetoa aikaiseksi. Tuosta tilanteesta Kossun olisi ollut aika hemmetin hyvä tehdä se maali, koska Krompe tulee seuraavaa hyökkäystä pitkin. Johtaa ottelua 1-0 ja pelaa erittäin vakuuttavasti. Kossu saa tästä pallon riiston, mitä siellä Kossun päässä liikkuu. Läpiajo täysin kiville karille laittaa, mutta Kossu tulee edelleen syöttä taakse! Sieltä painaa! Jos ensimmäistä läpiajoista töhöilee itselleen Red Diamond vedon, niin nyt suoraan syötöstä. Tää on nähty Kossu tänään monta kertaa. Suoraan syötöstä liikkuvaan palloon. Green Diamond finish takakulmaan. Aika hieno suoritus. Oli kyllä siis. Korvasi aika nopeasti ja paikkasi sen aikaisemman failuuden siitä läpäristä, mutta back in the game Kossu ja siellä on vielä viimeiset parikymmentä minuuttia tätä toista ottelua. Ja aika on, vaikka mihin edelleen Kossu pitää palloa. Hakee laidalta keskustasta mukaan pelaaja kohti R9 ja pummirolle. Ei lähde vielä ratkaisemaan. Nyt liikkuu pallo erinomaisesti. Krompen vuoro vastata Kossun äskeiseen maaliin. Muistakaa, vaikka Krompe on voittanut ekan ottelun ja tämä ottelu on 1-1, niin se ei tarkoita, että Krompe olisi tässä ottelussa yhtä enempää johdolla, vaan jos tulee täysinäinen 90 minuuttia, me tullaan näkemään jatkoaika. Mutta kuitenkin tänään tullaan kruunaamaan virallinen Suomen mestari 1-1 FIFAssa. Tuleeko se olemaan Krompe, tuleeko se olemaan Kossu? Tämä ja mahdollisesti seuraava ottelu tulee sen meille näyttämään. Tänään on nähty sen verran FIFA-trilleriä ja tämä finaalipari toimittaa ihan samanlaista palloa ja nyt pelaa hyvällä tavalla. Kossu pallon sinne kohti boksia. Ei saa siitä maalipaikkaa itselleen. Pitää palloa Ture Jajalla Hullitille. Mikä on ratkaisu? R9 takaisin. Ture Jajaa. Viereen Messi. Luulisi, että Totu Messi Kossulta sieltä löytyy. Jos ei Krompelta löydy. Ihan sama. Krompe saa tästä pallon itselleen. Siellä läpi on paidalla. R9 sinne ei palloa pelata, vaan Hakimille hyvä bonrolli. Saa pidettyä pallon itsellään, rauhoittaa Krompe peliä. Ei onnistu, puolen vaihto. Kossu saa pallon itselleen, pallon välittömästi ylöspäin tästä. Aika kummallinen paitsio, mutta paitsio siitä tulee. Krompe pääsee yrittämään hyökkäystä uudemman kerran keskustassa. Pike jälleen tehdään, hakee taustalla vauhtia, laidassa tilaa, sinne ei palloa pelata, boksi. Nyt kävelee läpi ja sieltä laittaa! Krompe laittaa pelin kahteen yhteen, 83 minuuttia takana ja aika alkaa kyllä vaikuttamaan jo vähän siltä, että
en sano mitään, en jinksaa vielä tässä vaiheessa, mutta siis, näetkö, step overeilla jyräs Kossun pakin, meni siis läpi väkipakolla. Siis toi oli niinku, tiedätkö, pahoin piten. Se käveli suoraan pakin lävitse tossa. Mä olisin nähdä uusinta ton tilanteen, koska se vähän haisi. Mutta tota, en tiedä, ei varmaan nähdä tässä vaiheessa tota uusintaa. Ei nähdä tuolla, ainakaan vielä. Ja ei, kyllä me tullaan se myöhemmin näkemään. Krompe ottaa feikki messi fight. Kyllä sanotaan, että jos toi ratkaisee nyt Suomen mestaruuden, niin... Niin. No, niin. Mä ajattelin tätä kylmähermosuutta. Ilmekkäin värähä. Ottaa syvän happea. Ja nyt on keskittyminen selvästi Krompella enemmän mukana kuin Ansinhon vastaan välieräs. Minkä thrillerin kautta Krompekin tämän finaalipaikan itselleen sai. Ja nyt voitti ensimmäisen ottelun tyylipuhtaasti 3-0. Nyt Kossua vastaan toinen ottelu. 10 minuuttia jäljellä. 2-1 johto. Ja nyt testataan kumpaakin jätkä. Nyt testataan sitä, että pystyy Kossu olemaan dominoiva pelaaja tappioasemassa. Ja myöskin testataan sitä, että pystyykö Krompe ottaa pelin haltuunsa. Ei pystynyt Ansinho vastaan, mutta se ei tietenkään meille koko totuutta kerran. Nyt saa Krompe tästä pallon itselleen. Onko jopa Viidemakin linja siellä Krompella tällä hetkellä? Taitaa olla. Pakko siellä jotain siellä uusia. Ilmeisesti Gareth Bale tiputettu tuonne vasemmalle pakille ja kolme sentteriväkkiä siellä. Ja... viimeisiä vielä. 87 pelattu. Krompe vielä pallon kanssa hyökkäys. Gareth Bale lähtee hyvällä haadan laidasta nostamaan. Ja... nyt Krompen täytyy keksiä jotain. Miten saa pelin tapettua? Viimeiset hetket. Zlatan Ibrahimovic tullut Kossulta kentälle. Se kertoo jo jotain. Kossu, onko viimeinen hyökkäys? 89 pelattu. Saa vierestä pelinhain mukaan takaisin. Zlatan Ibrahimovic. Kossu, tästä on tehtävä maali. Kossu vie! Ja tekee! On uskomaton kaveri. On uskomaton. Tänään on kyllä nähty sellaista FIFAa ja tämä finaali ei jätä kyllä kylmäksi aikaisempiakaan otteluita. Kossu, viimeinen hyökkäys koko ottelussa. Krompe on ottamassa voittoa Suomen mestaruutta. Mutta jälleen kerran Krompe jotenkin tämän tilanteen sulaa. Tullaan nähdä best of kolmosessa toisessa ottelussa jatkoaika. Aivan älytön, aivan älytön. Mitä näihin voidaan sanoa? En mä tiedä, mitä tässä voisi enää sanoa. Koska me ollaan huudettu paljon. Kaikki niinku, ollaan kehuttu, ollaan haukuttu. Mitä me enää voidaan keksiä näille jätkille? Ei, siis, tästä ei enää peli parane. En mä niinku, tiedä, mitä me voidaan enää tuoda tähän lähetykseen lisää. Jätkät on kyllä esittänyt sellaista FIFAa. Ansinho, Valdoboy, Krompe, Kossu. He on kyllä järjestänyt sellaista FIFA-draamaa tänään. Jos et ole ikinä aiemmin katsonut huipputason FIFAa ja tämän lähetyksen ensimmäistä kertaa ottanut niinku, katsomiseen, niin parempaa FIFAa et voi nähdä. No kyllä se näin on, että tota. No en tiedä, okei, jos sanotaan Anders Veerikang vastaan teksti tulisi tähän näin. Niin... no sekin on tylsää. No joo. Sekin olisi varmasti tylsää siihen verrattuna, että mitä nämä Suomen parhaat FIFA-pelaajat meille osoittaa. Mutta ei ole paljon gridejä kyllä Kossulta nähty tänne. Vähän sitten varmasti sanottiin, että eka maali jälkeen tulee gridi, mutta voin kyllä kertoa, että ei ole tullut. Ei ole tullut, eikä niinku... On se kaunista, herra jästäs. Suomen mestaruus, finaali, best of kolme. Toinen ottelu, Krompe voitti ensimmäisen. Krompe johti 2-1 toista ottelua. Viimeisen tilanne. Krompella oli sekuntien päässä Suomen mestaruus. Niin, Krompe lähti vähän ehkä ahneesti hakeesta vielä vikaa maaliin ja antoi vielä Kossulle sen yhden chanssin siinä. Olisiko sit taas... Mikä on Kossun ratkaisu? Ihan hirveen erppu. Mikä animaatio tulee R10:ltä? En tiedä mitä Dinho paino tossa. En tiedä. Käsittämätön tilanne. Keskitys ei onnistu. Ja saa Bellingham. Takaisin pallo Krompelle. Krompe, kuinka paljon pääkupolissa on jäljellä keskittymistä. Pakko olla aika paljon. Jatkoaika. Ajattelen, että tässä mennään pilkuille. Niitä ei ole vielä tänään. Ei ole tänään nähty muuta kuin Krompen Theo Hernandezin upea viimeistely pilkusta, mutta mitä muuta ei ole nähty? Joo, se on kyllä totta. 55 vai 56 penaltilla? 50, oliko 50, 56 taisi olla. Theo Hernandezin penalti. Haettiin vähän erilaista ratkaisua tossa. Mutta joo, jännä nähdä, mitä tulee käymään, koska nyt on kuitenkin monet vaihdot on tehty jo.
ei ole enää ykköskokemana kummallakaan kentällä. Siellä on vähän tullut kädet peiliin ja tullut... Eder Militao. Siis aivan älytön kortti. Pelin siis, yksi parhaista. Ei se ole avarissa ollut tässä. Ei ole avarissa, mutta se on ilmeisesti vaihtanut sinne sitten. Tuliko World Cup Lucian tilalle ilmeisesti sitten käsittääkseni? Toinen pakki näyttää edelleen VVD olevan tuossa takana. Kyllä vaan ai, mikä pallon menetys Kossulta. Kossu todistaa sen, että hänkin on vain ihminen. Virheitä on tänään myöskin nähty. Ja se oli kostautua Krompen Suomen mestaruudella. Se oli erittäin lähellä. Ja on lähellä edelleen. Nyt vaan Kossun Krompen täytyy molempiaan kerätä itsensä, pitää se keskittyminen. No, ehkä tämä jännitys jollain tavalla molempien päihin mennyt. Vähän hölmöjä virheitä näkyy. No on, se on kyllä. Tässä pelataan kuitenkin 600 eurossa. Eli tosiaan voittaja lähtee 1200 euroa palkintopottiin ja sitten tosiaan kakkonen tulee sama 600 euroa. Molemmat kuitenkin ihan hyvän päivän FIFA-pelaamisen palkki. Tai niinku rahapalkinnot on kuitenkin hyvä. Ja siitä pääsee Krompe vielä yrittämään. Haettiin ehkä vähän liikaa, olisi voinut koittaa. Krompe on tehnyt varmaan 3-4 maalia tänään ainakin tuosta paikalta, ehkä jopa enemmänkin. Näitä ilmeitä. Niin, Krompe, siis Kossultakin nähdään hermostuneisuutta. On, koska siis Krompellahan ei periaatteessa ole hätää. Hänellä periaatteessa on varaa hävitä tämä peli. Toki haluako hävitä tässä vaiheessa, kun hän oli niin lähellä tuosta mestaruutta jo. Mutta Kossulla on se isompi paine tässä. Hänellä on pakko voittua edessä ja kyllä niin kuin ilmeisestikin näkee, että ei, niin kuin, tällä hetkellä ei missään nimessä niin nautit tilanteesta ainakaan. Ei ole nähty Kossulta lupaamia gridejä, ei ole nähty räppikäsiä, ei ole nähty hyssyttelyjä, ei ole nähty Ei ole vielä. Ei ole nähty dabeja. Kyllä toisaalta, mutta nämä on kuitenkin maajoukkuekavereita, molemmat on ollut pitkään Suomen FIFA-skeneen huipulla. Sä sanoit, että ei sillä ole mitään merkitystä. Onko kyllä se... siis sen verran, kuitenkin se kunnioitus on siellä. Nämä kaverit on nukkunut tyyli yhdessä tuolla monta kertaa Helsingin yö tuolla jossain hotellissa, en tiedä missä, mutta... Käyty salilla. Käyty salilla yhdessä, käyty saunomassa yhdessä, en tiedä, onko pelattu saunakolonkku yhdessä. Mutta yhtä kaikki, niin se kunnioitus siellä on kuitenkin suuri. Kuitenkin se on niinku sun maajoukkueen kaveri, niin et sä voi disrespektaa. Eli se on jotain vaikutusta. Että Luka Radetskiä tuolla jossain maajoukkueen reissulla, tai jossain, tiedätkö, yksi vastaa, niin. Viimeistä jatkoaikaa. Jos Krompe tämä voittaa, se on viimeinen ottelu, mitä tänään nähdään. Valkopaitainen Kossu, sinipaitainen Krompe. Krompe voitti Best of 3 ekan osaottelun. Toinen osaottelu jatkoajalla 2-2 Krompe. Hyvä pallon riisto. Pääsee hyökkäämään. Jos tästä mennään pilkuille, en tiedä, siis se vaatii todella paljon resursseja henkisesti näiltä kavereilta sekä myöskin selostajilta ja heidän ääniltä. No on, kyllä. Mutta siellä pelimiestä 10 jäljellä vielä tässä lisäaikaa. Kyllä mä vähän ehkä niitä pilkkuja. Toisaalta onko se oikea tapa ratkaa Suomen mestaruus, en tiedä. Mutta Krompe pääsee boksiin. Hyvä veto. Ei saa sitä saada pallon takaisin. Sellaista jännitysnäytelmää, ja nyt Kossu menettää pallo. Kossu menettää pallo finaaliasemassa. Hermostuneisuus on näkyvillä. Ja Krompelta ihan käsittämättömiä vaihtoja. Gareth Bale, Zlatan Ibrahimovic. Tietääkö Krompe itsekään, miten pelaajia se haluaa tuonne kentälle? Mä en tiedä. Sitten jos ollaan ihan rehellisiä, niin mä olisin Krompen ottanut ehkä. Koska toi Ibrahimovic on siis full gameilla, hän on varmasti ihan todella hyvä lappu. Mutta tolleen, kun hän tulee periaatteessa dolla gameilla penkiltä sisään, hän ei saa niitä lisäboosteja. Niin en tiedä, olisiko jopa esimerkiksi Juhan Cruyffin prime-kortti ollut jopa vaarallisempi tuossa Krompen pelityylille esimerkiksi. En tiedä Krompe siis. Pitää palloa, viimeiset hyökkäykset kohti boksia, hyvät kikat ja Kossu saa pallo itselle siellä läpi menossa. Sinne yritetään palloa pelata kohti rottapappeja, mutta ei onnistu, Kossu saa. Ei, nyt on jatkoajan pelattu, on viimeinen minuutti, viimeinen hyökkäys. Mikä on Kossun ratkaisu? Tullaanko näkemään Best of 3? Hyvä keskitys! Ei onnistu, pilkut. Pilkut on tosi asia tällä hetkellä. Ja joko tässä ratkaistaan pilkuilta Suomen... Aha! Sama tie. Ei mitään paussi, sama tie. Ja sama tie keskelle, nöyrä. Okay. Juu. Okay. Nöyrä. Ei lähtenyt miettimään. Mä oon sen ylä. Siis mokesta katsottuna. Olevat tehnyt pilkun, Krompen ratkaisu rauhassa laittaa vasemmalle Kossun vuoro. Ei siis, mitä miettii jätkät tällä hetkellä? Kossu ja Krompe! Krompe ottaa ottelun ensimmäisen torjunnan. Tästä jos laittaa pallon reppuun, niin ai ja keskelle! Nöyrää, todella nöyrää Krompelta. Kylmä viileätä, ice in the veins.
Kossu, mikä on ratkaisu. Tämän kun epäonnistuisi, ei epäonnistu. Aika hyvä top bin. Rope vuoro. Mikä on ratkaisu. Ja ottaa torjunnan! Molemmat pokannut yhden vedon. Kossu vuoro. Mikä ratkaisu? Ai, ai, ai. Nyt on pakko. Pakko vähän melkein. Tai ei pakko, mutta... Ei tässä ole mikään pakko. Kummankaan. Krompe. Ja keskellä! Ai, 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 ai. Onko Kossu? Pääseekö Best of kolmosessa? Ja pääsee! Tullaan näkemään Best of kolmosen Suomen. Mika, matsiin mennään. Ei tässä ole mitään järkeä. Aikamoista. Kato Krompe ilme. On vähän varmasti turhauttaa. Se oli niinku yhden vedon päässä käytännössä Suomen mestaruus tossa jo, että... Tää pilkut on aika raadollinen tapa ratkaista näitä, mutta sanotaan, että vielä on yksi peli aikaa molemmilla näyttää tosta, kumpi on oikeasti parempi, mutta... On hienoa, on tunnelmaa. Kyllä me tullaan näkemään niinku arvoinen päätös tälle päivälle, että... Hienoja matseja ollut paljon, nyt me tullaan näkemään vielä Best of 3-sarjasta viimeinen kolmosottelu tuota pikaa. Pieni tauko edemme sitten pelaajilla, tuossa haetaan vähän vettä ja käydään nollaamassa, ehkä vähän hermojakin käydään tuossa koettelemassa tuossa ulkona, en tiedä sitten se kauan ennen, tuota. Ennen finaali tätä, niin mä kysyin, että mitä me voidaan nähdä vielä, mitä ei ole tänään nähty. Kyllä ne keksi. Pilkulta ratkaisu, se voidaan nähdä. En siis, jos ottaa jätkä tauon, lähteekö nollaamaan? Tää on siis aivan uskomatonta FIFA. Aivan siis käsittämätöntä FIFA on nähty siis hyvässä ja pahassa. Laadukasta, sen lisäksi rauhallista. Sitten on nähty hirveätä tötöilyä. En mä niinku, ei oo sanoja enää näiden otteluiden jälkeen. Mut me tullaan sit näkee vielä yksi ottelu. Yksi ottelu tullaan sit. Mut mä nautin tästä kyllä tästä. Että oikeasti niin kaksi tiukkaa matsia ollut tossa. Kossu aivan älytön comeback vikalla viimeisellä hetkellä tasoihin. Onnistuu vielä comebackkää sieltä pilkuilla. Menee kolmanteen peli toi ratkaisu. Jännä nähdä nyt, miten tossa, esimerkiksi miten Krompe nollaa ton. Niin kuin me tiedettiin, hänellä ei ollut pakkavoitto tossa. Krompe pystyy antaa periaatteessa yhden ohi pelin, mutta pystyykö hän nyt nollaamaan tuosta äskeisen tilanteen ja lähtee tuolla hyvällä fiiliksellä pelaa sitten taas seuraavaan? Krompen on jo kerran täytynyt se tänään tehdä. Niin, mutta tämäkin on kuitenkin pitkä päivä. Tänään pojat on tullut tänne varmaan yhden aikoihin pelaajalle. Kello on nyt kuitenkin 8-7 tuntia täällä on pyöritty ja hyöritty ja koko ajan niin kuin siis silleen, että vaikka sä pelannut välttämättä montaa peliä, sä mitä nää on joku semmoinen ehkä 8 peliä tänään pelannut, kuitenkin lämpöpeli kaikki sinne alle, niin kyllä kun jokaiseen peliin kuitenkin se fokus, se täytyy tuoda sieltä. Kaikki se osaaminen, mitä sä oot hinkannut 2000 peliä tänä vuonna FIFA, on jopa enemmänkin osa näistä herroista, niin kaikki se osaaminen, kaikki semmoinen tietotaito, mitä heillä on, niin heidän pitää tuoda tähän hetkeen se. Ei saa liikaa kuitenkaan ressaa, koska se on sitten se mentaalipuoli, jos se pettää, niin silloin millään sun taidollakaan mitään merkitystä näissä vaiheessa. En tiedä, mitä jätket siellä tekee, kerääkö itse Kossu heittää läppää muiden kanssa, Krompe. En tiedä, mikä appi pelastaa tuossa vaiheessa enää. Et sen verran on kyllä nähty aikamoista. Ja ilmeisesti, ottaako pienen tauon jätkät tässä vaiheessa ennen ratkaisevaa. Meillä on yksi ottelu enää jäljellä, ja se tulee ratkaisemaan Suomen mestaruuden. Kela sitä. Yksi ottelu. Yksi ottelu, mieti. 600 euroa. Rikkaampana tai köyhempänä. Tai siis, no okei, toinen voi voittaa, toinen ei periaatteessa hävii niitä rahoja, koska kuitenkin 600 euroa molemmilla on plakkarissa tossa, mutta on isot panokset. Isot panokset, oli miten oli. Jätkät ottaa lyhyen breikin, otetaan mekin. Pari minuuttia, sen jälkeen tullaan näkemään, että kuka on Suomen mestari. Kannattaa pysyä kanavalla.
aivan siis käsittämätöntä draamaa. Ollut koko päivän teema välieristä asti, pronssipelistä asti. Jätkät on osoittanut aivan käsittämätöntä FIFAa. On nähty siis aivan siis mielettömiä ratkaisuja. Sellaista draamaa ja siis tämä finaali. Krompe voitti ekan 3-0, sen jälkeen Kossu. Jollain tavalla pystyi sieltä nitistämään pilkuilta itselleen voiton. Ja millä tavalla tullaan ratkaisemaan Suomen mestari? Kaikki paineet on tässä viimeisessä ottelussa. On. Nyt me päästään katsomaan kukaan kingi. Rane on kingi. Mutta siis aivan uskomatonta. Siis mä nautin tästä hetkestä. Ja varmasti nämäkin kyseiset herrat nauttii näistä hetkistä. Pääsee näyttää omaa osaamistaan. Ja kuitenkin, kun sä pääset pelaa hyvää kaveria vastaan tossa ja sellaista tyyppiä vastaakin, että sä oot tiennyt pitkään näin, niin kyllä se varmaan tuntuu niinku hyvältä sekä pahalta, että sä pystyt voittaa kaverin, mutta samalla myöskin totta kai, niin jos on vähänkään sympatiaa löytyy, niin totta kai varmaan myöskin harmittaa samalla, että kaveri pitää voittaa tossa, mutta nämä on kuitenkin ihan älyttömiä pelimiehiä, niin välillä pitää voittaa myöskin kavereita, jos haluaa menestyä. Ennen tota viimeistä tai äsken nähtyä tokaa matsia mä kysyin, että mitä nämä jätkät voidaan esittää, mitä ei olla nähty, jotain sellaista draamaa, mutta he pystyivät sen pilkuilla ratkaisemaan, että tultiin näkeen vielä tämä viimeinen ratkaiseva ottelu. Niin kysyn uudestaan, voiko nämä jätkät enää laittaa tätä jännemmäksi? Mä en siis tiedä, mitä se enää olisi, mutta kuitenkin nyt ratkaistaan Suomen mestari. Kuka on Suomen paras 1v1 e-futiksessa? Onko se Krompe? Sinisissä paidoissa, onko se Kossu valkoissa? Krompe tulee kohti boksia ja pääsee laukomaan. Mutta siis nyt on turha puhua enää taktiikoista, nyt on turha puhua enää pelityyleistä, nyt on turha puhua siitä, että jätkät tuntee toisensa. Kaikki oikeastaan on kiinni enää siitä, että miten se kantti kestää. Pystyykö pelaamaan huippulaadukasta FIFAa vielä tällaisissa paineissa tällaisen päivän jälkeen? Nämä jätkät on ollut täällä aamusta asti pelaamassa. Ne jätkät on pelannut majussa alusta asti. Paineet on varmasti tosi kovat ja katsojia on ihan mielettömästi näissäkin lähetyksissä. Varmaan joku uusi FIFAan liittyvä ennätys siitä, että paljon katsojia Suomessa tällä hetkellä. Yli 500 katsomassa tätäkin lähetystä, todistamassa sitä, kuka on Suomen mestari FIFAssa. Ihan käsittämätöntä. On. Kiva nähdä. En tiedä yhtään paljon, mikä siellä YouTuben puolella on tilanne tällä hetkellä. Onko kuinka paljon katsoja, kuinka paljon siellä on uusia henkilöitä, jotka on kiinnostunut tästä kyseisestä aiheesta, mutta ei muuta kuin tervetuloa mukaan seuraamaan Suomen kovinta jalkapalloa, eikä e-futista. Tosiaan Kossu vastaa Krompe. PO3, eli Best of 3 sarjan viimeinen osaottelu tästä. Tämän ottelun voittaja kruunataan sitten tämän vuoden parhaaksi FIFA-pelaajaksi. Ja jos on joku vasta nyt ei eksynyt katsoa finaalia, niin tänään on nähty kyllä sitten sellaista e-futista, että oksat pois siitä kuuluisesta omenapiirakasta. Esko Seppäsen mukaan. Ja nyt pääsee. Nyt on pääsee Krompe! Hei! Ja skippaa tuulettelut Krompe-tyyliin. Laittaa pelin 1-0 jälleen kerran. Kossu on tappio asemassa finaalissa. En tiedä mones kerta on se, kun Kossu on tappiolla tässä. Mutta nyt taas mitataan sitä kuuluisaa kanttia. Nyt taas mitataan sitä, että kellä kestää se pannu näitä paineita. Nyt on Kossun vuoro käytännössä tehdä se maali, jotta nähdään samanlaista draamaa, mitä aiemmin. Kossu laittaa Mbappelle laitaan, pallottelee vasemmassa laidassa, ei onnistu, hermostuttaako, mikä on näiden ratkaisujen takana. Ne mielipiteet tai ratkaisut ylipäätään. Nyt on Krompen vuoro antaa huono syöttö, Kossun vuoro hyökätä. Tulee keskitys. Vetopaikka! Ja sieltä paino. Saman tien kuitti. Ei tässä ole. Ei tässä ole mitään järkeä. Mut kyllä mun mielestä pakko huomio semmonen antaa tässä, että ei kyllä Kossu mun mielestä pääse pelaa ihan hirveästi niinku omaa peliä enää tällä hetkellä. Esimerkiksi mietitään sitä Valleboy vastaan, niin Kossu teki oikeastaan mitä hän halusi. Ja teki just niitä omia crosseja, hän teki pitkiä syöttöjä myöskin jonkun verran, mutta ei tässä niinku, hän on joutunut ehkä vähän jopa matkimaan tällä hetkellä, mitä Krompe tekee, tai yrittää ainakin sitä parhaillaan. En tiedä mitä kumpikin tekee. Krompen vuoro tulla boksiin jälleen kerran erittäin pienestä kiinni. Mitä tuosta tilanteesta on ulostulo? Tällä kertaa Kossu selvisi säikähdyksellä. Nyt on Kossun vuoro hyökätä varovasti, kuten näissä finaalipeleissä on nähty. No, ottaa tyhmän pallonmenetyksen. Krompen vuoro hyökätä jälleen kerran. Krompe lähtee etenemään. Pikkusen näkyy nyt ehkä jännitys näidenkin jätkien pelaamisessa, mutta Krompe pystyy pitämään pallo edelleen. Hyvä syöttö. R9. Hyvät kikat. Ei onnistu. Ja Kossu selviää jälleen kerran säikähdykseltä. Nyt pitäisi Kossukin päästä täältä omalta puoliskolta. Kelaa jo kolmasosa tästäkin ottelusta.
pelattu. Ja sama draama, se vaan jatkuu. Draama kaari on suuri ollut tänään, vaihtelee jatkuvasti. Mutta kyllä se siis... Mä oon aika sanaton. Mä oon harvoin sanaton kaveri, mutta nyt musta vähän tietysti tuntuu sillä, että no, ei mulla ole oikein hirveästi fiksu siis aika hype toi jo näytty. Kossu vuoro! Kossu! Ja gridi! Ja gridi! Okei, anna vaan! Se tulee sieltä, satani, ponnari päin! Nyt tulee taas, se johetaan peliä. Eka kertaa, kun Kossu siirtyy tässä ottelusarjassa johtoon, niin Sieltä tulee gridi. Ei ole vielä nähty in real life gridiä. Nähtiin me silloin Valdoa vastaan, mutta... No joo, mutta se... Kossu pitää, se oli johtoasema ja näyttää gridituuletukseen. En tiedä kuinka monet teistä yli 600 katsojasta... No varmasti FIFA pelaa, mutta tietää, että tässä FIFAssa ehkä toi gridi on se kaikista toksisin tuuletus. Ei voi däbätä, ei voi hyssytellä, mutta voi tehdä gridi NFL:stäkin tuttu tuuletus. Ja nyt... Kossu johtaa ensimmäistä kertaa tätä finaaliparia. Ja Kossu, me tiedetään... Nyt alkaa se jäädytyspeli. Me tiedetään, mitä Kossu osaa. Se osaa jäädyttää. Mikä on Krompen ratkaisu? Nyt, no, toki toinen puolisko vielä jäljellä. Ei onnistu puolen vaihto. Kossu saa pallon itselleen. Ja välittömästi, nopealla, pallo kohti ylöspäin ja pääsee siitä. Lucio pelastaa Krompen tällä hetkellä. Hyvän näköinen hyökkäys taas kerran Kossulta, mutta Krompe pelastui aivan viime hetkellä. Aika käsittämätöntä draamaa on meillä tänään e-futiksessa tarjolla. Mbappén kautta laitaan, siinä tulee jo rike. Ei hyödyntää tätä rikettä, mutta saa Krompe pallon. Nopeet syöttökombot, hyvät kikat. Ronaldinho, mikä on ratkaisu? No, kikkailua ei tiedä, onko ihan tarvittavaa kikkailua, mutta... Siinä tuli jo vähän ehkä liikaa, pari kikkaa liikaa, mutta näyttävää jalkapallo. Ei lähe Kossukaan. Ai, nyt se alkaa. Ai. Nyt se alkaa. Ai. Pelin jäädytys. No mutta tää on se voittava. Kuinka pitkälle voittava. Se vie? Kossu on siis selkeästi kattonut Olle Liitto ja Oli Boli ja näiden herrojen pelaamista, koska kyllä se ruotsalainen, se on se... Me ollaan niin monesti jouduttu katsoa sitä ruotsalaista hinkuttamista tässä vuosien varrella noissa maajoukkuepeleissäkin, niin se on se, millä voitetaan pelejä ja mestaruuksia. Se on se, millä voitetaan mestaruuksia. Onko se, millä voitetaan Suomen mestaruuksia? Viimeinen ottelu, Kossu johtaa. Ensimmäistä kertaa finaaliparissa Kossu on johdossa. Tällä hetkellä kaikki tähdet on siinä asennossa, että Kossu on voittamassa Suomen mestaruuden. Ja kohta me tullaan näkemään, siis kaikille tiedoksi, kohta tullaan näkemään todella rumaa FIFAa. Siis kohta tullaan näkemään sitä niin kuin oksettavaa jalkapalloa e-futista. Mä toivon, että Korme pystyy tekemään saman tien tyyliin kuittauksen tähän alkuun, koska se tekisi tästä taas jännää ja mielenkiintoista. Jos me tullaan katsomaan 45 minuuttia pelkkää hinguttamista omassa päässä, niin se ei tiedä tätä mihinkään. Okei, se voi voittaa, kun sulla on mestaruuden, joo. Mutta kun meillä on nyt... Jaha! Ei riitä Kossulla, Mbappélla, laitaa pitkin, ballrolli, R9, mitä tapahtuu? Ei Krompe ikinä jää tolleen sanattomaksi. Krompe menetti täysin selvän maalipaikan ja nyt on Kossun vuoro. Tio Hernandez, keskitys Zlatanille, red timer pusku, ei onnistu. Kossu ei lähtenyt jäädyttämään Krompen vuoro, saada pallohallinta. Kokonainen toinen puolisko vielä ottelua jäljellä. Ja Krompe, hänen pitää palloa. Hänen pitää saada niitä maalipaikkoja, koska me tiedetään jo toistamiseen, miten hyvä Kossu on jäädyttämään peliä. Kossu saa pallon hallinnan. Hyvä puolenvaihto, saa rauhoitettua tilanteen, mutta no, saa siitä vielä rajaheito. Seuraava FIFA 40 minuuttinen tulee ratkaisemaan meille mitä luultavimmin Suomen mestaruuden, ellei sitten nähdä pilkkuja. Mä en siis tiedä, kestääkö mun kantti enää toisia pilkkuja tähän väliin. Mutta jos näin, niin sit näin. Tällä hetkellä... Kyllä mä halusin nähdä melkein vikamatsiinsa pilkut, koska sais niinku ihan viimeisen silauksen silleen, että... Koska yhdet pilkutkin voi olla vähän tuuria, mutta jos kaksi pilkkua onnistuu sama kaveri voittaa, niin silloin se taitaa olla jo taito. Eikö se näin mene? Kutakuinkin. Krompen vuoro, pallohallinta. Krompen on saatava niitä tilanteita. Krompen on päästävä omille pelipaikoille, eli boksin tuntumaan, peippailemaan, viemään pallon kulmalipulle.
takas keskustaa ja nopea syöttö boksiin. Se on nähty Krompelta monta kertaa. Onnistuuko vielä? Tässä saa rajaheiton. Peliä kolmannes jäljellä. Todella aseeton tällä hetkellä Krompe. Mä en tiedä, pikkuhiljaa, varmaan 65-70 minuuttia kun pelottu, niin pakko tuoda uutta jalkaa tonne. Ja paidalta löytyy Hakimi, mutta Sergio Ramos. Kossu. Todella hyvä puolustus Kossulla. Todennäköisesti 4-2-3-1 tällä hetkellä käytössä sama kuin Valdeboit vastaan. Ja todella hyvin puolustaa, todella fiksu, hyvää tekemistä. Riittääkö se? Riittääkö fiksu, hyvä tekeminen loppuun asti? Vikat 30 FIFA-minuuttia jäljellä. Krompen vuoro hyökätä. Pääsee pitämään palloa. Siellä on paljon jätkiä Krompella ylhäällä. Tällä hetkellä De Bruyne saa pidettyä hienosti pienessä tilassa. Jälleen kerran. Laidalla on tilaa kohti kulmalippua. Mennäänkö vielä? Ei mennä. Kossu saa hyvän pallon riiston. Ja Krompen prässi ei onnistu enää tässä vaiheessa. Mutta nyt ei saa tästäkään Hakimilla. Laitaa pitkiä Krompe. Mitä tekee? Lähteekö prässää? Kyllä lähtee! Paha pallon menetys tällä hetkellä Kossulta ja Krompe saa tästä vielä ilmaisen tilanteen, mutta jotain tapahtuu. Et tiedä mitä. Kossu on ihan täysin Krompen pääsiässä. Hän uskaltaa lähteä ryntäilemään noin centerbackille koko aika, koska Krompe ei uskalla pelaa suoraan. Hän haluaa koko aika hakea sen perusvarma sieltä alakautta, jonka jälkeen niin Kossu uskaltaa tulla isosti vastaan tuossa centerbackillä ja samalla myöskin sit lukee täysin ton Krompen yrityksen ja tällä hetkellä pitäisi, en mä tiedä, olisiko sitä pakottamista vaan. Mä oon koko ajan ollut sitä vastaan, että ei saa pakottaa, mutta tällä hetkellä, kun Kossu lukee noin niin kuin perusvarmat syötöt, niin olisiko se pakottaminen sitten kuitenkin tässä hetkellä se ratkaisu? I don't know. Krompe, ai, kun todella lapsuksia käy tällä hetkellä myöskin Krompelle, ja Kossu saa ilmaiseksi pallonhallinnan, ja miten arvokkaita nämä viimeiset pallonhallintaminuutit. Jokainen sekunti, mikä kellos menee eteenpäin, on pelattu Kossun pussiin. Tio Hernandez nyt ei tulla luultavasti näkemään palloa boksiin. Nyt nähdään sitä Kossua. Ei ole nähty niin rumaa futista vielä, mutta nyt Kossu laittaa pakin päälle. Yrittää tappaa peliä. Hyvä syöttö sinne, mutta aika yllättävää Kossulta. Lähti hakemaan helppoa. Lähti hakemaan viimeistelyä. Joo, pitää koittaa jotain tuollaista vähän ennennäkemätöntä, koska tässä kuitenkin vartti. En usko, että Kossu pystyy vartin pelkästään vetää pakki syöttöä tuossa. Ehkä jopa pari hyökkäystä pakko kokeilla, mutta sitten se viimeinen kymppi kuitenkin, se itse lähestyy koko aika tällä hetkellä. Ja nyt näkemään. Viimeinen tilanne. Onko viimeinen? Mikä ratkaisu? Melkein pikkuhiljaa tarvitsi Krompekin paussia. Pitäisi saada tuoretta jalkaa sinne ja ehkä pienen näköinen mentaalibreikki tuohon noin. Jos joutuu vikan kympin huuruttelemaan breikki, niin se on kyllä vaikea. Krompella kaikki avaimet on vielä omissa käsissä, pystyy, pallon hallinta on hallussa, nyt vaan pitäisi niitä jostain pitäisi kaivaa niitä maalipaikkoja myös Krompen. Ei ole viimeiseen hetkeen nähty, ja onko tämä, nyt saa sen paussi. Tiko kymppi. Mitä liikkuu jätkien mielessä tällä hetkellä? Mitä liikkuu chatin mielessä? Tulos veikkausta chattiin tässä vaiheessa. Siellä chatti on aivan tuli kuumana tällä hetkellä, ja en ole ennen näin paljon katsoja nähnyt FIFA-matseissa. Hyvä niin, lisää promoa tälle lajille. Ja nyt kyllä FIFA tällä hetkellä näiden kahden legendaarisen Suomi FIFA-skenen kasvua, Krompe ja Kossu. Tuottaa kyllä sellaista käsittämätöntä thrilleriä tällä hetkellä. Erno Egoapina antaa Kossulle siellä vielä vinkkejä takana. Toivotaan, että Kossu kuuntelee paremmin kuin Krompe. Kyllä. Että mitkä takut siellä on päällä. Ja tuossahan väliajalla saatiin siis tieto, ihmeteltiin sitä, että minkä takia Krompella oli Team of the Group Stage messikentällä, eikä totumessi. Niin ilmeisesti oli ihan tietoinen valinta. Joo, ilmeisesti Krompelle. Se on varmaan yksi ainoasta harvoista, joka laittaa. Mutta ihan siis perusteltua kyllä, että miksi näin, mutta sitten taas. Work rate on se syy siis, mutta sitten taas, kuinka paljon huonommat statsit siinä, kuinka paljon hitaampi se on, kuinka paljon, en mä tiedä. Oliko weak footilla? Sitä mä en. Weak foot ja kaikki samaa muuten, mutta Mut joo, viikon kymppi mennään tästä SM-turnauksen finaaliottelusta. Tämä ratkaisee sitten mestaruuden paremmuuden. Krompe saa vielä vikat vaihdot tehtyä, nyt on hyvännäköinen pallonpito jakso tässä Krompe vielä. Krompe sinisissä, Krompe tappiolla. Junenude! Mitä tapahtuu? Junenude! Ihana maali! Aivan käsittämättä! Terkut Noobille ja se on siinä. Ei ole mitään siinä, mutta Rude Jude painaa. Siis tollanen ikäanimaatio,
mikä roikkupallo takakulmaa ja mitä liikkuu jätkiä. Ei siis... Se oli vähän tommonen lehmähönkäys tommonen tota. Kuka olisi voinut tällaisen matsin meille kirjoittaa? Kuka olisi voinut tällaisen lopputurnauksen Suomen mestaruudesta meille kirjoittaa? Ei siis... EA Sports. It's in a game. Jahas, ei muuta kuin sykkeet alas. Jätkien pitää vielä pystyä toimittaa. Vielä saa viimeiset hyökkäykset. Kossu aikaiseksi. Vielä on se maaginen vitonen. No, vajaa kakkonen plus isäaika jäljellä. Sen jälkeen on nyt vielä... Nyt haetaan sitä vikaa. Kalan väsytystä, vikaa hyökkäystä. Kossu hakee sen vikan hyökkäyksen ja... Oi. Kossu nykii. Paljon syke? Sitten. En mä... 300. Leposyke. Ja nyt viimeinen lisäaika. Tämä tarkoittaa sitä, että joko Kossu voittaa Suomen mestaruuden, tai me tullaan näkemään jatkoaika. Ai, aika ikävä. Senteistä kiinni toi tilanne. Joo, vastaus tuli siinä. Me tullaan näkemään jatkoaika. Ai. Tullaan näkemään jatkoaika. Suomen mestaruus finaalissa. Viisi vetoa koko finaaliin, tai koko pelin aikana. Viisi laukausta. Mietin, jos me lähtiin ekassa välierässä, niin nähtiinkö me joku tyyli 12 maalia. Ja vetoikin siinä varmaan lähemmäs 20. Ja tässä oli 5 laukausta ja 4 maalia. Ihan sama paljon laukauksia. Ihan sama millä prosentilla, ihan sama mitkä taktiikat. Jätkillä vaatii paljon muutakin kuin taktiikoita, vaatii paljon kuin muutakin kuin hyviä FIFA-kortteja. Vaatii paljon muutakin kuin pelkästään pelitunteja. Nyt vaatii myöskin sitä kanttia. Nämä jätkät on siis, etenkin Krompe, mieti millaista draamaa se on tänään käynyt läpi. Kuinka paljon FIFAa nämä jätkät on pelannut. Ja nyt step over ja Kriin! Zlatan Ibrahimovic! Zlatan Ibrahimovic on kyllä toimittanut Krossulle tänään sen verran näitä paikkoja. Ja jälleen kerran Kossu johtaa. Jälleen kerran Eko Apina antaa viimeisiä vinkkejä takaa. Miten? Ja Kossu hokee itselleen. Hän pystyy tähän. Me tiedetään sen. Kossu pystyy tähän. Kossu pystyy vielä jäädyttämään pelin. Ei pystynyt siihen aiemmin tässä samaisessa FIFA-ottelussa. Ja nyt jälleen kerran Krompe on ajettu selkä seinää vasten. Krompe täytyy keksiä jotain sieltä, jotta saa sen yhden maalin itselleen. Lähtee Kossu tappamaan. Aikaa ei onnistunut siinä aiemmin. Mitkä on nyt ratkaisut rauhassa? Totta kai, niin kuin pitääkin. Onhan se älytöntä, joo. Niin. Siis se on se yksi paikka taas, minkä Kossu tarvitsee sieltä ja laittaa upea viimeistely. Taas aika perinteinen step over ja hyvä viimeistely. Ja nyt pysyy jälleen kerran pallo erittäin hyvin Kossu. Paitsi. 100 peliminuuttia takana, vielä olisi parikymmentä jatkoaikaa tossa. Ja... Tällaisella draamalla tullaan ratkaisemaan Suomen mestari vuosimallia 2-3. Krompella pelaaja on ylhäällä. Krompe lähtee Hakimilla kulmalipulle. Peruutus takas kohti kulmalippua. Syöttö keskustaan. Tuleeko se nopea syöttö? Kyllä vaan. Tää on nähty tänään monta kertaa. Pikku hiiltoihin moukulle haettiin sieltä ja ei ollut kaukana, että olisi jopa tullut. Ehkä vähän silleen, musta näytti jopa hetken aikaa, että Kossu olisi vähän niin kuin ylipäällä tuota tilannetta, mutta just sai Ramos vielä pitkän koimesta tuohon väliin. Vielä viimeinen hyökkäys tässä eikällä lisäaika. Ja tullaan näkee. Aika jännittävä. 15 minuuttinen tuohon loppuun. Tän jälkeen. Kummalla tulee palloaloitus? Mä en siis ole varma, olisiko jopa Krompen aloitus saattaisi olla mun mielestä tässä. Mun mielestä oliko eka hyökkäys tuossa, kun Krompe, Kossu teki anteeksi tämän maali. Olisiko Krompen avaus? Se avaus. Pitäisikö Krompe käyttää ehkä Kossun omaa taktiikkaa, eli kick-off glitsivilppiä, että lähdetään tuosta suoraan sitten chipillä linjan yli, koska Ramos on hyvä, kun hän pääsee iholle. Mutta jos hän pääsee, esimerkiksi, onko siellä nyt Pele? Siellä on Mbappe tällä hetkellä. Ei kun anteeksi, nyt me nähdään kyllä. 4-2-3-1 on tosiaan Kossun tuo taktiikka tuossa, mutta ei todennäköisesti ei tule käyttämään Krompe, mutta en mä tiedä, olisiko semmoinen. Kun Kossu tietää, että Krompe ei tule ikinä käyttämään näitä kick-off glitsejä tai vastaavia, niin jos Krompe olisikin harjoitellut tässä ala. Tässä nähdään. Ei lähde. Ei lähde, ottaa varman päälle. Köhö.
aikamoisia jännityksen hetkiä tällä hetkellä todistetaan. Kumpi voittaa Suomen mestaruuden? Onko Kossu valkoisissa? Onko se Krompe sinisissä? Kossu tällä hetkellä johtoasemassa. Kossu pääsee laitaa pitkin. Gareth Bale, nopeutta riittää. Hyvä keskitys. Ja Kossu ei onnistu. Ei onnistu Ibrahimovic enää laittaa peliä pakettiin. Ibrahimovic kantanut Kossua kyllä tänään, tarjonnut sellaisia maaleja. Tärkeitä maaleja ei onnistu. Siinä oli tilaisuus laittaa peli pakettiin. Mutta nyt Krompe, step over viereen. Pele, mitä tekee Krompe? Pietä Sambaa nähdään. Nyt on Samba, Jamba de Janeiro menossa tällä hetkellä. Peli. Sieltä! Ei saa! Kantona ei onnistu! Ei saa. Krompe laittanut kantona kentälle. Siis... Ei ole Ibrahimovic ilmeisesti. Nyt on peli läpi. Nyt on paikka! Krompe! Ei onnistu! Kossu selviää kuin säikään dyksellä. Ja nyt Kossu... Nyt on rauhoitettava peli ja sen lähtee myöskin tekemään tähän aivan uutta Krompea myöskin. Näin aggressiivisesti pelaavaa Krompea ei ole nähty ja kato Kossu aivan helisemässä tällä hetkellä. Krompe on dominoinut tätä loppua, saa syötön Hulit nopeasti. Kinkaan tuona ei onnistu pallon suojauksessa ja Kossu painaa palloa kohti keskialuetta. Molemmilla Bellingham tällä hetkellä hyvä. Erittäin hieno, mestarillinen suoritus saa otettua pelaajan hallinnan kohti kulmalippua, hyvät kikat ja taaksepäin. Tuo äskeinen tilanne saattaa ratkaista Kossulle Suomen mestaruuden. Tilanne on viimeinen minuutti. Nyt jos Kossu onnistuu pitämään. Saa pidettyä. Kyllä se vaan siltä näyttää, että kyllä... Nyt pitäisi ihme tapahtua. Aikamoinen ihme pitäisi kyllä tapahtua, jos halutaan, että Krompe saa sitä suositus, vielä. Vahva suositus, katsokaa. Kossua nyt viimeiset sekunnit tuossa oikealla. Katsokaa, kun peli ratkeaa. Katsokaa, mitkä on! Kossun reaktio! Kossu on Suomen mestari! Kossu on Suomen mestari! Tämänlaisen finaalin, tämänlaisen loppuottelun jälkeen. Kyllä tässä näkee. Katsokaa, mitä tunteita nämä jätkät käy tuolla läpi. Siis ihan käsittämätöntä. Ja näistä... jätkien ilmeistä nähdä, että nämä ottelut, nämä merkkas näille jätkille siis todella paljon. Ja Suomen mestari kyyneleissä tässä oikealla, Kossu. Millainen esitys näiltä jätkiltä, millainen esitys kaikilta näiltä jätkiltä. Valdoboy, Ansinho, Krompe, Kossu. Me nähtiin tänään sellainen FIFA-ilta, että toista ei olla nähty ja se myöskin näkyy Kossun ilmeissä tällä hetkellä. Aivan siis... Älytöntä. Siis tämän takia me tätä peliä pelataan. Nämä on niitä hetkiä, minkä takia se on kiva käydä välillä ottaa VLS-dunkkuun. Mulla on haikea fiilis, että tämä ilta on ohi nytte pitkälti. Okei, otetaan vielä parit haastattelut ennen kuin lähdetään yhtään minnekään viikonlopuviettoihin, mutta siis tämä on hienoa. Kyllä me ollaan etuoikeutetussa asemassa, että me ollaan täällä selostamassa näitä pelejä, näkemässä tämä kaikki vähän niin kuin livenä, että hieno nähdä. Ja katsojat, jotka ei ole aikaisemmin FIFAa seurannut, nyt pääsette seuraamaan ja katsomaan. Kossu ei ole ennen tällä tavalla tunteita näyttänyt, ja siitä Rashford-maiset tuuletukset ja kridit päälle ja poika kotiin, auki puttaan poika vie pojan mukanaan, mutta siis hieno finaali, kolmanteen ottelu menti ihan siis täysin ansaitustikin ja kyllä se kaunista nähdä että miten, minkälaisia otteluita tänne ennen kaikkea nähtiin, minkälaisia comebackkeja, minkälaisia mentaalin tai niinku tason nostoja ylipäätään saatiin tänään nähtyä ja upea finaali. Ei tossa voi mitään muuta sanoa. Et ainoa ehkä, mitä tässä nyt jäisin jossittelemaan, on se, että esimerkiksi miten hyvin Kossu-osaston me nähtiin jopa vähän tyylisen tappavastikin osas tappaa tuon pelin lopussa johtoasemassa. Ja mitä taas esimerkiksi Krompe. Krompella oli lisäajalla Gareth Balella käännössä mahku mennä kulmalepölle pyöriä hyörimään. Ei tehnyt sitä, hän yritti hakea kolmatta tai toista johtomaalia. Menetti pallo ja Kossu tekee tasoituksen lopussa ja hävii rankkarina sen pelin. Eli mun mielestä, mun näkökulmasta... syy, minkä takia Krompe hävisi finaaliin, se, että hän oli liian kiltti pelaaja. Hän ei halua pelaa liikaa aikaa. Valitettavasti näin.
Se on mun mielipide. Oli mikä tahansa. Mikä tässä olikaan se ratkaisu, joka käänsi pelin Kossulle. Mutta Kossu on Suomen mestari FIFassa vuosimallia 23. Me ollaan nähty aivan käsittämätön päivä tänään sekä FIFan parissa että ihan ylipäätään tunneskaalojen parissa. Mutta kuten tässä nähdään, ei jalkapallon Suomen mestari vuosimallia 2023. Se on Kossu ja millä tavalla koko päivä ollut ihan käsittämätöntä peliä, mutta finaali oli vielä jotain uskomatonta. Kossu, onneksi olkoon. Kiitos. Mitä siis, tämä päivä on ollut ihan käsittämätöntä. Mitä sun päässä on liikkunut tämän päivän aikana? No ei mun liiku ikinä muutenkaan mitään, ei sillä ole väliä. Liikku ainoastaan yksi tavoite ja se on tässä. Tähän päästiin, tähän haettiin. Tuossa siis, sua on seurattu aika pitkään E-Futisliiga, Suomen maajoukkue. Siellä on ollut, ootte kaatanut Krompen kanssa yhdessä Ranskan. Ootte päässyt osoittautunut niin kuin Suomen maajoukkueessa aivan käsittämättömiä otteita. Miten tämä äskeinen saavutus, miten se verrattuu näihin? Sanotaanko näin, että on ollut pettymyksiä viimeiset pari vuotta. Ei ole tullut SM-kisoissa tai E-Futisliigassakaan minkäännäköistä tulosta, että aina on vähän on tökkinyt niin sanotusti, vaikka peli on yleensä tuntunut hyvältä ja kaikki on ollut reilassa. Mutta sitten kun se pääpäivä on tullut, niin joku on aina kussu. Joku ei, oma peli ole kulkenut, ei ole saatu. Mutta nyt mä vihdoin voitin tämän taas. Mikä ei ole tuntunut vähän aikaa näin hyvältä. Mä tein töitä sen eteen. Mä meinasin lopettaa FGS1 jälkeen, että mä en pelaa enää. Se oli niin iso floppi mulle, että ei siinä ollut mitään järkeä. Mutta nyt kun mä sain tän, niin en mä tiedä, mä keksin mitään järkevää sanottavaa. Siellä oli lähestulkoon 800 henkilöä seuraamassa tätä tilannetta, kun sä voitit ton pokaali. Mitä sä haluat sanoa näille 800 katsojalle, ketkä tätä seurasi? No totta kai mä haluan heittää mun äitille ja roidille, kenet mä tiputin tsempeistä. Et on tsempannut ja jaksanut katella mua, mutta myös kaikkia muita, ketkä on jaksanut katsoa mun perseilyä. Et välillä on niin sanottu meemihahmo Pelle, teen mitään lystääpiä hauskaa, mutta välillä pitää oikeasti ottaa easy. Ja mä arvostan ihan jokaista, kuka on niinku ollut mukana katsomassa tätä pelejä. Tää oli uskomaton show, mä en tiedä, olisiko tämmöistä niinku voinut edes allekirjoittaa tai millään käsikirjoituksella vetää, mutta ei, siis ihan kiitos rakkautta kaikille tasapuolisesti, ketkä olette jaksanut katsoa. Ihan sama kannu sitten kuin mua tai Krompe. Arvostan teitä kaikki. Mutta Kossu, Suomen mestari E-Futiksessa vuosimallia 2023. Onneksi olkoon. Kiitos. Näihin sanoihin hyvä lopettaa. Toivottavasti saatte unta vielä näiden suoritusten jälkeen. Mutta seuraavaa kertaa ja bileisiin! Seuraava kertaan, muistakaa Palloliiton sivuilla Suomen kappiin ilmoittautua. Pääsitte todistamaan tällaista samanlaista draamaa myöskin siellä. Me kiitämme, me kuittaamme ja seuraava kertaa. Peace out!